Uutisia vähän on myöskin suunnistaja ihminen, joten kompetenssia löytyy myöskin. Tervetuloa TV2 katsojat tänne Vantaan Hakunilaan, jossa me virittäydymme perinteiseen suunnistuksen suurtapahtumaan eli Jukolan viestiin. Ja hetken kuluttua aloitetaan tämä tapahtuma tietenkin jälleen perinteisen tapaan naisten kisalla eli Venlojen viestillä. Neliosuuksinen kilpailu siis luvassa. Ja tuttuun tapaan Venlojen viestiä täällä studiossa kanssani seuraa sitten tämän päivän aikana Reetta Kolkkala, joka oli mukana myös viime vuonna. Reetta, itse et jälleen kisaa, mutta miltä se tuntuu aina Jukolan kylään saapua? Kiitos kysymästä. Siis oikein mielellään tulee ja kun sääkin suosii näin paljon, niin mikäs tässä on jännittävää kisaa odotellessa ja katsoa, miten naiset juoksee tuolla? Minkälaiset puitteet mielestäsi tänne Vantaan Hakunilla on rakennettu tänä vuonna? Ihan mielettömät. Et heti kun parkkipaikalta otin muutaman askeleen, niin huomasin, että yksi parhaimmin järjestetyistä varmaan Jukolaista. Ja kaikki toimii, kaikki on tässä lähellä ja kaikki on niin oikein selkeästi järjestetty. Jukolan viestissä tänä vuonna tehdään jälleen osanottoennätys, eli mukana on lähes 17 000 suunnistajaa ja se on noin 1500 suunnistajaa enemmän kuin 2 vuotta sitten Hytäjällä Hyvinkäällä. Miltä tällaiset lukemat kuulostaa? Ihan huikeilta. Mutta varmaan siihen vaikuttaa osalta myös sekin, että harrasten määrä on kasvanut suuresti. Että varmaan huippuja on enemmän, koska liikenneyhteydet tähän Etelä-Suomeen on hyvät, ja ulkomaalaisia on tullut paljon juuri sen takia. Mutta varmaan sitten just näitä työpaikkajoukkueita ja tämmöisiä ylimääräisiä on tullut paljon mukaan, että siitä sitten tulee myös osanottomäärä suureksi. Niin tuntuuko, että suunnistuksella on kuitenkin vetovoimaa kaikkien muiden lajien puristuksessa? Ihan varmasti. Nyt on varmaan tämmöinen luontopuumi ja sitten myös meillä on hyviä esikuvia. Minna on tosi hyvä esikuva ollut suunnistuksessa ja sitä myötä varmaan saa niitä uusia suunnistajia tulee, mutta hei vielä täällä Jukolassa varmaan juoksee. Ja me lähdemme todellakin hetken kuluttua seuraamaan Venlojen viestiä tässä hieman aikataulua. Eli jos ratamestari Pekka Rytkösen aikataulussa pysytään, niin voittaja saadaan sitten maaliin vajaan 3 tunnin kuluttua, eli ennen kello 5. Ja tuossa näette osuuksien pituuksia, yhteensä 27,2 kilometriä siis naisilla, 4 naisilla sitten joukkueena taivallettavanaan. Ja kuten on tullut jo todettua, niin täällä Vantaan Hakunilassa ollaan ja Sipoonkorvessa suunnistetaan nyt 17 vuoden tauon jälkeen. Lähdetään vähän tutustumaan, minkälaisesta paikasta ja kisakeskuksesta on kyse. Helsingin keskustassa riittää vilinää aurinkoisena kesäpäivänä. Ajatus siitä, että maailman suurin viestisuunnistustapahtuma järjestetään vain 19 kilometrin päässä pääkaupungin sykkeestä, kuulostaa vähintäänkin eksoottiselta. Tämänkertaisen Jukolan viestin kilpailumaasto on jakautunut Vantaan, Helsingin ja Sipoon alueille. Kilpailijat suunnistavat Lahden moottoritien, Kehä kolmosen ja Porvoon moottoritien puristuksessa. Ratamestareilta onkin vaadittu mielikuvitusta luotaessa karttoja Sipoonkorpeen. Sinällään tietysti se, että kehä on lähellä ja moottoritie on lähellä, niin ei siinä nyt isoa ongelmaa aiheuta, mutta muuten tämä maasto on teiden pilkkoma, asutuksen pilkkoma, eli se jakaantuu tällaisiin pienempiin osiin ja niiden yhdistäminen Jukolan kokoiseksi kilpailuksi, niin tuo kyllä oman haasteensa. Jos ei ole ennen kilpailu Sipoonkorpessa, tulee todella yllättymään. Meillä on erittäin hyvät haastavat maastot ja vaativat suunnistusmaastot. Sehän on tulevan tai jo päättyvä Sipoonkorven kansallispuistuva osa. Ja minäkin olin yllättynyt, mä olen muutaman kerran siellä kilpailu, mutta miten se on säilynyt hyvänä. Ja sitä ei ole rikottu asutuksella eikä teillä eikä niin edelleen. Ja sarjatulta. Ja näin lähti 1130 joukkuetta 7-osuuksiseen kilpaan. Jukolan viestiä on viety Sipoonkorven alueella 2 kertaa aiemmin, vuosina 1949 ja 1995. Tänä vuonna on mukana ennätysmäärä suunnistajia, lähes 17 000. Joukkueita on mukana 25 eri maasta. Pystymme palvelemaan ja sijoittamaan noin 80 000 ihmistä. Ja siinä on tietysti 17 000 kilpailijaa, toinen mokoma heidän huoltajia, perheenjäseniä ja niin edelleen, jolloin ollaan 35 000. Ja me on arvioitu, että katsojia voi tulla 35-40 000, jos meidän liikennepuoli pelaa ja niin edelleen, mutta me on kumminkin tähän valmistautunut näin.
Tällaisissa maisemissa siis tänä vuonna suunnistetaan. Viime vuonna naisten viestin voitto meni Ruotsiin Domnarvetsille ja pitkään voitto oli kuitenkin tarjolla Tampereen Pyrinnölle, joka on tänäkin vuonna ilman muuta yksi ennakkosuosikeista. Ratkaisu tapahtui kuitenkin viimeistä edellisellä rastilla, kun Tampereen Pyrinnön ankkuri Anni-Maija Finke joutui hakemaan rastia liian kauan ja näin Domnarvets karkasi voittoon. Ja Anni-Maija Finke ei tänä vuonna Pyrinnön joukkueessa ole ankkurina, juoksee toisen osuuden, mutta kyllä hän uskoo, että siitä jäi ainakin nälkää siitä viime vuoden tappiosta. No olihan se hyvä oppia, että en varmasti toista kertaa enää ala muiden uria seuraamaan loppuvaiheessa kisaa. Ja nyt meillä on varmasti enemmän nälkää kuin viime vuonna. Se on varmasti näin. Mikä on sinun oma tilanteesi? Sinun olet ollut akillesjänneleikkauksessa ja sen tiimoilta palaamassa juoksuradelle siitä syystä ilmeisesti, että ole myöskään sitten ankkurina tänä vuonna. Joo, muut tytöt on ollut nyt kovempia kuin minä, mutta jalka alkaa olemaan parempi koko ajan ja kunto tuntuu aika hyvältä, mutta vielä pitäisi vähän petrata tuossa metsäjuoksussa ja suunnistuksessa, että kyllä tämä tästä toivotaan näin. Sanoit, että nälkää ehkä viime vuodesta nyt sitten jäi reippaasti tähän vuoteen. Miten se on näkynyt teidän joukkueen tekemisessä? No ei se välttämättä hirveästi ole näkynyt missään niin kuin yleisesti tekemisessä, mutta ollaan kyllä puhuttu, että voitto olisi kiva taas palauttaa meille. Minkälaisena sä näet tämänvuotisen Venlojen viestin ja se, että kuinka tiukka se kilpailu ja keiden kanssa te tuutte sitä käymään? No rata on varmaan aika kaksijakoinen, että toisaalta on aika paljon tätä viitoitettua uraa, että kovaa juoksua, mutta sitten toisaalta tuolla maastossa voi olla aika vaikeatakin ja raskasta pohjaa. Mutta kilpakumppanit on varmasti ne samat kuin viime vuonna ja edellisinä vuosina. Halden on varmasti yksi kovimmista ja muita ruotsalaisia joukkueita on siellä meitä haastamassa. Yleensä tietenkin Jukolan viestissä suomalaisjoukkueet ovat kuitenkin olleet vahvoja. Miten sä, Anni-Maija, näet, että mikä esimerkiksi teidän joukkueen vahvuus täällä voisi olla? No varmasti tuo suunnistustaito ja tasaisuus. Me ollaan yleensä hyvin onnistuttu kaikki suunnistamaan, että virheettömällä suorituksella taas yritetään pistää kampoihin. Sinä olet nyt viime vuosina ollut se totuttu ankkuri. Minkälainen ankkuri on Venla Niemi? Minkälaisista asetelmista hän vielä voi hoitaa homman kotiin? No Venla on kyllä hyvässä kunnossa, että voitti just 2 katsastuskisaa Suomessa viime viikonloppuna, että kaikki on mahdollista ja aika kylmähermoinen nuori nainen hän tuntuu olevan, että mä kyllä luotan häneen täysin. Numero 2 ja 3, eli Tampereen Pyrintö sekä IFK Lidingö ovat myös näitä. Näin siis luottoa Anni-Maija Finkellä ainakin Venla Niemen ankkurointikykyyn löytyy ja riittää. Ja toivotetaan studion tervetulleeksi myös toinen yleurheiluasiantuntija Pekka Nikulainen. Olet sitten Jussin kanssa selostamossa, mutta mitäs sanotte, Reeta, ensinnäkin, niin kai me voimme pitää Tampereen Pyrintöä kuitenkin ennakkosuosikkina, vaikka Anni-Maija Finkekään ei ole ankkurina. Ehdottomasti kyllä, että heillä on vahvuutena kyllä se takana, että he on pärjännyt aikaisemmin, että tavallaan esimerkiksi kisakokemusta ja kovan paikkaa joutumista, niin se on yksi vahvuus, tai pitää ainakin hyödyntää vahvuutena. Pekka, Anni-Maija totesi tuossa, että kylmähermoisuutta Venla Niemeltä löytyy. Hän on tehnyt hyviä kilpailusuorituksia. Minkälaisen pohjan se antaa ankkuriosuudelle mielestäsi? Joo, Venlahan on suunniste, joka on kehittynyt viime vuosina tasaisesti ja on aika lähellä maailman kärkeä tällä hetkellä. Että Venla parhaimmillaan niin pystyy taistelemaan voitosta myös tänään. Se on hienoa, kun Venla Niemi tuo Pyrinnön Venlojen voitto. Nimi on, onko se jo ennen? Toivotaan näin. Pyrintö on kuitenkin todella eri juoksujärjestyksessä kuin viime vuonna, eli Anni-Maija Finke, maajoukkuesuunnistaja, totuttu ankkuroimaan, on nyt toisella osuudella, koska on käynyt akillesjänneleikkauksen läpi. Antaako Pyrintö, Reeta, mielestäsi tasoitusta tällä juoksujärjestyksellä kuitenkin? No mä uskon, että Anni-Maijakin on siinä keskellä juoksemassa, että on kuitenkin tulossa tämmöinen aika vaativa ja fyysinen Venlojen viestin rata, että voi olla, että siitä on ihan hyvä, että siellä ei tehdä virheitä ja pudota oikein kauaksi kärjestä, että voidaan myös nousta sieltä sitten vähitellen ylöspäin, jos tulee virheitä aikaisemmin.
Viime vuonna voiton vei ruotsalainen Domnarvets. Minkälainen iskukyky Domnarvetsillä, Pekka, on tänä vuonna? No ilman muuta yksi kovimmista ennakkosuosikeista. Että Leena Eliasson, joka on ankkurina, niin on todella kovassa kunnossa. Ja kaikki juoksijat on maajoukkueen suunnistajia, eli kyllä siellä löytyy varmasti voittoon eväät. Mutta toisaalta niin tämä Venloen viesti on nyt ehkä moni vuosi niin tasaisin ja melkein väittäisin, että lähes 10 joukkueella on tänään mahdollisuudet voittoon. Tiisaren ehkä siellä kovimpana suosikkina, kun ankkurina on maailman paras suunnistaja Simone Nikli. Niin, onko oikein todeta sillä tavalla, Reeta, että etenkin naisten viestissä tuntuu, että kun on 4 viestinviejää, että se jos on yksi tosi kova, niin sekin voi jo riittää. No, tuohon on vähän vaikea vastata, mutta Simonehan on aika ylivoimainen juoksemaan. Tämä on niin fyysinen tänä vuonnakin tämä rata, että kyllähän aika monta kertaa lähtenyt aika kaukaakin ja noussut sitten kärkeen. Mitä mieltä saat, Pekka, tästä? Joo, kyllä näin on. Ja yksi ehkä sellainen yllättäjäjoukkue tänään voi olla Leksand, nimittäin heillä on myös kova ankkuri. Ehkä se Simonen kovin haastaja MM-kisossa Helena Jansson. Ja tässä Leksandin joukkueessa on 2 sveitsiläistä maajoukkuesuunnistajaa, eli jos ne nyt selvittää nämä alkuosuudet kohtuullisesti, niin tämä Leksand voi olla sellainen musta hevonen tänään. Sen verran vielä otan kiinni Simone Niklistä. Hän oli EM-kisoissakin aivan oma luokkaansa. Voittomarginaalit oli aika huikeat muihin nähden. Niin Reeta, mitä sä arvioit, että minkälaiselta takamatkalta Nikli voi vielä tuoda Tiisarenin voittoon? No, ajatteliko sä, että ihan minuutteja heittää, niin varmaan, mä voisin sanoa 5-6 minuutin taka-ajolta varmaan pystyy ihan hyvin ottaa kärkeä kiinni. Riippuu tietenkin, ketä siellä on ja miten on mennyt, mutta... Nimenomaan, että jos siellä on Helena Jansson tai Anne Hauskeni Haldenista, niin ehkä se takamatka, ehkä 3-4 minuuttia on sellainen realistinen. Mutta tosiaan kyllä mä pitäisin Tiisarenin kovimpana suosikkina just Simonen ansiosta. Hyvä, lähdetään tässä sitten vähän kuulostelemaan tunnelmia myös jo tuolta lähtöpaikalta, nimittäin starttiin ei enää kovin paljon ole aikaa. Täällä lähtöpaikalla ollaan. Ja ollaan napannut Deltan joukkueen aloittaja Anna Närhi tähän haastatteluun. Joko rupeaa jännittämään? No kyllä tää alkaa jo pikkuhiljaa aika puntit tutista tässä näin. Ei ole pitkä aika aloittanut, niin saa nähdä miten käy. Millaisin mielin lähdet? No rohkeasti yrittämään rankka alkusuoraan, mutta ei pidä lähteä liian kovaa juoksemaan, että varmasti on vaikeat ensimmäiset rastit, että tarkasti ja omaa työtä vaan. Millaisin tavoitteen joukkue on lähtenyt tähän kisaan? No tietenkin olisi hienoa yrittää parantaa tuota viime vuoden sijoitusta, mutta se oli kyllä aivan loistava suoritus viime vuonna, että kaikki pyrkii vaan tekemään puhtaan suorituksen, niin se on niin meidän päätavoite ja se riittää sitten mihin riittää. Ja sun oma tavoite? No, oma tavoite, että en juokse jalkoja alta tonne K-pisteelle ja en tee yhtään virhettä ja kyllä mä uskon, että se riittää ihan tarpeeksi hyvin. Tässä on aika pitkä tämä alkuviitotus. Miten ajatukset pysyy kasassa tässä? No, se nähdään kohta, mutta eiköhän ne pysy. Aluksi vähän rullailla ja sitten pitää jo lukea karttaa, että ihan tyhjällä päällä ei saa K-pisteillä olla. Et silloin pitää kyllä tietää jo tarkalleen, että mihin lähdetään. Onnea matka. Kiitos paljon. Naiset ovat valmiina lähtöpaikalla. 1248 joukkuetta on ilmoittautunut tähän vuoden 2012 Venloen viesti kisaan. 35. Venloen viesti Hakunilan urheilupuistosta ovat nämä maisemat ja siellä taustalla siintää se Sipoonkorpi sinne, minne nämäkin suunnistajat hetken kuluttua pääsevät säntäämään. Ja niin kuin tuossa haastattelussakin tuli jo ilmi se, että tuo alkuviitoitus on varsin pitkä, noin puoli kilometriä ennen kuin sitten alkaa se todellinen suunnistaminen siellä Sipoonkorven laitametsissä. Tässä sitten tätä riviä ennakkosuosikit, viime vuonna menestyneet joukkueet ovat siinä ensimmäisessä rivissä ja rivi on leveä. Siinä on kyllä väkeä lähestulkoon kuin sitä meren mutaa. Numero 1 Domnarvets on
hallitseva Venlojen Viestin voittaja Karolina Höjskaard, heillä aloittajana sitten Eva Jurenikova, Jana Broskova ja Lena Eliasson, loistava nelikko. Tampereen pyrintä numero 2 Riina Kuuselo aloittajana, sitten Finke, Kinni ja Niemi. Muut käymme tietysti näitä tässä viestin aikana läpi tarkemmin näitä joukkueita ja kokoonpanoja. IFK Leading on siinä vieressä, Helena Karlsson numero 3 aloittajana. Ja 30 naista mahtuu siis tuohon ensimmäiseen riviin heti ja siinä sitten kaikki ovat jo valmiina lähtöpaikalla. Muutaman minuutin kuluttua tuo startti tapahtuu ja lähtölaukauksen suorittaa tänään Suomenlahden meripuolustusalueen komentaja Commodori Markus Aarnio, joten siitä sitten hetken kuluttua todenteolla matkaan. Numero 4 oli NTNY norjalaisseura Kaleva Rasti, Mari Väänänen aloittajana. Kaleva Rasti oli viime vuonna 5. ja nämä lähtönumerot ovat määriytyneet viime vuoden sijoitusten perusteella. Bekkelaget-on norjalaisjoukkue ei kuitenkaan nyt ihan siihen terävimpään ennakkosuosikkilistaan mahdu. Henna Gilgren Stora Tuunasta ruotsalaisjoukkue. Siinä hymyilee sitten Maria Rantala, hän on Angelniemen ankkurin aloittaja. Angelniemi oli siis viime vuonna hienosti 8. Ja Delta oli 9. Siinä Anna Närhi valmistautui ja sanoikin jo tuossa haastattelussa, että perhosia on Annalla vatsassa ja ihan varmasti näin on. Se on jännä paikka ja Anna sitä totesi myös, että tuossa alkuviitoituksen aikana ei parane höntyillä, pitää ottaa sillä tavalla rauhassa ja varmasti Pekka käymme tässä kilpailun aikana sitten läpi myös, että millä tavalla urheilija, huippu-urheilija sen ottaa tuon pitkän alkuviitoituksen, mitä liikkuu päässä, missä ovat huomiot. Niin, siinä on varmasti 2 asiaa. Toisaalta ei pidä jäädä massojen jalkoihin, eli vauhtia pitää olla, mutta siinä on myös oiva tilaisuus lukea hieman sitä rataa etukäteen läpi ja valmistautua tiettyihin ehkä kriittisiin pisteisiin, reitivalintaväleihin tai tiettyihin vaikeisiin rastipisteisiin. Et sitä kannattaa kyllä hyödyntää tätä pitkää alkuviitotusta. Tänne Hakunilan urheilupuistoon on noussut aivan valtava Jukolan kylä. Tuntuu, että tämä tapahtuma paisuu vuosi vuodelta suuremmaksi ja todella massiivisesta tapahtumasta on kyse. Sääli tässä on tietysti se, että tämä leikki tavallaan on sitten sunnuntaina ohi. Reilu vuorokauden verran tässä on aktiivikäytössä tämä urheilupuisto tähän tarkoitukseen. Ja näin 17 000 suunnistajaa on tänne kokoontunut. Ja niin kuin näette, yleisöä on sankojoukoin myös tässä rinteessä valmiina seuraamaan, miten sujuu tämä startti. Aivan tuota pikaa pääsevät naiset matkaan. Venlojen Viesti lähtee hetken kuluttua. Käytiin avausosuus 5,7-5,8 kilometriä riippuen hajonnoista, mutta näin siellä osa näyttää olevan todellakin mietteissään ja varsin keskittyneenä tuossa lähtöviivalla. Nyt otettiin tuo naru pois. Minuutti vielä. Mielenkiintoinen joukkue numero 151 Jämsä Rastiveikot, Merja Rantanen, heillä maajoukkuesuunnistaja muuten aloittajana. Ja tässä avausosuuksilla on kovia suunnistajia muissakin kuin näissä ihan ennakkosuosikkijoukkueissa. Joo, kyllä Jukolan tai Venlojen Viestin tässä tapauksessa niin aloitusosuuden voittaminen on tietynlainen tavoite sekin sinällään, varsinkin jos tämä muu joukkue ei ihan taistele voitosta, niin voidaan laittaa nämä kovimmat nimet tähän alkuun. Tunnelma on jännittynyt lähtöalueella. Yli 1200 joukkuetta. Lähestulkoon hiireen hiljaista on katsomossa. Ja täällä lähtölaukaus kajahtaa ja naiset säntäävät matkaan. Näin pääsee myöskin musiikin säästyksellä tämä porukka sitten. Ja toisilla on kova kiire. Ohituksia on tehtävä heti tuossa viitoituksella. Ja kyllä on jälleen kerran vaikuttava näky tämä Venlojen Viestin startti. Mitä se onkaan sitten illalla, kun Jukolan veljekset säntäävät matkaan. Ja silloin totta kai se lähestyvä pimeys ja hämäryyskin tuo siihen oman mausteensa, mutta on siinä kyllä menoa ja meininkiä, näin voi käyttää tätä kulunutta sanontaa, kun siinä naiset tulevat vauhdikkaasti ja tuo on siis yli puoli kilometriä tuo viitoitus ensin ja siellä saattaa joku juoksuvoimainen
yltiöpäinen suunnistaja parantaa paljonkin asemia heti tuossa viitoituksella. Joo, ja ilman muuta sitten kannattaa hakea hyviä asemia tässä vaiheessa, koska kun mennään maastoon, niin tietysti siellä sitten nämä väylät kapenevat ja ohittaminen on erittäin hankalaa. Ja tästä Hakunilan urheilupuistosta naiset siis lähtevät tuonne Sipoonkorven suuntaan. Itään päin lähtevät ja tämä maisema on tällaista, voisi sanoa ihan perinnemaisemaa parhaimmasta päästä tässä alkuvaiheessakin. Ja hienoja peltoaukioita ja punaisia tupia ja perunamaita. Joo, tämä on ihan Jukolan veljesten ja Venlan maisemia, että ollaan ikään kuin juurilla Aleksis Kiven romaanin mukaan. Kärki menee kovaa, mutta täällä taaempana siinä näette, kuinka suunnistajat heiluttavat iloisena näille suunnistajille. Tässä tämä on sellainen kokemus, joka on ihan varmasti ainutkertainen ja ainutlaatuinen. Ja tavoitteita on varmasti monenlaisia. Kyllä, ja sehän tässä Venlojen ja Jukolan viestissä on hienoa, että kuntoilijat ja maailman huiput mahtuvat samoille radoille, ja se on tietysti yksi tämän tapahtuman erityispiirre. Liisa Veijalainen muun muassa on nyt tuolla matkalla, ja tuossa juuri ennen lähtöä niin vaihdoin muutaman sanan, ja oli todella valoisa ja onnellinen, ja nautti täysin siemauksin tulevasta suunnistustehtävästä. Niin, ja Liisahan on aivan loistokunnossa vielä, vaikka niistä aktiivivuosista on toki vierähtänyt aikaa, mutta hyvässä kunnossa tuntuu olevan ja todella ahkera suunnistaja. Jaha, siellä on lähdetty oikein sitten railakkaasti tähän avausosuudelle viitoituksella kärjessä. Joukkue numero 161 nähdäkseni, joten kiirettä pitää. Ja suunnistaja on Vallentuna Össebyn Alexandra Järrenholt. Kyllä. Alexandra Järrenholtilla tuntuu olevan tossu hyvässä vireessä ja kipittelee muilta karkuun tässä viitoituksella. Sinne on tehty näitä siltoja, siellä on varsin leveitäkin ojia tuossa peltoaukeilla ja hetken kuluttua siis naiset pääsevät sinne metsään, jossa sitten alkaa todenteolla koopisten jälkeen se suunnistus. Ja siellä niin kuin näette, niin osa suunnistajista katsoo jo, tarkkailee karttaa tuossa viitoituksella. Siinä on hyvä pohja ja selkeä juosta, niin kannattaa käyttää hyväksi tämä tilanne. Ilman muuta, ja kun syöksytään metsään, niin jos ei ajatus ole mukana ja se mielikuva siitä ykkösrastista selvä, niin siinä tulee nopeasti pummia ja silloin nämä massat saavuttaa ja matka hidastuu. Eli kyllä tämä suunnistaminen pitää olla aina mielessä ja sen mukaan sitten edetään totta kai. Meillä on tässä 4 väliaikarastia avausosuudella. Ensimmäinen väliaikarasti on 2 kilometrin kohdalla. Sinne menevät naiset meiltä piiloon. Ja siinä on tosiaan sen verran leveä tuo baana, että tuolla pitkällä alkuviitoituksella siinä pystyy aika hyvin porukka ohittelemaan. Ja nähdäkseni siellä ei mitään suurempia kompurointeja, sellaisia sumia tullut. Joo, aika hyvin liukkaasti lähtivät muuten pois tästä koko porukka. Kyllä. Ja se on Venlojen Jukolan viestissä hyvin suunniteltu, että näitä ruuhkia ei syntyisi. Ja tämä on itse asiassa aika hyvä tällainen pitkä alkuviitoitus, vaikka se vähän syö sitä suunnistusosuutta, mutta sillä saadaan tämä porukka hyvin jonoon ja se meno siellä metsässä sitten vähän rauhallisempaa. Kärkijoukkueet ovat siis sinne kopisteelle jo päässeet ja pääsevät metsän siimekseen taivaltavat ja täällä sitten paikalla oleva yleisö pääsee seuraamaan isoilta videotauluilta tämän kilpailun etenemistä. Ja nyt tutustutaan vähän, että minkälaisissa maastoissa tänään muuten taivalletaan. Otetaan siitä selvää seuraavaksi. Kyllä se näkee sitten, kun oikein pro lähtee tai vähintäänkin takavuosien pro. Pekka, miltä tämä maasto näyttää tähän saakka? Tämä näyttää tosi hienolta, että sen pitkän alkuviitotuksen jälkeen niin tultiin suoraan erämaahan ja niin kuin tämä ympäristö näyttää, niin tähän on aivan mahtavaa. Niin, tässä Venlojen viestissä, niin kuin tiedetään, 4 osuutta ja
Mitä uskot, Pekka, siitä, että minkälainen viestistä tulee? Suosiiko ensinnäkin tämä maasto mielestäsi jotain joukkuetta selkeästi? No parhaita joukkueita. Tämä on niin vaativa maasto ja tosi hienot radat. Mä uskon, että nämä kovimmat joukkueet, ennakkosuosikit, niin se suosii näitä totta kai. Niin, eli vastoin sitä ehkä yleistä käsitystä, niin tässä on vaativuutta. Joo, siis tämähän on 20 kilometriä Senaatintorilta ja ollaan erämaassa, että tämä on ihan täydellinen Jukolan maasto. No nyt meillä on tässä tietysti suunnistustehtävä käynnissä ja matka on vasta verrattain alussa. Ollaan tässä Sturtreskin rannassa. Suopursu täällä, ei nyt kukin, mutta tuoksuu. Joo, tämä on mahtava. Pitäisi saada tuoksu mukaan tähän mikkiin tulevaisuudessa ainakin. Joo, ja nyt meillä on seuraava tehtävä, siis ollaan välillä tässä, että me etsitään rastia tässä. Miten uskot, että millä tavalla se löytyy? Joo, vähän oli turhan kova vauhti tähän rastinottoon, mutta toisaalta tämä ranta tässä näin niin kuin auttaa meitä löytää lippua. Että rantaa pitkin nyt vaan ja sitten leuka ylös silleen katse hamua tuonne eteenpäin, niin sieltähän se löytyy. No mulla nyt on oikeastaan ollut tässä peesaajan tehtävä. Mitäs sitten, kun täällä on eritasoisia joukkueita, eritasoisia suunnistajia, kovat menee edellä, niin siinä tulee oikeasti se kiusaus, että seuraa vaan sitä edellä menevää. Peesaa niin sanotusti. Joo, totta kai se on osa Jukolan ja Venlojen viestin luonnettakin, että siellä mennään perässä. Vaaranahan on tietenkin se, että täällä on hajonnat. Niihin varmaan palataan sitten myöhemmin, mutta että koskaan ei tiedä sitä, että meneekö juuri se edellä menevä suunnistaja samalle rastille. Että siinä mielessä on ihan hyvä, jos olet kartalla. No mä en ole tässä kysellyt koodia, kun ei viitti näitä paljastaa tässä, mutta meillä matka jatkuu, että antaa palaa. Meillähän on vielä jäljellä aika paljon kilometriä. Joo, tässä on hieno reissu edessä. Hyvä. Niin, matka jatkuu. Joo, oikea koodi, suunnitelma seuraavalle ja hyvä ennakointi, eikö matka? Jaha. Ei kyllä tossu riitä tolle hurjalle. Pitää nyt alkoi tää itsenäinen suunnistustyöskentely. Kyllä soita, jonka ylittäminen on jopa vaarallista. Ovat maastossa ja hetken kuluttua venlat saapuvat juuri noille main, missä oltiin siellä Lammenrannassa. Joo, ja todellakin niin tämä on erämaata. Ja venlat lähestyvät juuri tätä lampea, jonka äärellä oltiin, ja siitä sitten se matka jatkuu ja tämä nautinto vaan paranee. Ja meillä hetken kuluttua haastattelussa on Venlojen ratamestari Pekka Rytkönen. Hän on myöskin kartan tekijä ja tuo kartan teko, se on, voi sanoa, suorastaan taidetta. Se on taidetta ja vaativaa taidetta ja erittäin hyvää työtä Pekka on tehnyt. Että siellä kun suunnisteltiin, niin erittäin hyvin kartta pitää paikkansa. Että jälleen kerran tämä suomalainen kartan teko taide niin näyttää tasonsa ja sitä ihaillaan myös sitten ulkomailla, että suomalaiset kartantekijät on maailman parhaita. Pekka Rytkönen, Venlojen ratamestari, täällä nautitaan auringonpaisteesta ja venlat pääsivät liikenteeseen. Millainen reitti ja maasto Venloilla tällä kertaa on täällä Vantaalla? Venloilla on tullut ihan olosuhteiden pakosta, koska lähimaasto on käytössä niin paras maaston osa. Hieman yllätti tuo 4 minuutin kilometrivauhti tai 4 minuuttia tuonne koolle, että tästä tulee hyvin vauhdikas kilpailu. Mitkä tämänkertaisen reitin semmoiset haasteet ovat? Haasteet on oikeastaan mennä kovalla vauhdilla ja oikein. Tässä maastossa ei ole ryteikköjä eikä tämmöisiä esteitä niin paljon, niin tämä on nautinnollista suunnistusta. Kuinka kauan tätä Venlojen reittiä olet suunnitellut? Oikeastaan noin 2 vuotta sitten alettiin tiiminä tätä reittiä suunnittelemaan ja tämä on nyt sitten vuodenvaihteessa niin oli kaikki jo speksattu, mutta tässä on vielä vähän pientä hienosäätöä ollut kevään aikana. Onko reitti vaikea? No se on ratamestari ja kartantekijän kannalta niin kuin näyttää vähän helpolta, mutta kyllä mun mielestä on semmoiselle ihmiselle, joka siellä ei ole ollut ennen, niin on vaikeita. Selvä, jäädään jännittämään Venlojen ratkaisuja. Joo, kyllä, kiitos. Ja nyt ollaan Lammenrannassa 2 kilometrin kohdalta ensimmäinen väliaikarasti ja sieltä joukkue numero 81
minuutti ja 73 siinä on muuten Silja Tarvonen aloittanut hyvä. UK Line kakkosjoukkue leimaa ensimmäisenä ja Kangasniemen Kalske on toisena. Nuorten maailmanmestari Silja Tarvonen on myös aktiivi hiihtäjä. Järjellä Orienteering eli Pekan seura on siinä kolmantena. Hernemäen Porina muuten Liisa Anttila aloittanut hienosti. EMC retkiveikot numero 151 oli siinä viidentenä, eli Liisa Anttila ja Merja Rantanen menevät siinä perän jälkeen. Vallentuuna IFK Lidingö, IFK aloittanut myöskin hienosti Helena Kaasson. Haldenin kakkosjoukko on 8. UK Line sitten 9. UK Lineen kakkosjoukkue on siis Keulilla. Köpenhamina, Linköping, Steby, Sevedalens ovat siinä mukana. Iktisa myöskin tämä liettualaisseura. Kalvarasti viime vuonna 5. nyt 15 väliä, jossa MS Parma, Paimiorastin kakkosjoukkue ja Paimiorastin ykkösjoukkue ovat siinä perän jälkeen, muuten ne on komeasti 20 parhaan joukossa, missä ovat Domnarvets, Tampereen Pyrintö ja niin edelleen. Göteborg Majorna tuossa 19 KV, 20. Paimiorasti kolmosjoukko 21. Sitten kova tanskalaisseura tuo UK Pan Århus on siellä 22. Haldén SK 23 sijoitus. Södertälje Nykvarn 24. NTNY. SK Pohjantähti kova suomalaisseura siellä 28. Viime vuonna 16, mutta nyt odotetaan parempaa. Asikkala Raika, Sankkurinhan heillä on sitten Minna Kauppi on siinä mukana. Kyrosasti 34. Kyrosasti aloittajana on Krista Lähteenmäki. Ja myös Karoliina Höjskård kävi, eli Domnarvets on leimannut Rastilla ja myöskin Tampereen Pyrintö, eli nämä kovimmat ennakkosuosikit on noin minuutin kärin perässä, mutta tässä on hajontaa ja vielä ei ole mitään ratkaista tietenkään. Kyllä, Pyrintö 35. tässä ensimmäisessä väliaikapaikassa. Ja sinne sitä ruuhkaa tulee aivan koko ajan tuohon paikkaan. 70 joukkuetta on jo ohittanut väliaikapaikan. Ja viime vuonnahan tuolla Salpajukolassa oli välillä oikein kunnon ruuhkatunnelma suunnilleen päällekkäin. Siellä naiset olivat kasautuneet rasteilla, mutta nyt noita leimauspaikkoja on kyllä hyvin tuossa useampia ja näin. Siinä ei sellaista odottelua nyt näytä tulevan ollenkaan. 100 joukkuetta on mennyt jo tuosta väliaikapaikan ohi. UK Tiissaren 117 vasta Helena Andersson. Joo, ja tämä on Tiissaren, joka on nyt mainostettu kovimmaksi suosikiksi, niin aivan ratkaiseva osuus tämä ensimmäinen. 2.40 ero kärkeen. Se on raju ero tähän heti alkuun. Kyllä, varmasti se liittyy virheellä ja sitä meidän kannattaa seurata, koska se aika paljon ratkaisee, kuinka kaukaa Simone Nigli lähtee takaa jo viimeisellä osuudella. Niin, heillähän on tosiaan ankkurina ja aivan huikea maailman paras suunnistaja Simone Nigli, joka putsasi pöydän EM-kisoissa keväällä ja eikä ainakaan kunto ole siitä heikentynyt yhtään. Östersund SK muuten UK siinä meni myös. J.L. Tyrving, norjalaisjoukkue, ohitti niin ikään heidän ykkösjoukkueensa 164 tuossa. Ja Angelniemen ankkuri Maria Rantala vasta 174, 3.32 kärjestä. Ja sitten tulemme tänne 2,5 kilometrin kohdalle, jos tuo oli nyt se lampi tai järvirasti, tuo edellinen, niin tämähän on sitten miksi me nyt tätä kutsutaankaan tällä kertaa, niin suolahan me nyt ollaan toki. Ei vielä pellolla. 2,5 kilometrin kohdalle odotellaan siis suunnistajia. Ja mikä joukkue sieltä nyt ensimmäisenä sitten säntää? Onko edelleen UK Line? Kyllä UK Lineen kakkosjoukkue on Catherine Taylor. On aloittanut hienosti. Johti siellä edellisellä väliaikapaikalla 2 kilometrin kohdalla ja on keulilla tässäkin vielä. Reilu 15 minuuttia on Taylor jo tuossa suunnistanut. Ja sitten odotellaan seuraavia. Tässä on ihan tätä maastoa parhaimmillaan näkyväisyys. Siinä pitää olla leuka ylhäällä ja katse sinne 200-300 metrin päähän, niin pysyy vauhti kovana. Aha, tässä ovat muut joukkueet. Yllättävän iso ero.
Nyt jo siellä edellisellä väliaikapaikalla on kohta käynyt 300 joukkuetta. Ja tässä tulee Merja Rantanen. Jämsän retkiveikot toisena. MS Parma, Katja Mjösund, Suomen maajoukkueen lääkäri muuten. Hyvässä tahdissa tuntuu olevan, että joukkue on vahva. Merjan peesissä, eli maajoukkueen naisen peesissä. Siinä varmaan vaihdetaan vähän koodejakin ehkä. Sitten IFK Leading, Kaleva Rasti, UK Linné, Dominarvets nyt 7. Höjskood reilun minuutin kärjestä. Valentuna Össeby on reilun minuutin niin ikään kärjestä 8. Iktisa, liettualaisseura, Kristiina Ribako-Vaitte 9. Paimion Rasti, Salava Fagerud 10. 1.14 kärjestä. Asikkala Raikas, Sirkka-Liisa Lauronen 1.18. Sitten SK Pohjantähti, Laura Hokka. Joukkueen numero 16 oli 12 tuossa. Hagaby, NTNY, Kangasniemen Kalske, Vehkalahden Veikot, Göteborg Majornan, kakkosjoukkue, Hakkaspoikkaina KV ja Lilumarkka mahtuvat siis nämä joukkueet 20 parhaan joukkoon. Ja Pyrintö meni myös. Kyllä, 25. joukkue numero 2, puna-asuinen Riina Kuuselo, 1.34 kärjestä. Ja Hernemäen Porina, Liisa Anttila, 29. joukkueen numero on 597 ja kyllä Liisa on tehnyt paljon ohituksia siinä aluksi heti. 40 joukkuetta käynyt jo tuossa väliaikapaikalla. Pano Orhusin Miritrane Ödum, joukkue numero 54, 50 parhaan joukossa. Ja tämä tanskalaisjoukkue on erittäin mielenkiintoinen, koska seuraavat 3 osuutta on maajoukkuetason suunnistajia tanskalaisia. Että on tämmöinen maajoukkue kokoonpano Orhusista. UK-lineen kakkosjoukkueen Catherine Taylor kärkipaikalla. Jämsän retkiveikkojen Merja Rantanen 45 ja MS Parman Katja Mjösund 48 sekuntia kärjestä. Siinä on siis tuo kärjen tilanne tässä viestissä nyt 2,5 kilometrin kohdalla. Ja tämä avausosuus on siis reilut 5,5 kilometriä pitkä se tavoiteaika, minkä tähän ratamestari Pekka Rytkönen on laskenut, olisi siellä 35 minuutin paikkeilla, mutta UK Tiissaren on pakko poimia siinä 88. ero kärkeen 3 minuuttia. Ja tosiaan tuo alkuviitoitus, niin se menti jo aika kovaa. Joo, kyllähän toi todellinen matkavauhti tuolla kun on polku alla, niin on alle 4 minuutin parhaimmillaan. Nämä huippunaisethan on ihan kestävyysjuoksun huippuja, mutta sitten tietysti tämä maasto on hyvin vaihtelevaa, niin täällä mennään sitten välillä lähes 10 minuuttia kilometriä kohden, kun on nousua ja sitten tiheitä paikkoja. Ja tämä kuva on siis 2,5 kilometrin kohdalla. Kaidantien kulkijat ja monet muut joukkueet, yli 500 joukkuetta on jo käynyt siellä edellisellä väliaikapaikalla 2 kilometrin kohdalla. Ja nämä on aina vaan hauskempaa lukea näitä joukkueiden nimiä. Sieltä on kyllä mielikuvitusta käytetty, kun näitä harrastejoukkueita, firmajoukkueita ynnä muita on keksitty. Niin. Ja sitten katsotaan vähän, minkälaisia mahdollisia virheitä tässä on tehty matkan aikana. Otetaan pari ruotsalaisjoukkuetta tähän, eli Lidingö ja Linné. Lidingö oli viime vuonna 3. Elena Kaas on nuori maajoukkue suunnistaja. Kuitenkin hän on hyvin mukana kärjen tuntumassa, että tämä virhe ehkä oli noin 30 sekuntia. Me näytetään tämä nyt valkoisella pohjalla, koska ei haluta paljastaa vielä karttaa, mutta sitten myöhemmillä osuuksilla niin tämä GPS-näyttö tulee oikealle kartalle. Ja tuosta pienestä koukerosta huolimatta joukkue numero 35 eli UK Linné, Kristiina Roberto on ihan mukavasti nähdäkseni vielä leikissä mukana. Ensimmäisellä väliaikapaikalla oli 9, mutta tässä oli 6 tosiaan minuutin verran kärjestä. Että kyllä se varmaan aika oikein oli laskettu, Pekka, se ero. Tai tuo virheen hinta. Täällä tulee helposti sellaisia samaistamisvirheitä, koska nämä kalliot ja notkot, niin niitä on vieressä ja siinä helposti lähtee lukemaan väärää notkoa ja tulee tuollainen puolen minuutin virhe nopeasti. Tässä on kohta käynyt jo 200 joukkuetta tässä väliaikapaikalla. Oulaisten huimat, Kymin suunnistajat siinä.
Ja sitten on aika piipahtaa studiossa. Kilpailu on siis hyvässä vauhdissa. Venlojen viestin avausosuus. Piipahdetaan hetkeksi tänne studioon, nimittäin tänne on tullut vieraaksi näiden kisojen pääsihteeri Päivi Luoma. Tervetuloa. Kiitos. Venlat on saatu matkaan, joko pääsihteeri voi hengähtää? No kyllä tämä ehdottomasti oli varmaan se niin kuin itselleni jännittävin hetki, että tosi hienolta näytti, että kyllä nyt voi olla tosi tyytyväinen. Itselle ainakin Jukolan viestissä tuo lähdön hetki on jotenkin niin hieno. Se on sellainen pieni hiljaisuus, kaikki tuntuu, että ihmiset ei edes uskalla hengittää ja sitten tulee se pamaus ja nytkin kun paljon venloja matkassa, niin se näyttää näyttävältä myös tuo naisten lähtö. Niin miltä se itsestä tuntui? No kyllähän se tuntui hienolta, että sitä varten on tehty pitkään jo töitä viimeinen vuosi tosi tiiviisti, että kyllä se oli hienoa nähdä ja mä oon ihan varma, että venloilla on tosi upea maasto ja hienot radat, että varmasti nauttivat siitä, että kyllä me järjestäjätkin ollaan mielissään, että venlat pääsee hienoa kisaa täällä suunnistaan. Osanottoennätyshän tässä Jukolassa sitten jälleen tehdään vajaa 17 000 suunnistajaa tullut paikan päälle. Minkälainen haaste se on ollut? No meillä on paljon työ- ja tämmöisiä harrasteporukoita, jotka on ekaa kertaa Jukolassa. Ja se on tietysti meille haaste heille kertoa, että miten Jukolassa toimitaan. Että suunnistajat tietää, mutta tosi kiva. Sehän näkyy kuntorasteilla, on käynyt uusia kasvoja ja muuta. Mutta kyllähän tämä sitten näkyy, että meillä on se 2000 suunnistajaa enemmän kuin aikaisemmin. Että se kertautuu sitten kaikessa, että joutuu olemaan vähän isommat puitteet kuin aikaisemmin. Kerros vähän, mitä ensikertalaiset oikein kyselevät, minkälaisista asioista ihan pitää lähteä opettamaan, mitä täällä tapahtuu? Kuule, laidasta laitaan, missä voi laittaa piilolinssit päähän tai että miten tässä toimitaan vaihdossa ja maalissa ja uskaltaako sinne lähteä ja minkälaiset varusteet, että laidasta laitaan. Mutta perussuunnistustaidolla ja kunnolla sieltä kyllä mä luulen, että kaikki hyvin selviää. Ja sulla on sellainen tiimi, että tietoa löytyy ja pystytään antaa kaikille. Kyllä. Tähän on varauduttu. Se on hienoa. Kaikki saa jopa piilolinssit päähän. Kyllä. Minkälainen sun oma suunnistustausta on? Kuinka monet Jukolan viestit on itse tullut juostua? No varmaan semmoinen 20 Jukolan viestiä, todennäköisesti heti siitä alkaen, kun on iän puolesta mukaan päässyt. Että kyllähän tämä näin on, että vanhemmat suunnistaa ja ystävät suunnistaa. Ja täytyy sanoa, että jos sukupuuta rupeisi tästä meidän toimitsijaorganisaatiosta piirtämään, niin kyllähän tässä kaikilla on niin kuin perhe ja ystävät vähän niin kuin puoliksi pakotettu mukaan. Tuntuuko vaikealta, kun ei päässyt itse juoksemaan? No ei oikeastaan. Tämähän on ainutkertaista, että pääsee järjestämään. Että tämä on enemmänkin oikeus päästä järjestäjän puolelle. Mutta kyllä jatkossa arvostaa sitä järjestäjän työtä, että on tämä tosi suuri ponnistus. 100 000 työtuntia ja meilläkin tosi osaavia ihmisiä tekemässä tätä. Että suuri kiitos heille. Teillähän on valmiudet siihen, että paikalla voi olla vaikka 80 000kin ihmistä. Kuuli kilpailujohtajan tällaisen lukeman jopa kertovan, mutta mitkä ne on ne odotukset? No kyllä varmaan semmoinen realistinen on 50 000 000 ihmistä, että kyllähän tämä selkeästi kiinnostaa ja alueen asukkaat Hakunilassa on ollut tosi tietysti mukana toimitsijana, mutta paljon kiinnostusta herättää tietysti vantaalaisissa pääkaupunkiseutulaisissa. Tuskin ihan lähitulevaisuudessa näin lähellä pääkaupunkiseutua kisataan. Kiinnostus on ollut kyllä kovin suurta. Niin kuin siitäkin on ollut puhetta, että tässä ollaan monien isojen kehäteiden risteyksessä ja lähellä keskustaa, niin onko se sitten ollut loppujen lopuksi kuitenkaan vaikeaa näinkin iso tapahtuma tänne tuoda? No ei oikeastaan, se niin kuin infra helpottaa. Jos miettii tätä Hakunnan urheilupuistoa, niin tämähän on ihan loistava kisakeskus. Me pystytään hyödyntämään näitä hyviä puitteita täällä. Ja juuri se, että pystytään sitten näille urbaaneille suomalaisille myös tarjoamaan tämmöinen niin kuin luonto- ja ympäristö- ja metsään suuntautuva elämys, niin sehän on tosi hienoa. Kiitos Päivi Luoma ja jaksamista myös sitten yöhön, kai sekin aiot valvoa tietenkin. No täytyy valvoa, ettei mene minuuttiakaan hukkaan. Se on hieno. Kiitos ja nauti tästä kisatapahtumasta ja viikonlopusta. Kiitos Päiville. Ja tämä Jukolan viesti, sehän on siis tapahtuma tietenkin huippusuunnistajille, kuin myös harrastesuunnistajille, mutta ei täällä perheen pienimpiäkään unohdeta. Ja Kisakylä-reporterimme Tuulia Korhonen lienee nyt löytänyt tiensä tuonne jonnekin lastenpisteeseen. Niinkö se on, Tuulia? Rastipiikkiöiltä löytyy tämmöinen valtava joukko ihmisiä. Mikäs herrasmies tämä tässä oikein on? Kovasti äänessä ainakin äsken oli. Osuit aivan oikein. Hän on todellinen herrasmies. Hän on Rastipiikkiön maskotti. Paljonko teillä tässä porukkaa oikein on? Ihan ilmeisesti useampi joukkue sekä naisiin että miehiin. Mikäs homma? 3 miesjoukkuetta, 4 naisjoukkuetta. Ihan kiva homma.
varmasti on. Ja täällä on myös sitten lapsia, vaikka minkälainen määrä. Onko nämä sitten myös juoksemassa vai minkälainen tilanne? Ne juoksevat lähes koko ajan, mutta eivät kaikki kilpaile. Aha. Onko ensimmäinen kerta tällä Jukolan viestissä vai minkälainen? No ei minulla ole, mutta monella lapsella saattaa olla. Minulla on aika mones kerta. Aha. No kellä se on ensimmäinen kerta? Sieltä minäpä kyselen sitten sinulta lippispäiseltä herralta, että miltä tämä viesti oikein näin näyttää? Hyvältä. Mikä tällä näyttää erityisen hyvältä? Juoksu. Juoksu näyttää hyvältä. Entäs tässä vieressä on vihreäpaitainen herrasmies. Mitä sinä tuumaat tästä tapahtumasta? Hiljaisuutta on. Kiitoksia. No pääsiäittäjä, vaikka ilmeet eivät ole tuossa vakavat, vaan nimenomaan hymyilytte. Ja vähän ehkä ujostuttikin, mutta se ehkä kuuluu asiaan. Joo, ei se ole niin helppoa, kun tuodaan mikrofoni tuossa iässä. Ei. Ja näin siis tämä Venlojen viesti on alkanut hyvin, ja tässä yhteydessä, kun siinä kävi pääsihteeri Päivi Luoma haastattelussa, niin on ehkä syytä toivottaa Päiville myös hyvää nimipäivää. Ja osupa hyvin muuten nimipäivä tällaiseen juhlatapahtumaan, ja aivan valtava muuten tämä mammutti on kyllä, kun ajattelee tätä Jukolan viestiä, että kuulinko oikein, että 100 000 työtuntia, niin se on mieletön. 4 vuotta tätä rakennellaan vähitellen sitten loppua kohden kiihtyen, ja Päivi on tehnyt todella jättiurakan muiden talkoolaisten kanssa. Sitten odottelemme seuraavalle rastipisteelle suunnistajia. Onko UK-lineen Catherine Taylor edelleen ja pystynyt pitämään hyvää vauhtia siinä pellon reunassa siis ollaan. Voimme ilmeisesti tätä sitten kutsua peltorastiksi. Vähän olin jo hätäilemässä tätä aikaisemmaksi. Sieltä tulee, ja se on Jämsän retkiveikkojen maajoukkuesuunnistaja Merja Rantanen. Hyvä. Merja on oivassa vireessä ja menee muilta karkuun. Pellon reunaa kipittää. Eikä ole yllätys, että tämä joukkue numero 151 Jämsän retkiveikot on keulilla. Rantasen Merja on palannut takaisin retkiveikkoihin, ja sitten odotellaan seuraavaa suunnistajaa. Tämä Sparman Katja Mjösund oli aivan tuntumassa, ja IFK Leading Karlsson niin ikään ihan siinä lähestulkoon kintereillä edellisellä väliaikapaikalla Kööpenhamin. Eli Kööpenhamina, MS Parma, Paimion Rastin kakkosjoukkue Hagaby. Hyvin on Hagaby aloittanut, Iktisa edelleen mukana leikissä, Frool IL, KV, Paimion Rasti siinä, UK Linné 10. IFK Leading 11, Kangasniemen Kalski 12, NTY Konnerud, Sevedales, Teby, Hernemäen Porina, Tampereen Pyrintö, Lillumarka, Halden 20 parhaan joukossa nämä joukkueet. Ja missä on sitten muun muassa Leksands UK, Asikkala Raikas, hyvin on Asikkalakin tässä vauhdissa 23. SK Pohjantähti 30 joukossa. Kalevan Rasti viime vuonna 5, nyt 31. tuossa väliaikapaikalla. Lynx siinä perässä. Joo, Riina Kuuselo on juossut erinomaisen hyvin ja lähestyi itse asiassa vähän kärkeä pikkuhiljaa. Ja samoin pitää mainita Salla Fagerud Paimion Rastista, yksi suomalaissuosikeista, niin on myös tuolla kärjen tuntumassa hienosti. Tämä on tärkeää ensimmäinen osuus. Tässä ei voida kisaa vielä ratkaista muuta kuin yhteen suuntaan, eli jos paljon jää ekalla osuudella, niin todella vaikea tehtävä. Leksands UK siellä 42 ja toisena tosiaan kööpenhamilaisjoukkue, jossa Annika Rihma, virolaissuunnistaja, on aloittajana, mutta Merja Rantanen 41 sekuntia edellä tanskalaisjoukkuetta. Sitten siis MS Parma, Paimion Rastin kakkosjoukkue ovat siinä 4 parhaan joukossa kisassa. Ja sieltä tulevat nyt naiset suunnilleen yhtenä jonona tähän. Minuutin sisään mahtui 12 joukkuetta, kun 12 oli joukkue numero 73 Kangasniemen Kalske. Mutta Rantanen, Rihma, Mjösund, Temjakova, Windblad, Ripako Vaitte, Sund, Niittynen, Fagerud, Roberto, Karlsson ja Tarvonen ovat ne suunnistajat siinä minuutin sisään. Joo, ja sieltä voisi poimia Domnarvets, tämän
yhden kovimman ennakkosuosikin aloittajan Karolina Höyskoodin matkanteko ei ole ihan mennyt nappiin, eli oli perässä 2 minuuttia 15 sekuntia tällä rastilla, eli siellä on tullut tuommoinen runsaan minuutin virhe edellisillä rasteilla. Kyllä, ja siinä on nyt käynyt hetken kuluttua jo 100 joukkuetta tässä 4,1 kilometrin kohdalla väliaikapaikalla. Ja Leeksan Suuko siellä 42, Hausvirk 1.48 kärjestä, Göteborgin Majonna siellä 46, Jenni Runesson 2.10 kärjestä. Poimitaan näitä muutama tällainen joukkue, jotka ovat näitä eturivijoukkuetta, ja tosiaan Domnarvets, niin kuin sanoit Pekka, niin Höyskaard 2.15 kärjestä, sijoitus painuu yli 50. IF Femmanin kakkosjoukkue, sijoitus painuu päälle 100 tuossa, Alatornion Pirkat niin ikään siinä tuntumassa, Kouvolan suunnistajat myös alle 4 minuutin päässä kärjestä. Ja kärjessä painelee siis Merja Rantanen Jämsän retkiveikoista. Ja mikä se on Tiisarin tilanne, koska tämä ensimmäinen osuus on heidän kannalta hyvin ratkaiseva. Ja kyllä. Joukkueen numero 13 on käynyt tässä, koska Andersson oli väliaika 30-12, eli on sen 3.20 kärjestä, 3.25. Ja tässä sitten nämä tilanteet kärjen osalta reilun 40 kohdalla. 5 suomalaisjoukkuetta 10 parhaan joukossa. Eli retkiveikot, Hannas Parma, Paimion Rasti, KV ja nimenomaan Paimion Rastin kakkosjoukkue ja ykkösjoukkue. Ja sitten tulemme tänne 5 kilometrin kohdalle vähitellen, siis ensimmäinen osuus lähestyy loppuaan. Reilu 5,5 kilometriä on siis tämän ensimmäisen osuuden mitta, ja täällä Hakunilan urheilupuistossa sitten odotellaan ihan tässä viimeisellä rastilla sitten, että miten sieltä tullaan. On varmasti Merja, joka sieltä ensimmäisenä tulee. Ja tuossa lopussa on vielä pari ihan kunnon mäkeä tässä. Ja korkeuseroa sillä tavalla tulee tähän loppuunkin. Tämä on erittäin vaativa tämä loppu sekä Venloissa että myös sitten Jukolan Viestissä. Eli paljon voi tapahtua vielä ihan näillä viimeisillä rasteilla. Ja tästä on ennakolta odotettu hyvin tasaista tästä Venlojen Viestistä, ja näin ollen sellainen loppukirikamppailukaan se ei ole mahdoton missään tapauksessa tänään. Ei varmasti, ja toivotaan jännittävää näytelmää ihan loppuun saakka, koska tosiaan tässä viimeisellä rasteillakin voi näitä ratkaisuja tehdä suunnistamalla, ja siellä on Merja. Leimaa ensimmäisenä, säntää eteenpäin Jämsän retkiveikot. Taija Huuskonen on toisella osuudella, Niina Mäki kolmannella ja Maaret Rantanen sitten Merjan siskoon ankkurina. Mutta kovin suunnistaja heillä oli heti tähän keulelle. Jämsässähän suunnistetaan sitten ensi vuonna Jukolan Viesti. 2013 ja 2014 Jukolan Viesti järjestetään Kuopiossa. Mutta nyt siis täällä pääkaupunkiseudulla. Ja nyt voi sanoa, että Jukola on vähän niin kuin palannut juurilleen. Mielenkiintoista nähdä, miten maajoukkueen lääkäri Katja Mjösund on selvittänyt nämä viimeiset rastit. GPS-seurannassa joukkueet Jämsän retkiveikkojen takana. Kyllä, ja siellä leading ja Helena Kaasson vetää tätä letkaa. Joukkue numero 100, Frol IL Norjasta. Ja sitten tulee se jono tästä saman tien. Halden Esko oli siinä seuraavana. Ja siellä myös Katja, MS Parma. TVUK Iktisa, Paimion Rasti kakkosjoukkue, Kangasniemen Kalske, MS Parma, UK Linee,
ja Köpenhagen mahtuvat tuohon 10 parhaan joukkueen. Sitten Hagaby, Hernemäen Porina, Sävedalens, IFK Lidingö, Paimion Rasti, Tampereen Pyrintö, Lilomarkka KV, UK Pan Århus, UK Rodhen, UK Linné, kakkosjoukkue nimenomaan UK Helen, Konnerud, NTNY, Göteborgs Majorna kakkosjoukkue, Asikkala Raikas, Bäckelagets Leksands, Ounasvaara hiihtoseura ja Kolmården ovat ne joukkueet, jotka mahtuvat 30 parhaan joukkueen. Sitten Kaleva Rasti myös mahtuu parin minuutin sisään kärjestä, Vehkalahden Veikot niin ikään ja Linköping siinä perässä, samoin Södertälje Nykvarn ja Domnarvetskin, joten Karolina Höjskaad on jäänyt pari minuuttia kärjestä. SK Pohjan Tähti, siellä 38, Laura Hokka 2.11 kärjestä. Ja täältä tulee Merja Rantanen. Oikein tuuletteli muuten villisti tuossa sillalla ja riemuitsee sitä, että joukkue on ensimmäisenä vaihdossa. Venlojen Viestin avausosuus. Se on näköjään mennyt näistä eleistä päätellen kyllä Merialta aivan loistavasti. Ja tämä keskisuomalaisseura Jämsän Retkiveikot johtaa kisaa ensimmäisessä vaihdossa. Merian avausosuus on ollut mainio ja tässä pitää tietysti muistaa se, että kuukauden kuluttua on sitten edessä MM-kisaviikko Sveitsissä ja ilman muuta Merja Rantasenkin tähtäin on niissä kisoissa ja tämä näyttää nyt siltäkin osin hyvältä. Kyllä ja Merjan tavoitteena oli tässä aloitusosuudella tietysti tulla ensimmäisenä ja heillä ei mahdollisuuksia ole aivan kärkeen joukkueena, mutta tämä oli Merjan ilman muuta ykköstavoite tänään. UK Tiissaren siellä 49.3.12 kärjestä siellä viimeisellä rastilla ja siitä sitten nappaa Merja kartan käteen, hymyillen tulee ja näin Taija sieltä, että siellä ollaan ja näin pääsee Huskonen matkaa sitten keulilla muilta karkuun ja sieltä tuli riehakas huudahdus myöskin Frol IL ja sitten Kangasniemen Kalski ovat ne joukkueet, jotka tulevat seuraavana tuosta sillalta, eli Silja Tarvonen hiihtäjä on jälleen kerran erinomainen tässä Venlojen Viestin avausosuudella. Joo, varmasti. En tiedä montako kertaa, mutta lähes 10 kertaa on ollut aivan kärkijoukoissa avausosuudella ennenä vuosina. Jämsän Retkiveikoilla on reilu minuutin etumatka muihin. Froliel, Kangasniemen Kalski ovat ne joukkueet, jotka ovat toisena ja kolmantena. Tässä helteessä Vantaalla 1.20 on Göril Sundrönnin kärjestä, Silja Tarvonen 1.22, Köpenhaminan Annika Riihma 1.25, sitten Tebyyn Daria Lain, Haldenin Vendula Klehova, Paimion Rastin kakkosjoukkueen Niina Temjakova, Ukolineen Kristina Roberto, Sävedalensin Emma Andersson, Lilomarkan Arjen Benjaminsen, sitten Hernemäen Porina Liisa Anttila ja Tampereen Pyrinnön Riina Kuuselo, Pyrintö 1.43 kärjestä. Sitten Iktisa, IFK Lidingö, MS Parma, Hagaby, Rodhen, Paimion Rasti, UK Helen, Pan Århus, KV, Leksands, UK Linne kakkosjoukkue, Domnarvet siellä 24, viime vuoden voittaja 2.03 kärjestä, Linköpings 2.04 niin ikään kärjestä, Göteborg Majorna kakkosjoukkue, sitten Konnerud, Ounasvaara hiihtoseura, NTNY ja Asikkala Raikas mahtuvat 30 parhaan joukkoon tässä, kun avausosuus kärjen osalta on takana. Joo, jos ajatellaan näitä ennakkosuosikkeja, jos lasketaan tämä Jämsänkoski nyt pois näistä ennakkosuosikeista, niin siellä esimerkiksi Tampereen Pyrinnön tilanne on erittäin hyvä. Domnarvets on mukana, Lidingö on mukana, myös Leksand on mukana hienosti, mutta missä on Tiissaren? Se on mielenkiintoista nähdä, mikä tulee olemaan ero Tiissarenin ja sitten näiden muiden ennakkosuosikkien välillä. Ja sitten sijoitukset päälle 30-35 Vehkalahden Veikot, Rastikarhut, SK Pohjan Tähti, Leppävaara Sisu ja Lynx siinä 40 sijan paikkeilla nämä joukkueet. Merja Rantanen toi Jämsän Retkiveikkojen värit ensimmäisen avausosuudelta vaihtoon. Aika huikeat fiilikset taitaa olla. Kyllä on, ja Mehtässä ei tiennyt yhtään millä siellä mennään, mutta sitten kun alettiin tulee lähemmäksi tätä vaihtoa, niin mä kuuntelin, että ei siellä ketään ole, että voisiko olla näin. Siis missään ei mitään tiennyt, ei kukaan tuolla
viitoitusten varrellakaan hihkassu mitään tuossa loppupuolella, niin siistiä. Aika ylivoimainen johto sinulla. Mikä tuo johdon toi tuolla reitillä ja minkälainen maasto oli? No raskastahan tää oli, koska tää helle on aika kova ja näitä ei vielä ole paljon hellekisoja tänä vuonna takana, niin raskastahan se oli aika kova, tai siis paljon sai juosta semmoista myös niinku peltoa tai polkua paikotelle, mutta oli oikein kunnon suunnistusta ja tein yhden virheenkin, niin sen jälkeen oli vähän, että mitäs nyt kärki ottaa kiinni, mutta en tiedä mihin silloin sen hetken kärki jäisi. Pitkästä aikaa suunnistat kotiseurasi Jämsän väreissä. KV:ssa olet ollut aiemmin. Minkälaista erityislatausta ja tunnelmaa se toi tähän tämänkertaiseen Venlaan? No totuuden nimissä, niin kyllähän se toi hienoa latausta ja pääsin aloittamaan, mitä minä olen nyt moniin vuosiin tehnyt, niin kyllä se on hieno kasvattajaseurassa olla. Ja ensi vuonna sitten kisaillaankin meillä päin Jämsän Jukolassa. Kiitos ja onnea hienosta suorituksesta. Kiitos. Haastattelussa Merja oli reipasin kuin aina. Retkiveikot keula paikalla. Ja Kangasniemen Kalkke siis 3. Paimion Rastin kakkosjoukkue 7. Hernemäen Porina 11. Tampereen Pyrintö 12. ja Pyrinen on siis kärkeen 1.43. MS Parma 15. Paimion Rasti 18, KV siellä 21. Luettelen tässä nämä suomalaisseurat ja sitten katsotaan tarkemmin, mikä on tilanne muuten. Ounasvaara hiihtoseura 28, Asikkala Raikas 30, Asikkala 2.16 kärjestä. Ja sitten meitä kovasti kiinnosti tuo UK Tisarenin tilanne. Onhan joukkueella tosiaan se ankkuri sitten Nigli, kova luu, mutta siellä 52-3-36 Helena Andersson jäi avausosuudella Rantasesta. Ja sitten Silja Tarvosen haastattelu. Silja Tarvonen, aivan loistava avausosuus sulta taas kerran. Se sujui aika hyvin, eikö vaan? No kyllä se sujuu, että vauhtia siellä pietti ja kyllähän se kovaa on ja tarkkoja pisteitä oli, mutta mukavasti meni. Tässä selostajat vähän ihmettelivät, kuinka monessa aloitus tämä oli sulla. Onko sulla itsekin pysynyt laskuissa mukana? En ole pysynyt laskuissa, enkä nyt laskenutkaan, että useampi niitä on. Tässä on puhuttu, että reitti on tosi raskas. Onko se niin raskas, kun tässä on ennusteltu? No kyllä se on semmoinen kokonaisuus, mistä se raskaus tulee, että tosiaan vauhtia pystytään pitämään, mutta sitten on mäkiä ja semmoista jalannousuakin, niin kyllä se siitä tulee. Mikä on siellä vaikeinta radan varrella? No varmaan yhdistää se, että on tarkka piste ja sitten välillä täytyisi pitää sitä vauhtia. Ainakin se mulla oli siellä. Oliko vauhti tosi kova nyt avausosuudella tästä heti alusta lähtien vai oliko sitten siellä metsässä, kun nämä tapahtumat rupesi sitten niin taas menemään eteenpäin? Toki aika pitkään saatiin tuossa viitotusta loikotella, että siinä oli reipas vauhti, mutta sitten se vähän rahtui. Kyllä sitten toisaalta tasoittukin, mutta välillä mentiin hyvin kovaa. No niin, onneksi on. Joo, kiitos. Mainio avaus siis Kangasniemen Kalskeen Tarvosella 3. toi joukkueensa vaihtoon avausosuudelta ja yli 120 joukkuetta on tässä jo tullut avausosuudelta. Tuolta voisi mainita vielä tämän Leksandin joukkueen numero 47, 2 minuuttia kärjestä, eli mitään ei ole vielä ratkaistu. Siellä Sabin Hausfirth oli avausosuudella. Ja tämä lämmin ilmakin tässä tekee oma haasteensa ja siellä on aika lailla monella takki tyhjä ja kyllä juotava tekee tässä tehtävänsä ja kauppansa ihan varmasti. Menee litra tolkuun. Tuossa on nimenomaan tämän viimeisen peltorastin ja kilpailukeskuksen välissä on todella jyrkkiä nousuja, jotka sitten viimeistään niin ottaa mehut. Niin täällä studiossakin vähän fiilistellään Reetta Kolkkalan kanssa tätä vaihtoa. Ensimmäinen vaihto on nähty Merja Rantasella upeat tuuletukset. Reetta, mehän mentiin ihan kananlihalle. Joo, se oli hauska havaita molemmilla. Että ihan mahtava fiilis, kun Merja tuli ja sitten toi, että hän näytti, että hän nautti siitä, kun hän tulee ekana sieltä. Että urheilua suuria tunteita täynnä. Sinä olet ankkurina tietenkin tullut ensimmäisenä maaliin 3 kertaa Venlojen Viestissä, mutta et ole tullut koskaan avausosuudelta ensimmäisenä vaihtoon. Niin mitäs oot missannut? Minkälainen kokemus kuvittelet, että se voisi olla?
Varmaan toi on ihan hieno kokemus, että tulee kärjessä tuossa vaihtoon, mutta ehkä mä en ole, silloin mä itse suunnistin, en ollut sellainen massasuunnistaja, että mä tykkäisin tuosta aloittaa ja olla tällaisessa isossa porukassa, että ennemmin tykkää tehdä yksin töitä siellä rauhassa metsässä ja ratkoa niitä ongelmia sitä myötä. Mutta kyllä mä tuohon maalisuoraan voisin mennä kyllä aloituskärkeenkin. Kyllä, sekin on varmaan hieno paikka. Me myös tässä vähän seurasimme, kun ollaan hienosti tässä tai vaihtopuomin läheisyydessä. Tämä Domnar Vetsillä oli vaikeuksia, Karoliina Höjskaadil ei löytänyt oikeaa karttaa ilmeisesti. Siinä kyllä tuhrautui aika paljon aikaa. Mitäs sinä uumoilet, että kuinka paljon se... No hänen osuutensa on tietenkin jo loppu, mutta miten se voi sotkea? Mitä siinä oikeastaan ehkä mahdollisesti tapahtui? No oikeastaan en tiedä, mitä siinä tapahtui. Ilmeisesti hän otti sitten jonkun väärän kartan, että mä en tiedä, miten näissä on, että koska sitten yksi toimitsija lähti hänen kanssaan tuohon kartanvaihtoteltalle. Mutta toivottavasti hän sai sitten sieltä sitten oikein kartan, että pystyy antaa sitten. Että totta kai ne tarvii mennä oikeassa järjestyksessä, että hajonnat pysyy oikein. Ja jos hän otti sitten vaikka vieressä olevan kartan, että ei tiedä. Mutta kyllä se varmaan vähän stressaa urheilijaa siinä vaiheessa. Niin, eli tiedoksi sinnekin, että Domnar Vetsillä on vähän sählinkiä täällä vaihdossa ollut. Toivottavasti oikea kartta on kuitenkin seuraavalla viesti vielä mukana. Eiköhän lähdetä jatkaa kisaseuranta. Toinen osuus siis täydessä vauhdissa. Joukkueet vaihdossa. Nämä joukkueet, jotka siinä kuvissa näkyvät, ovat tuollaiset 10 minuuttia kärjestä. Ja tässä on siis kohta 200 joukkuetta tullut jo vaihtoon. Sen verran tuossa silmäilin jo muuten näitä ensimmäisen osuuden väliaikoja, että siellä ensimmäisellä väliaikapaikalla on käynyt 1230 joukkuetta, Aulangon Joutsen tytöt viimeisimpänä, joten kyllä siellä nyt on metsässä väkeä, kun siellä on avausosuuden suunnistajia ja nyt täältä tulee näitä kovia koko ajan lisää. Juu, ja muun muassa Varma Avaus on ollut siellä 28 minuuttia kärjen perässä. Varma Avaus. Kyllä, mutta kartalla ja mukana leikissä. Kyllä, ja omaan tahtiin. Se on Venlojen ja Jukolan viestin idea, ajatus, että jokainen voi tulla tänne omilla taidoilla ja kunnolla. Ja näitä väliaikoja ensimmäisessä vaihdossa tulikin jo tuossa kerrottua, mutta tässä ne näkyvät hyvin ruudussa. Yksikään joukkue, ennakkosuosikkeihin lukeutunut joukkue ei ole pelannut itseään ulos tässä leikissä. Ja yksi sellainen havainto, OK Pan Århus, joka on tässä siellä 20, on erittäin mielenkiintoinen joukkue tästä eteenpäin. Eli siellä on 3 tanskalaista nuorta maajoukkue naissuunnistajaa ja Tanskan naissuunnistus nimenomaan on viime vuosina noussut aivan maailman kärkeen. Ja voi olla, että tänään ensimmäistä kertaa nähdään tanskalainen joukkue taistelemassa Venlojen viesti voitosta. Ja odotellaan Lammenrantaan sitten seuraavia, tuttu paikka jo avausosuudelta 2 kilometrin kohdalta. Mikä on tilanne toisella osuudella? Ja Tampereen Pyrinnöllähän on tämä ankkuri suunnistaja Anna-Maija Finke, siis joka normaalisti juoksee Tampereen Pyrinnön ankkurina, mutta nyt on ollut pieniä jalkavaivoja tässä kevään aikana ja siksi Anna-Maija on nyt sitten toisella osuudella. Varmasti tekee hyvän juoksun ja veikkaan, että Tampereen Pyrintö on aika korkealla tämän osuuden jälkeen. Kyllä Pyrinnöllä on oiva nelikko, kun Kuuselo aloitti siis ja sitten Anna-Maija Finke, Saila Kinni ja Venla Niemi ovat mukana tässä ja Finke, Kinni ja Niemi ovat Suomen maajoukkueessa sitten seuraavissa maailmancupin kisoissakin, eli voi sanoa maajoukkuetasoa on tuo joukkueen loppuporukkakin. Ja nyt nämä osuudet, tietysti toinen ja kolmas osuus, ovat ne, joissa pitääkin sitä eroa tehdä. Muun muassa nyt UK Tiissareniin ja Haldeniin, mikäli mieli voitosta taistella, ja Domnarvetsiin niin ikään. Kyllä, ja ei unohdeta tätä Leksandia. Siellä on ankkurina Helena Jansson, joka on ehkä Simonen Niklin kovin haastaja tällä hetkellä, jos ajatellaan maailmanmestaruuskilpailuja. Jämsän retkiveikot siis johti ensimmäisessä vaihdossa. Toinen osuus on käynnissä ja sieltä ensimmäiselle väliaikapaikalle saapuu Anna-Maija Finke. Tampereen Pyrintö noussut keulille, oli 12 vaihdossa ja erokärkeen oli 1.43. Nyt Tampereen Pyrintö johtaa kisaa. Leksan UK sitten seuraavana. Pyrintöhän voitti Hyvinkäällä Jukolan pari vuotta sitten. UK Linné, nyt alkaa näitä kovia joukkueita tässä tulla järjestään. Sevedalens niin ikään. Paimion Rasti hienosti 5. upeasti menee. Siinä tulee
Haldeen Esko numero 12. Paimion Rasti Jämsän retkiveikot niin ikään tuossa nipussa. Aha, siinä lähti Haldeenin Ida-Mari Nesbjörgul ihan toiseen suuntaan kuin muut. Se on reitinvalinta. Tässä on mahdollista lähteä tuohon suuntaan ihan ajatuksella. Ja siinä on ensimmäisen osuuden suunnistajia vielä mukana. Eli kun tässä yli 1200 joukkuetta on leikissä, niin kyllä siellä trafiikkia on. Sipoonkorven metsissä nyt Yllinkyllin numero 16 tulee tässä näin. Ja joukkuehan on SK Pohjan tähti. Hyvin on leikissä mukana. MS Parma niin ikään minuutin sisään. Pohjan tähdellähän on Heini Venman ja MS Parmalla Outi Sareila suunnistaja. Paimion Rasti muuten, joka 5. on Froni König Salmi. Viesti vienä tässä toisella osuudella. Iktisa 10. TVY UK. Siinä tanskalaisseura UK Pan Orhus. Signe Klinting. Kupolinen kakkosjoukkue. Kupolinen kakkosjoukkuehan johti tässä vaiheessa avausosuudella, mutta nyt mennään toista osuutta. Lillumarka, Rudhen, Kööpenhamina. Siinä ovat nuo joukkueet. Mutta Tampereen Pyrintö siis johtaa 7 sekuntia eroa Leeksan Suuko. Kyllä, ja nyt tulee Donarvets ja Eeva Jurenikova Tšekin taka-ajossa. Ja hyvin aloittanut, 20 sekuntia ottanut kärkiä kiinni. Hyvin tyylikäs suunnistaja. Sitten IFK Lidingön Anna Bachmann meni siinä 19. Paimion Rastin kakkosjoukkue 20. Mahtuu vajaan parin minuutin sisään kärjestä. Ja sieltä tulee numero 4 pienellä numerolla Änteen norjalaisseuran Auhild Bakken Romstad. Tine Hagman heillä sitten seuraavalla osuudella. KV, siellä 22 oli siinä edellä tosiaan. UK Hellen, UK Tiissaren 25, 2.15 kärjestä. Vaihdossa oli 3.36. Onosvaara hiihtoseura, Göteborg Majonan kakkosjoukkue, Södertelien kakkosjoukkue ja Kalevan Rasti siellä 29, 2.25 kärjestä. Vaihdossa oli 2.21. Väänänen hän suunnisti tuon avausosuuden ja nyt Marika Mikkola on toisella osuudella. Mari Väisänen 3. ja ranskalainen Amélie Chatin sitten ankkuriosuudella. Viime vuonna Ajas Krastina oli tuossa 3. Asikkalan Raikas tulee tuossa. Joukkueen numero 146 oli siis 30. Froliel Vehkalahden veikot vajaan 3 minuutin päässä kärjestä. Ja tässä 2 kilometrin kohdalla väliaikapaikalla siis olemme Lammenrannassa, Sturtreskin rannassa. Tuttu paikka. Joo, kyllä. Siellä mentiin kovaa, mutta tänään mennään ehkä vielä kovempaa kuin mitä eilen sitten noita inserttejä tehtäessä. Bekelagets 3.23 kärjestä, Lynx 3.26. Lynxillähän on mainio ankkuri. Karolina Sundberg on siellä ankkurina. Nyt Sara Karvonen seurannassa, live-seurannassa Tampereen Pyrintö Keulilla. Tässä viestissä Anni-Maija Finke. Ja tämä on se suorasti, jota nyt sitten Anne-Maija Finke tällä hetkellä lähestyy ja varmasti jo ennakoinut tämän rastin oton ja leuka ylhäällä hamuaa rastilippua, joka kohta ilmestyy näköpiiriin. Sieltä tulee Anni-Maija, ensimmäisen osuuden suunnistajiakin näkyy siinä, mutta Anni-Maija tulee ja leimaa kas näin 2,5 kilometrin kohdalla, missä tulevat sitten Leksands, Linné, Sävedalens, Paimion Rasti ynnä muut, jotka olivat seuraavilla sijoilla tuossa edellisellä väliaikapaikalla. Siinä meni Linné. Linné oli 3. silloin 12 sekuntia kärjestä. Ihan samassa Sävedalens mukana vauhdissa. On 3. Haldeen Esko, 4. tasaista on. Mielettömän tasainen kilpailu tässä on tulossa tästä Venlojen viestistä. Nyt toinen osuus käynnissä. 4 joukkuetta mahtuu 24 sekunnin sisään 2,5 kilometrin kohdalla. Ja tämä osuus on suunnilleen saman mittainen kuin tuo avausosuuskin, eli 5,7-5,8 kilometriä. Mutta Leksand on nyt pudonnut tästä leikistä ja se on mielenkiintoista nähdä paljonko Leksand on perässä. Ajatellen nyt näitä 2 viimeistä osuutta, niin voi olla ihan ratkaisevia sekunteja tässä vaiheessa. Sieltä tulee SK Pohjan tähti.
SK Pohjantähden aloittaja oli siis Laura Hokka, nyt Heini Venman, kolmantena Marika Teini ja ankkurina maajoukkuesuunnistaja Sofia Haajanen. Tosiaan Teinikin on valittu maajoukkueryhmään maailmancupin kisoihin. Retkiveikot johti vaihdossa nyt 6. Finke, Bäckström, Engstrand, Björgul, Venman ja Huuskonen ovat käyneet väliaikapaikalla 2,5 kilometrin kohdalla. Sieltä tullaankin kova. Se on Froni tietysti. Tossu liikkuu. Ja Iktisa 8. Orhus 10 parhaan joukossa siinä. Sieltä tulee Leksand. On tehnyt lähes 2 minuutin virheen. MS Parman kanssa tasoissa Lineen kakkosjoukkue 1.55 kärjestä. Ja nyt odotetaan Eva Jurenikovaa ja Donnarvets, ja sieltä tulee kuviin numero tämä 1. Ehkä ykkössuosikki ainakin numeron mukaan. Niin, taalaanmaalaisjoukkue Donnarvets. Höjskaad oli avausosuudella, nyt Jurenikova, Broskova, 3. nimenomaan Dana Broskova ja ankkurina Leena Eliasson, mainio nelikko. Haldenin kakkosjoukkue IFK Lidingö. Siinä Lillumarko UK Linneen 3. joukkue, Paimio Rastin kakkosjoukkue. Niin ikään alle 2,5 minuuttia kärjestä. Numero 4 siellä 20. Kyllä Anni-Maijan vauhti oli erittäin hyvä ja muun muassa Eva Jurenikovaa niin tulee vähitellen eroa lisää. UK Tiissaren siellä 21, Bettina Ebi, sveitsiläinen siellä tekee taivalta. Aloittajana oli Helena Andersson. Hyvin on juossut Bettina, että samaa vauhtia suurin piirtein kuin Anni-Maija Finke. KV siellä 25. Tasan 3 minuuttia kärjestä. Ja KV:lla Mia Niittynen oli avausosuudella, nyt Mia Taini. Marjo Niittynen 3. ankkurina Ulrika Uotila. Kaleva Rasti siellä 28. Marika Mikkola. Ja sitten Göteborgin Majorna nimenomaan ykkös- ja kakkosjoukkue. Ja aina tämä Göteborgin kohdalla sanoo Majorna tai IFK. Jompikumpi. Kyllä, ja siellä on vielä Sevedalens, joka tulee Göteborgin seudulta. Siellä on 3 kovaa joukkuetta. Tällaisia keskittymiä on. Toki Tukholmankin alueella on kovia joukkueita ja sitten Taalaimaalla Borlängen seudulla sielläkin löytyy kovia joukkueita Ruotsin puolella. Asikalla Raikas siellä 36, Delta siinä heti perässä. Ja nämä lähtönumerothan ovat määriytyneet viime vuoden sijoitusten perusteella. Mikäli ihmettelette, että seuraamme tässä tarkemmin vain osa joukkueesta, niin se on juuri tämän takia. Ruutuurmari Mattila, Saloisten Reipas. Sait melkoisen hetken tuossa odotella, että sait laittaa toisen osuuden matkaa. Melkein 10 minuuttia tuossa odottelit. Oliko oma juoksusi paljon odotettua parempi tänään? No en tiedä, monen teillä tuli vaihtoon tai muuta, mutta tuossa lopussa vähän voimat väheni, että oli aika rankkoja nousuja. Minkälainen tuo maasto oli? No maasto oli ihan mukava suunnistaa, että vähän risukkaa ja suota ja nousuja ja laskuja, niin ihan monipuolinen maasto. Minkälainen joukkue Saloisten Reippailla on kasassa? Meillä on toivottavasti nostetaan viimevuotista sijoitusta ja katsotaan mihin päästään. Mistä tuommoinen ongelma sitten johtuu, että seuraava juoksija suunnistaja ei ole vielä valppaana tuossa puomilla? En tiedä mistä johtuu, että ehkä siellä oli jotain hämminkiä että saa nähdä, kohta kuullaan. Kiitos ja onnea jatkomatkalle. Kiitos. Sä poimit täältä aina sopivia. Ja se on muuten harmin paikka, että Saloisten Reippaalla tuli tuollainen kämmi, koska tuollakin suorituksella sijoitus on 169. Ja nyt palaamme tänne toiselle osuudelle 2,5 kilometrin väliaikapaikalle, jossa trafiikkia tuntuu olevan ihan koko ajan. Ja GPS-seurannassa Tampereen Pyrintö
painelee kärkipaikalla. UK Linné puolen minuutin päässä. Sitten siinä on Halden ja Sevedalens tuntuvat olevan aika lähellä siinä. Tuo hännän pituus on noin minuutin jo, eli Pohjan Tähti ja Paimion Rastikin mahtuvat siihen minuutin sisään suunnilleen. Näillä haminoilla siellä joukkueet taivaltavat. Domnarvetsen reilun minuutin kärjestä, Tiissaren niin ikään. Ja sitten katsotaan vähän, minkälaisilla työkaluilla tuolla metsässä on syytä painella, että minkälaiset ovat tossut. Ei siellä ihan varvastossuissa mennä. Liukas kallio, kuiva kärrytie, metsän mättäikkö. Suunnistajat kirmaavat kilpailujen aikana hyvin erilaisissa maastoissa. Suunnistuskengiltä vaaditaan paljon, niiden pitäisi kestää likaa ja kulutusta sekä niiden pitäisi säilyttää ominaisuutensa kosteana ja olla kaiken lisäksi kevyitä. Yleisin käytössä olevista suunnistuskengistä on niin sanottu nastari. Kumipohjassa on kiinni kovametallinastoja, kuten auton talvirenkaissa. Maasto-olosuhteissa monikäyttöisen kengän pito on hyvä, maastopohja ei kuitenkaan kärsi liikaa. Nastarin lisäksi käytetään pehmeäkumisia nappulakenkiä, joista nastat puuttuvat. Jalkapallokengillä kovinen nappuloineen ei maastoon ole asiaa, sillä ne ovat vaaralliset kovilla kallioilla. Kenkien lisäksi suunnistajien varustukseen kuuluvat suunnistusasut. Asujen pitää kestää ja suojata tehokkaasti risujen iskuilta ja naarmuilta. Säännöissä on määritelty tarkasti, kuinka paljon asun pitää peittää suunnistajan kehoa. Monet huiput käyttävät lisäksi pitkiä suunnistussukkia ja polvihousuja. No niin, Reeta, siinä vähän perehdyttiin suunnistajalle tärkeisiin välineisiin, eli jalkineisiin. Kuinka tärkeistä välineistä oikeasti on kyse, että on kunnon jalkineet, kun lähtee maastoon? No aika tärkeistä, koska niiden kanssa ollaan ja juostaan ja hypitään ja pompitaan koko ajan tuolla metsässä, että kyllä ne oikeastaan tarvitsee olla tosi hyvin jalkaan sopivat ja sitten semmoiset, ainakin itse kaipasin aina, että ne on vähän lenkkarimaisemmat, että olisi vähän pehmeämmät. Onko ne esimerkiksi silloin sinun urasi aikana niin muuttuneet jopa? Paranivatko ne tai oliko niissä paljon muutoksia? No sanotaan, että nyt sen jälkeen kun mä oon lopettanut, ne on parantunut hirveästi, että tullut just sellaista pehmeyttä ja nyt kun ei enää hierä niin paljon, että usein kun suunnistaa metsässä ja on välillä kuivaa ja märkää, niin usein tulee hiertymiä ja sit niistä aika paljon kärsi silloin kilpailuaikoina, mutta nyt kun uudemman ajan, kun vuosia on ehtinyt kulua aika paljon, niin paljon paremmat juoksujalkineet on nykyään. Ovatko jalkineet ne suunnistajan parhaat kaverit vai mikä se on se paras kaveri? No olisikohan ne aivot ne parhaimmat kaverit, mutta ehkä kaikki kannattaa ottaa hyödyksi, mitä voi ottaa. Että on kompassia ja on toimivat aivot, millä osaa suunnistaa ja sitten ne hyvät kengät ja sitten miellyttävä suunnistusasu. Ja kaikki kokonaisuudessa ratkaisee varmaan sen hyvän fiiliksen. Voisi kuvitella, että kun täällä Jukolan viestissäkin on kuitenkin paljon harrastajasuunnistajia, niitäkin, jotka on ensikertalaisia. Mitä sä luulet, että kuinka paljon tuolla kuitenkin mennään vielä peruslenkkareilla ja onko se huono valinta? Pitäisikö kaikkien harrastajienkin sitten kuitenkin panostaa jalkineisiin? Ei välttämättä ehdottomasti aluksi ainakaan. Et siitä vaan sitten, jos innostuu lajista, niin mä aina sitä mieltä, että sit vasta kannattaa ruveta hankkimaan enemmän niitä varusteita. Ja ainahan voi lainatakin. Näin on. Sitten lähdetään seuraamaan kisaa. Ja nämä maisemat tulevat sieltä reilun 4 kilometrin kohdalta. Nyt odotellaan keulajoukkueita vähitellen tänne. Tampereen Pyrinnön Anni-Maija Finken toinen osuus sujui erinomaisesti sinne 2,5 kilometriin ainakin. Ja maastossa on suunnistajia vielä tässäkin kuvassa ensimmäisellä osuudella. Tampereen Pyrintö on 4 kertaa onnistunut Venlojen Viestin voiton nappaamaan. Viimeisin voitto tuli pari vuotta sitten. 94, 99, 2003 ja 2010
ovat nuo voittovuodet. Ulricehamns UK on niin ikään voittanut 4 kertaa. Täältä tulee Tampereen pyrintö. Anima ja Finke menee nopeasti karkuun muilta. Toinen osuus käynnissä. Pyrintö siis Venlojen Viestin menestynein seura voittojen määrässä. Ja 2000-luvulla tullut siis 2 voittoa. Mutta lähestulkoon aina siellä 5 parhaan joukossa Tampereen pyrinnön joukkue on. Tiiumiilassa Haldén voitti, Tissaren oli toinen ja Tampereen pyrintö 3. Nämä 2 suurviestiä, eli keväällä Ruotsissa suunnistettava Tiiumiila ja täällä aina kesäkuun puolivälin tienoissa Suomessa järjestettävä Jukolan viesti ovat ne suunnistuksen suurviestitapahtumat. Nämä tapahtumat ovat sellaisia, jotka ovat monelle suunnistajalle tärkeämpiä kuin arvokisat. Näin ovat kertoneet. Kyllä, ja tässä on näitä ensimmäisen osuuden juoksijoita vielä, ja Anima on tehnyt erittäin hyvää työtä, nimittäin ero Uko Lineen ja Liina Bäckströmin oli 10 sekuntia. Nyt Broni kävi siellä, ja Leksand on noussut takaisin tähän kärkikahinoihin. Se on mielenkiintoinen nousu. Paimion Rastin numero 18, Vroni König-Salmi 102 kärjestä, Leksands UK, joukkue numero 47, Petra Valjeu 106, Haldén Eskoon, Ida-Mari Nes-Björgul 109, SK Pohjantähti, joukkue numero 16, Heini Venman 117 kärjestä, UK Linné 1.27 ja CV Dalens 1.31 kärjestä. Finke, König-Salmi, Valjeu, Björgul, Venman, Bäckström ja Engstrand ovat käyneet tuossa väliaikapaikalla reilun 4 kilometrin kohdalla. 7 joukkuetta siinä on nyt käynyt ja todellakin ensimmäisen osuuden suunnistajia siinä vielä useita matkalla. Ja tässähän on tämä Venlojen Viestin koko kuva, että monen tasoisia suunnistajia. Osa on varmasti lähes ensimmäistä kertaa täällä ja sitten toisaalta niin nämä maailman parhaat juoksevat samoilla radoilla. Niin ja koko ajan täälläkin maalialueella, vaihtoalueella on liikennettä. Puomi on ruuhkainen. Siellä monet odottavat jo ensimmäisen osuuden suunnistajia, että tulisi nyt äkkiä se ja päästäisi hänet matkaan. Ja koko ajan täälläkin liikennettä on Hakunilan urheilupuistossa. Van Orhus 8.2.25 kärjestä ja kova tanskalaisjoukkue on siis kyseessä. Kova tanskalaissuunnistaja muuten Signe Sös ei ole tänä vuonna mukana, ei toki Orhusia ole edustanutkaan, mutta on äitiyslomalla. Haldén Esko kakkosjoukkue 9.2.37 kärjestä. Lineen kakkosjoukkue siinä perässä. Dom Narvets. Siinä numero 1 ja mielenkiintoista odotella nyt numero 13 Bettina Aabe, joka oli 2 minuuttia perässä edellisellä väliaikarastilla. Nyt eroa on tullut ainakin Anima ja Finkkeen lisää lähes yli minuutti tällä hetkellä jo. Jämsän retkiveikot johti avausosuuden jälkeen nyt 12. 2.55 kärjestä. Taija Huuskonen on siis heillä viestin viejänä. Göteborg Majonan Anna Forsberg 3.17. Siinä meni numero 15. Eli viime vuonna oli 15 tuo joukkue. Tiisaren siinä 3.25. Pidetään silmällä tätä UK Tiisaren ja muistetaan, että siellä ankkurina on Simone Nikli. On kyllä niin hurja suunnistaja, että siinä 3 minuuttia ei välttämättä riitä. Ja seuraavalla osuudella UK Tiisarinilla on Lilian Forsgren, joka on Ruotsin MM-joukkueen varaedustaja, eli todella kovan tason suunnistaja. NTNY Trondheimilaisjoukkue 3.50 kärjestä. Ja Paimiolla kaksi rastia, vaan Paimion rastilla 2 joukkuetta aivan kärjen tuntumassa. Kyllä, komeasti 20 joukossa. Heli Hartvig heillä tuon kakkosjoukkueen toisen osuuden suunnistaja. Nyt on 19 joukkuetta käynyt tuossa reilun 4 kilometrin kohdalla ja Annima jo tulee sieltä pellon reunaa. Tehnyt hyvän valinnan, eli pystyy pitämään kovaa vauhtia, ero sen kuin kasvaa perässä tulijoihin, eli Anima on todella kovassa vedossa. Ja tuolta pellolta polulle, tässä on näitä latupohjia, ollaan täällä Hakunilan hiihtokeskuksen tuntumassa ja siitä sitten kohti mäen huippu, eli tuo kivi, musta piste on tuolla aivan mäen lähes korkeimman kohdan paikkeilla ja nyt Anima jo sinne tähyää, eli se mielikuva siitä
rastipisteestä on kartan avulla luotu ja sitten katse hakee rastilipun. Ja sitten aletaan jo lukemaan, ennakoimaan tätä seuraavaa rastia, joka on itse asiassa TV-rasti tuolla pellolla. Kyllä tuossa ikään kuin laaksossa näiden kahden mäen välissä. Ja siinä on kyllä kapuamista. Nämä Hakunelan maastot ovat sillä tavalla tässä, vaikkei suunnistuksellisesti ihan mielettömän vaativa ja laaja alue olekaan, niin fyysisesti tulee kyllä töitä ihan riittävästi. Ja tänne Animaja tulee aivan tuolta pikaa. Nyt on siis siellä mäen päällä. Ja sieltä hetken kuluttua kipittää sitten tänne ja tästä kohti vaihtoaluetta. Täällä on tuhansia ihmisiä paikan päällä seuraamassa kahdelta isolta valotaululta kilpailun etenemistä. Ja tämä hienompi päivä ei voisi olla. Anima ja Finke keulilla. Vähän törmäilyä siinä ja matka jatkuu. 2 rastia jäljellä. Ja pitkään katsoi karttaa tuossa juostessaan. Ja se on kyllä sellainen ihailtava kyky, joka suunnistajilla on, jota kyllä kadehdin, että osaavat juostessa lukea karttaa. Ja Paimion rasti PR, Vroni König-Salmi lähestyy nyt tätä kiveä ja ero on runsaat minuutin, eli tämä häntä on tarkalleen minuutin pituinen ja Vroni on siinä runsaan minuutin perässä Anima ja Finkkiä. Niin, 1.02 oli tuolla, eli siinä ei nyt ole suurta muutosta tapahtunut edellisen väliaikapaikan jälkeen. Sieltä tulevat sitten Haldén, Sävedalens, Pohjantähti myös, samoin Linné. Ja Paimiollahan on erittäin hyvä loppu, Katri Lindqvist, maajoukkuetason suunnistaja, ja sitten ankkurina Inga Dambe, myöskin MM-tason suunnistaja. Sieltä tulee Leksand. On toisena. Paimio rasti kolmantena. Jaha, siinä meinasi Leksands UK:n suunnistaja lähteä eri kautta, mutta Vroni König-Salmi heti oli jo päättänyt, että menee tuolta ja sitten vaihtoi nopeasti Leksandin suunnistajakin suuntaa sinne. Haldén SK ja SK Pohjantähti tasoissa 1.20 kärjestä. Ja myös SK Pohjantähdellä on erittäin hyvä loppu. Marika Teini juoksee kolmannen osuuden ja sitten ankkurina Miina Kaupin jälkeen ehkä kovin suomalaisnaissuunnista tällä hetkellä Sofia Haajanen. Kova porukka ja viime vuonna 16. Se oli epäonnistunut viesti joukkueelta, mutta nyt on tulossa kenties parempi. Uko Linné, Sävedalens vajaan parin minuutin päässä kärjestä. Finke, Baljeu, König-Salmi, Björgul, Wennman, Bäckström ja Engstrand ovat käyneet tuossa nyt. 3 suomalaisjoukkuetta eli Tampereen Pyrintö, Paimion rasti ja SK Pohjantähti 5 parhaan joukossa, 1., 3. ja 5. Ja Pyrintö 1.05, 1.06, siellä se heiluu. Ero muihin. Siellä näkyy myös Eva Jurenikova, eli on sen 2,5 minuuttia Animajan perässä. Ja kyllä Domnarvets leikissä on mukana, kun Dana Broskova ja Lena Eliasson 3. ja 4. osuudella. Viime vuonnahan Johansson, Höjskaard, Jurenikova, Eliasson oli se nelikko, joka voitti Venlojen viestin siellä Salpajukolassa. Ja sitten odottelemme Tampereen Pyrinnön Finkkeä, toisen osuuden suunnistajaa. Sieltä tulee Anima ja Finkke, maajoukkuesuunnistaja, jolla on ollut siis jonkin verran vaivoja jalkojen suhteen. Ja näin ollen hän ei tällä kerralla sitä ankkuriosuutta täällä suunnistaja juokse, vaan tässä toisella osuudella onkin edennyt mainiosti. Joukkue oli ensimmäisen osuuden jälkeen 12 1.43 kärjestä, mutta nyt Tampereen Pyrintö keulapaikalla. Saila Kinni odottelee jo puomilla ja ankkurina siis Venla Niemi, niin kuin oli todettua. Niemi, Kinni, Kuuselo, Finkke nelikko tuossa järjestyksessä. Sama nelikko eri järjestyksessä oli viime vuonna siis toinen. Joukkue numero 2 Tampereen Pyrintö johtaa Venlojen viestiä, kun toinen osuus on takana. Finkke tulee viitoitusta, irvistää tiukasti ja tekee tässä noin leimaa viimeisen kerran. 1.15.09 on tuo väliaika.
ja sitten vertailu muihin lähtee tässä tiukasti käyntiin. Ja varmasti löytää kyllä Saila Kinnin sieltä huomilta, nappaa tuosta kartan käteen, jonka ojentaa hetken kuluttua Saila Kinnille. Ja sieltä varmaan Leksand on noin minuutin takamatkalla ja heillä lähtee sitten sveitsiläinen maajoukkuesuunnistaja Rahel Friedrich, joka viime vuonna muun muassa ankkuroi Sveitsin MM-viestiä. Kyllä heilläkin todella kova. Voisi sanoa, että nyt kun toisella osuudella heillä oli Petra Valieu, niin on kestänyt hyvin tämä paine, kovassa paikassa ollut tässä toisella osuudella. Kyllä, Petra on juossut aivan loistavasti ja tämä nyt petaa sitten aivan mahtavat saumat Leksandille, kun ankkurina on Helena Jansson. Mutta vielä on matkaa tällä ankkuriosuudelle, eli keskitytään tähän kolmanteen osuuteen. Kyllä, mutta tämä tarina tällä tavalla sopivasti kehittyy tässä ja rakentuu. Jännittävä viesti on käynnissä ja Kinni odottaa. Kinni on matkalla. Sieltä tulee Petra. Kyllä, siinä on SK Pohjantähti ja Leksand Suko ja Paimio Rasti. 3 joukkuetta, 1.14, 1.15, 1.16 näiden ero kärkeen, eli Tampereen Pyrintöön. Ja SK Pohjantähdellä siis Marika Teini 3. osuudella. Ja Paimio Rastilla Katri Lindekvist. Ja Leksand Suko, niin kuin tuossa tuli todettua, tosiaan Rahel Friedrich, sveitsiläissuunnistaja. Halden SK 5. 1.40 kärjestä, Uko Linné 6. 1.49 ja Sevedalens 1.54. Nämä 7 joukkuetta tässä ovat olleet nyt tovin aikaakin ne joukkueet, jotka kärjessä ovat keikkuneet. Toinen osuus on takana. Pyrintö, Pohjantähti, Leksand, Paimio Rasti, Halden, Uko Linné ja Sevedalens. Van Orhus 2.21 kärjestä. Signe Klinting on työnsä tehnyt tuossa tanskalaisjoukkueessa. Ja Tisarenin Bettina Abi oli tuolla Peltorastilla niin 3 minuuttia 41 sekkaa Animajan perässä. Et se on siinä ja siinä vieläkö nousevat kärkitaisteluun mukaan. Kovia menijöitä on usealla joukkueella, joten helpoksi tässä ei missään tapauksessa sitten kävi periaatteessa miten tahansa, niin tuo Niglin tehtävä tulee. Ei varsinkaan, kun siellä on hommia tulee joka tapauksessa. Siellä on Venla Niemiä ja siellä on Helena Jansson ja siellä on muita kovan tason menijöitä ankkurina. Niin. Kyllä. Ja esimerkiksi juuri tämä orhusilaisseura, Van Orhusi, Ida Buba on matkalla ja Maija Alm sitten ankkurina. Näitä kovia tanskalaisia on kyllä. Haldenin kakkosjoukkue 10. Olemme Reetan kanssa tällä studiossakin ihastelleet Tampereen Pyrinnön Anni-Maija Finken hienoa menoa. Mitäs sanot Finken suorituksesta? Tuntuu ainakin siitä, että Akilles jännevammasta ei ole enää mitään jäljellä. Joo, oli tasainen ja vakaa suoritus ja varmaan ihan hyvä heidän joukkueelle laittaa tuohon keskelle tämmöinen hyvä suunnistaja ja ketä hallitsee hermot ja omaa myös hyvä vauhdi. Jos joukkueessa on paljon tuollaisia huipputason suunnistajia, niin tämä kannattaa myös sinne väliin laittaa, ettei kaikki sitä aina laita ihan loppuun kohden, että voidaan myös nostaa ja saada kärkeä kiinni. Niin, voiko esimerkiksi Saila Kinni jollain tavalla nyt 3. osuudella vähän hengähtää, kun hän on päässyt etumatkalla osuudelleen? No ei varmaan kannata hengähtää, että kannattaa tehdä se oma työ ja niin lujaa ja niin taidokkaasti kun pääsee ja sitten on tehnyt taas, kyllä aina kannattaa täysillä mennä silti metsässä. Ilman muuta, kiitos Reeta. Anni-Maija Finke, Tampereen Pyrintö, toit joukkueesi toiseen vaihtoon kärjessä. Minkälainen matka tänään sinulla oli? No, hyvähän se oli, kun tulin kärjessä ja noudatin sitä hyvää taktiikkaa, että teen omaa työtä koko matkan ja ei virheitä. Olet kärsinyt jalkavaivoista, onko ne nyt unohdettu? Miltä juoksu tuntui? No en mä nyt ihan täysin kuivella vielä ole, mutta tänään ei kyllä sattunut yhtään. Tosi hyvä.
Viime vuonna olit ankkurina ja siinä pieni pettymys, nyt juoksit tätä toista osuutta. Minkälaiset fiilikset oli juosta toista osuutta? Kiva se on. Ei ole ehkä ihan yhtä kovat paineet kuin ankkurina, mutta kyllä mä ihan aktiivisesti yritin karkuun muistaa, että kyllä tässäkin haastetta oli. Kirkastuuko tuo toinen sija? En tiedä. Kiitos. Anni-Maja Finke toi siis joukkueensa keulapaikalla tähän toiselta osuudelta. Ja nyt on jo 29, yli 30 joukkuetta tullut toiselta osuudelta. Ja poimitaan UK Tiisaren 4.04. Oli Bettina Abid Anni-Maja perässä. Ja Domnarvets tosiaan jo aikaisemmin 9. 2.39 kärjestä. SK Pohjantähti kisassa toisen. Halden och Ida-Marie Näsbjörgul och SK Pohjantähti med Heini Wennman. Ni löpte efter varandra ut i skogen. Hade ni kontakt under loppet? Såg ni varandra? Jeg løp på ryggen til Anni-Maja i starten, men jeg merket ganske fort at hun hadde et litt høyere tempo. Men bortsett fra det så jeg ikke så mye, ikke før på slutten. Du Heini kom bakifrån ganska hårt. Ja, no visst blev jag kanske lite förvånad när jag såg Ida-Marie där, men det här, ja, slutet hade vi ganska lika. Eller jag vet inte om alla hade lika, men ja. Hur tycker ni om terrängen? Ni sa att det går fort där som det är flackt. Ja, det går fort, men jag syns det var överraskande tungt i tillägg. Ja, slutet var tufft. Där märkte man nog sen att man hade sprungit rejält hårt där i början när det var bra löpbart. Så att... Ja, ni hör till en av förhandsfavoriterna. Hur ser du på era möjligheter nu? Ja, jag tror att allt kan ske. Jag vet inte, vi ligger väl halvannet minut bak nu. Och det är 2 etapper och det är vansklig orientering. Så jag tror allt kan ske. Och vi är 2 väldigt goda löpare på slutet. Vem är före av er i mål? Vi är före. Vi är först. Siinä haastattelussa olivat siis Haldenin suunnistaja toisella osuudella Ida-Marie Näsbjörgul ja SK Pohjantähden Heini Wennman. Ja molemmat totesivat, että tuo maasto oli oikeastaan ihan yllättävänkin raskas. Ja siinä vähän ennakoitiin sitten loppuun, että kumpi on kovempi, SK Pohjantähti vai Halden. Molemmat sanovat, että kyllä meidän joukkue on kovempi. Ja Jörgul totesi ihan siitä alustakin, että Anni-Maja piti niin kovaa vauhtia vaan, että hänellä ei ollut ainakaan minkälaisia paukkuja vastata siihen. Siinä näin nopea käännös tähän kaksikon-haastatteluun. Ja tässä siis tilanne toisessa vaihdossa. Suomalaisjoukkueella siinä kaksoisjohto, mutta Leksands, Halden ja monet muut joukkueet aivan siinä tuntumassa. Paimio rasti hienosti 4. Eli 3 suomalaisjoukkuetta 4 parhaan joukossa siinä, mutta kaikki ennakkosuosikit oikeastaan ovat mukana. Ja mielenkiintoinen kysymys UK Tiissaren 13. 4.04 ankkurina Nigli, mihin yltää sitten vielä. Retkiveikot johti avausosuuden jälkeen nyt 15. Kalevan rasti 26. täällä, KV 27. MS Parma 29. ja Ounasvaara hiihtoseura 30. Ja tällä sivulla suomalaisjoukkueista Asikkala Raikas, heillä siis ankkurina Minna Kauppi, Lahden suunnistajat 38. Ja nyt tämä kolmas osuus on tietenkin hyvinkin ratkaisevaa, että kuinka lähellä tai kaukana on Tiissaren suhteessa näihin muihin ennakkosuosikkeihin. SK Pohjantähti on tähän mennessä juossut aivan loistavasti ja heillä nyt Marika Teini ja sitten ankkurina tosiaan kovakuntoinen Sofia Haajanen. Paimio Rasti on mukana jopa voittotaistelussa, eli tästä tulee todella mielenkiintoinen loppu. 60 joukkuetta on tullut toiselta osuudelta. Jaha. Ja nyt tuleekin kovaa tietoa tänne. Tampereen Pyrintö hylätty. Joo, nyt tuli selitys sille, mitä tapahtuu Domnarvetsin kartalle, eli ilmeisesti Pyrinnön aloittaja on ottanut väärän kartan lähtöhetkellä ja näin ollen Karolinalla ei ollut sitä omaa karttaa. Ja tämähän tarkoittaa
totta kai sitä, että Tampereen Pyrintö on hylätty. Tämä on kova juttu. Kyllä, eli Domnarvets hävisi tämän takia se 40 sekuntia ainakin. Joo, tietysti toimitsijat on varmasti toimineet loistavasti ja ainoastaan 40 sekkaa tuli takkiin tässä kartan vaihdossa, eli hän on saanut aika nopeasti uuden kartan, mutta tosiaan Pyrinnön ensimmäisen osuuden juoksija on juossut väärällä kartalla. Eli ja Riina Kuuselo juoksi Riinalla väärällä on ollut väärä kartta. Hän on suunnistanut erittäin hyvin ja kaikki rastit kuin pitää, mitkä on kartalla, mutta numero siellä kartan kääntöpuolella on ollut numero 1. Kyllä, voi harmin paikka tällainen tässä tuli. Tätä voi sanoa sillä tavalla dramaattiseksi käänteeksi tälle viestille. Joukkue, joka oli kärjessä toisen osuuden jälkeen, Tampereen Pyrintö, on siis hylätty tässä viestissä. Kyllä, ja näitä silloin tällöin tapahtuu, että otetaan väärä kartta ja tämän vuoksi niin yleensä terotetaan sitä, että tarkistaa aina, että on oikea numero, mutta jostain Riinalle on jäänyt mieleen, että juoksemme numerolla 1 ja ehkä on tarkistanut ja todennut, että 1 on siellä ja siinä on se lähtöstressi tietysti aiheuttanut tämän tilanteen ja tämä on todella ikävä uutinen. Ja kolmannella osuudella ensimmäinen väliaikarastimme on täällä 2 kilometrin kohdalla. Tämä viesti sai kyllä julman käänteen tuossa. Pyrintö siis hylätty. Siellä on toisen osuuden suunnistajia nyt väliaika paikalla tuossa samalla rastilla. Ja tuossa tiukasti seuraamme sitä, että mikä joukkue sieltä nyt on kärjessä tulossa. Saila Kinnillähän ei ole mitään tietoa tästä tilanteesta, että hän tulee juoksemaan varmasti täysillä loppuun saakka ja sitten tämä tieto saavuttaa hänet vasta vaihdossa. Sieltä tulee Kinni. Ei tiedä sitä, että hänen joukkueensa on hylätty. Ja näin ollen hänen leimaustaan ei tule näkyviin. Katri Lindekvist ja Paimio Rasti on nyt kilpailun johdossa. Paimio Rasti keulapaikalla. Ja seuraavia joukkueita odotellaan kolmannella osuudella. Siellä on nyt kovasti liikennettä, kun on toisen osuuden suunnistajia samoissa maisemissa. SK Pohjantähti on toisena kilpailussa. Marika Teini 32 sekuntia kärjestä. SK Halden SK on kolmantena 35 kärjestä. Paimion Rasti, SK Pohjantähti, Halden SK. Siinä siis kolmen kärki Lindekvist keulilla. Haldenillahan on tosi kova loppu myöskin Anne-Mari Hausken ankkurina. Niin, huomasit Joreeta siinä, että jotain hämminkiä siellä oli ja tuohon tuli nyt karu selitys tähän tapahtumaan. Aru, karu totuus siinä. Aha, nyt sitten selvisi jo, mitä tuossa puomilla sit ilmeisesti tapahtui, koska oli aika dramaattinen toi puomi ja toi Karoliina, kun meni siinä edestakaisin, että siinä nyt sitten Tampere oli ottanut väärän kartan ja antanut seuraavalle osuudelle väärän kartan, että toki nyt vähän jälkeenpäin itse tässä tuli jo puhuttua siitä, että aina pitää tarkistaa, millä kartalla lähdet maastoon, että se on aika tärkeää suunnistajalle, että varmista vielä sen kartan, minkä olet saanut sitten siltä edelliseltä juoksijalta. Harmin paikka Tampereen Pyrinnölle tämä tapaus. Paimion Rasti, SK Pohjantähti, Halden SK, CVDLS, AIK, UK, Linné, Anorhus ja Domnarvets käyneet tuolla. Domnarvetsin ero kärkeen 1.29. Ja tässä on näitä edellisen osuuden juoksijoita. Se tämä väärän kartan ottaminen ja antaminen, niin se ei ole
kovinkaan harvinaista. Itse asiassa itse olen tehnyt saman mokan kerran Tiiumilassa aikoinaan, ja se ei todellakaan tunnu hyvältä. Ja tätä asiaa tässä varmasti puidaan tämän iltapäivän aikana vielä monenkin otteeseen. Dana Broskova vie Domnarvetsin viestiä. Joukkue on nyt 7. Ero Paimion Rastiin on vajaa 1,5 minuuttia. Ja tämä OK Pain Århus on tämän kilpailun väriläiskä, eli tämä tanskalaisjoukkue, ja heillä nyt sitten Ida Buba menossa ja ankkurina Maija Alm, todella huippuluokan menijöitä. Ja siellä tulee Tiisaren ja Lilian Forsgren. Joo, Majona meni siinä edellä ja Halden SK on kakkosjoukkue 10. Eli Simonella on nyt tällä hetkellä, jos ajatellaan, tämä tilanne pysyisi ennallaan, niin noin 3 minuutin takamatka. Mutta Uku Tiisarenin Lilian Forsgren on erittäin hyvä suunnistaja ja tämä ero voi jopa tästä kaventua. Tulee todella jännittävä viimeinen osuus. Göteborgin Majonan viestiä vie sveitsiläinen Judith Wider, maajoukkueen suunnistaja. Tiisarina siis juuri Forsgren ja Halden SK on kakkosjoukkueessa Ingun Friestad. Suomalaisista ajatellen totta kai tämä Pyrinnön moka on kova takaisku, mutta toisaalta niin tuntuu todella hyvältä, että Paimion Rasti ja SK Pohjantähti nyt paikkaavat ja pitävät suomalaisten lippua korkealla, ja heillä on molemmilla joukkueilla on niin kova loppu, että mahdollisuudet on myös jopa voittoon asti. Bekkelaakets 11. Tune Viigemyr nyt 3. ja ankkurina Heidi Östlund Baxtevold. Tuskin sieltä voittokamppailuun nousevat, mutta kovan luokan suunnistajia myös nämä olleet Norjan maajoukkueessa useaan otteeseen. UK Lineen 3. ja 2. joukkueen peräjälkeen ero kärkeen 4 minuuttia molemmilla. Luulen, että Leksand meni siellä aivan kärjen tuntumassa, koska Leksandia ei ole vielä näkynyt, ja mielestäni Leksandin juoksija oli siinä aivan SK Pohjantähden ja Paimion Rastin tuntumassa. Jostain syystä tämä leimaus ei ole tallentunut tietokoneelle, mutta epäilen, että Leksand on siellä kyllä kärjen mukana. Rahel Friedrich heillä viesti vienä todennäköisesti meni tosiaan ohi joukkueen numero 47. Sieltä 17. Södertel Nykvar Orientering. Jana Knapova viesti vienä. Tulling SK. Numero 75 on 16. Täältä tulee sitten joukkueen numero 3, eli IFK Lidingön Ines Brodman. Annika Gustafsson sitten ankkurina. Häntä ennen niin ikään tuossa. Myös sveitsiläissuunnistaja. Paljon näitä sveitsiläis-naissuunnistajia ruotsalaisjoukkueessa. MS Parma 19. 508 kärjestä. MS Parman viestiä vie Maija Sianoja. Ankkurina Anastasia Tikhonova. Paimion Rastin kakkosjoukkue 22. Ja siellä Paimion Rasti Katri Lindekvist on johdossa ja mennyt Saila Kinnin ohi, eli Katri juoksee erittäin hyvin ja ottaa ton kiven juuri nyt, jossa rastilippu sijaitsee, ja lähtee sitten seuraavalle rastille. Ja siellä on sitten Halden noin puolen minuutin tuntumalla. Ja Haldenillahan on ankkurina Anne Margaret Hausken, joka on MM-mitalisti. Et siitä tulee todella tiukka tästä ankkuriosuudesta. 3. osuus on käynnissä. Ja 3. osuuden mitta on siis reilut 7 kilometriä. Ankkuriosuus on sitten 8,5 kilometriä. Ja tässä kuvaruudussa näkyy nyt Domnarvets, joka on tässä vasemmalla Dom. Ja juoksee ehkä vähän huonosti, koska lähtee juoksemaan tätä rinnettä alas. Siinä on tämmöinen notko edessä ja pudottaa vähän vasemmalle. Tuossa tulee ainakin tuommoinen 10 sekunnin ajanhukka. Sen sijaan Tiisare juoksee erittäin hyvin. Tämä TIS on siellä noin minuutin Domnarvetsin perässä ja juoksee tuolla mäen päällä kalliolla, jossa on kovaa kalliota ja näkyväisyys on hyvä. Ja paikkapaikoin se on ihan yhtä nopeaa kuin esimerkiksi polulla juokseminen tuolla kalliolla. Kyllä, jopa nopeampaa, koska siellä on näitä juurakoita, joita on näillä poluilla aika paljon.
Ja näyttää siltä, että Tiissarenin matka jatkuu aika lailla samaan tahtiin kuin Katrilla tuolla kärjessä, joka tarkoittaisi käytännössä, jos vähän ennakoidaan, niin että Simonella on noin 3 minuutin takamatka, kun ankkuriosuus alkaa. Ja Paimio Rastin ankkurinahan on Inga Dampevä, erittäin kokenut suunnistaja, joka parhaimmillaan juoksee tarkasti, mutta vauhti ei varmasti aivan riitä, jos juostaa naista vastaan Simone Nikkiin verrattuna. Yli 40 joukkuetta on jo käynyt tuossa 2 kilometrin kohdalla, jossa siis Paimion Rasti ja SK Pohjantähti muodostavat tuon kärkikaksikon. Katri Lindekvist ja Marika Teini ovat siis joukkueiden suunnistajat tällä 3. osuudella. MS Parma 19. Ja siinä tulee todella iso ero tuolta seuraaviin suomalaisjoukkueisiin kärkikaksikon jälkeen. Ja hetken kuluttua varmasti saamme haastattelun liittyen tähän Tampereen Pyrinnön tilanteeseen. Joukkueen valitsijaa ilmeisesti tässä tavoitellaan ja ihan hetken kuluttua saamme tuntoja sitten varmasti aika pettyneitä ajatuksia on sieltä päin luvassa. Tampereen Pyrintö siis johti vielä toisen osuuden jälkeen, mutta joukkue on hylätty ensimmäisellä osuudella. Avaussuunnistaja Riina Kuuselolla oli väärä kartta. Oli väärän joukkueen eli Domnarvetsin kartta käsissä. Niin, ja sitten varmaan spekuloidaan, että mistä tämä virhe johtuu, että oliko se Riinan oma moka vai onko sitten järjestäjälle jotain osuutta tässä. Ja siellä Paimion Rasti, Tampereen Pyrintö, Katri Lindekvist ja Saila kiinni menevät tasatahtia. Ja Halden ehkä vähän lähestyy, siellä on maajoukkueen suunnista Mari Fasting. Ja Sailakin edelleenkään hän ei tiedä, että joukkue on hylätty. Ei tiedä sitä, ja Pohjantähden Marika Teini on myös erittäin hyvin mukana. Tämä kärki tiivistyy, siellä voi olla monta joukkuetta vaihdossa samaan aikaan. Kuuselo siis antoi Finkelle väärän, niin toki. Kuuselo on antanut Finkelle väärän kartan toiselle osuudelle. Eli siinä on Puomilla ja näin ollen tämä Karolina Höjskård kartahässäkkä ekalla osuudella ei liity tähän. Se ei liitykään tähän. Ei. No niin. Tämä tieto tuli nyt meille ja se on nimenomaan tuolla Puomilla tapahtunut mukaan, eli antanut väärän kartan. Riina on katsonut, numero 1 on meidän ja se onkin ollut Domnarvetsin kartta. Mikä on tilanne? Niin, nyt tänne studioon on saatu paikan päälle myös sitten vieraaksi Tampereen Pyrinnön valmentaja Jouni Mähönen. Mukavaa, kun pääsit tulemaan, vaikkakin nyt ikävissä merkeissä, eli Tampereen Pyrintö toisen osuuden jälkeen johto oli plakkarissa, mutta sen jälkeen tuli tieto, että joukkue on hylätty. Kerrotko, Jouni, mitä tiedät, kun itkun muriltakin suoraan tulet, että mistä on kyse, mitä tapahtui? No siinä meidän ensimmäisen osuuden juoksija Riina Kuuselo antoi kartan numero 1 Anni-Maija Finkelle ja meidän joukkueen numerohan oli 2, eli toisin sanoen Anni-Maija juoksi osuutensa väärällä kartalla hajontaparin, todennäköisesti ehkä sama rada jopa kuin Riina. Ja se on sitten sillä selvä, että tässä ei varmaan ole joukkueella sinänsä niin kuin mitään poikkipuolista sanaa sanottavana. No kyllähän tämä on ihan selvä juttu, että järjestäjät on määrännyt jokaiselle joukkueelle ja urheilijalle oman radan ja kartan ja se on numeroitu. Ja jos ottaa väärän kartan, niin se on automaattisesti silloin väärä rata juostuna ja se on hylsy. Oikealla kartalla juokseminen on osa tätä lajia ja siinä kohtaa pitää olla tarkkana, mutta tänään harmittavasti kävi niin, että tytöt vaihtoivat siinä vaihtotilanteessa väärän kartan. Nyt et ilmeisesti ole Riina Kuuselon kanssa kuitenkaan vielä jutellut, että tiedätkö sitä, että ottiko hän väärän kartan vai ohjattiinko hänet väärälle paikalle? No kyllä se toimii yleensä niin tämä kartanvaihtotilanne, että suunnistaja itse antaa sen kartan ja joukkuetoverille, jolloin siinä on niin 2 henkilöä, pystyy sen
tarkistamaan, että kartta on oikea. Tähän me on aina pyritty kyllä kiinnittää erityistä huomiota vaihtotilanteessa, mutta tänään kävi kyllä harmittavasti näin ja syitä on turha rupea spekuloimaan. Tytöt tulee siihen kovalla vauhdilla siihen tilanteeseen ja kiire on kuitenkin kova. Joka sekunti yritetään puristaa pois ja lähtötilanteessa taas vastaavasti niin maastoon pitää päästä nopeasti ja ottaa kärkeä kiinni. Se on ehkä semmoinen pieni keskittymisen herpaantuminen, mikä tapahtuu nyt tässä kohtaa. Okei, kiitokset Jouni tästä ja lähdehän lohduttelemaan tyttöjä. Kiitos. Niin, tilanne pitää jollain tavalla joukkueen kesken käsitellä. Tässä kuitenkin kilpailu etenee kovaa vauhtia. Kolmas osuus Paimion Rasti, Halden keulajoukkueet tämän kuvan mukaan. Ja Saila Kinnihän teki tuolla pienen virheen ja on jäänyt sitten lähes minuutin Katri Lindqvistin taakse. Todettu monta kertaa, että Sailahan ei tätä tilannetta tiedä, että joukkue on hylätty. Siellä tämä tanskalaisjoukkue on mukana ja Pohjan Tähti. Eli Pohjan Tähti ja Paimion Rasti ovat nyt ne joukkueet, joille pidetään peukkuja. Ja tänne odotellaan sitten 4 kilometrin kohdalla Suorastille keulajoukkueita. Siellä oli joku hässäkkä, oli Dormarvetsilla ekalla osuudella myös kartan kanssa, mutta se ei todellakaan liittynyt sitten tähän Pyrinnön hässäkkään. Ja kun totesin, että kenellä on vastuu järjestellä vaan juoksijalla, niin kyllä se on niin kuin Jouni Mähönen totesi, niin kyllä se on juoksijan vastuulla. Kun vaihtoon tullaan, niin se pitää se numero itse todeta ja katsoa. – 30 parhaan joukossa edellisellä väliaikapaikalla siis suomalaisjoukkueet Paimion Rasti ensimmäisenä, SK Pohjantähti toisena, 19 MS Parma, siellä 22 Paimion Rasti kakkosjoukkue, 25 oli Kalevan Rasti, 28 Rastikarhut ja Jämsän Retkiveikot oli 30. edellisellä väliaikapaikalla. Ja nyt odotellaan sitten, sieltä tulee. Numero 18, Katri Lindqvist, Paimion Rasti. Noin leimaa ja matka jatkuu. Halden SK seuraavana. Ari Fasting on juossut Katrin kiinni. Enää pari sekuntia tuo ero. Ari Fasting on näitä Norjan maajoukkueryhmän suunnistaja ja ankkurina heillä siis Ann-Margret Hausken Nordberg. Nykyään nimi vaan tuntuu pitenevän. Ja siinä tulee muuten tämä Leksandin joukkue, joka on puuttunut. Joo, Leksan Suko on mukana kyllä. Kolmantena on ja Van Orhus 30. Ero kärkeen on tuo puolisen minuuttia. SK Pohjantähti 5. Mukana hyvin leikissä. Kovien joukkueiden mukana siinä. Ne Kinnikin leimasi. Mutta väliaikaa ei hänelle siis tästä enää tule. Ja nyt odotellaan yhtä mielenkiintoista juoksia, eli tämä UK Tissaren Lilian Forsgren, koska se jo ennakoi sitten tätä Simone Niglin. Oli siellä niissä GPS-kuvissa kyllä ainakin yhden rastivälin ylikin, puolitoista suunnilleen perässä. 2 ja 2,5 minuuttia ehkä on sellainen haarukka, mihin häntä voisi odotella. Sieltä tulee Maria Magnusson, Sevedalen ja Domravets tulee myös. Joo, siniasuinen numero 1. Dana Broskova, tsekkisuunnistaja siinä. Maailmanmestari. Tuossa juuri. Trafikkia on ja siinä se hyvin siitä ujuttautui välistä. 7 joukkuetta. Eikä tässä ole, kukaan ei ole vielä päässyt karkumatkalle tässä viestissä. Sieltä odotellaan sitten seuraavaa. Sieltä tulee Linné. Uko Linné. 1.52 kärjestä. Joukkue numero 35. Ja yli 2 minuuttia jo kulunut. Pitäisi Tissaren ilmestyä kuviin, jotta Simonella olisi mahdollisuuksia ankkuriosuudella. UK Linnén kolmatta osuutta vie siis Inga Kaslauskait ja ankkurina Annika Bielsta. Kova tekijä kyllä sielläkin ankkurina. Viime vuoden pitkän matkan maailmanmestari.
Annika Bilstam. Paimion Rasti, Halden SK, Leksands UK, Panorhus, SK Pohjantähti, Domnarvet, Sevedalens ja UK Linne ovat ne joukkueet, jotka ovat tässä jo käyneet väliaikapaikalla noin 4 kilometrin kohdalla 3. osuudella. Reilut 3 kilometriä tästä vielä matkaa jäljellä. Bekkelagets, Vigemyr. Leimasi siinä. Mikä tää oli? 3-2 on. Missä on joukkue numero 13? Sitä tässä odotellaan tietysti. Saahan sieltä muitakin välissä toki tulla. Tiissaren oli 9. Göteborg Majonna oli vielä siinä edellisellä väliaikapaikalla, mutta Bekkelagets on tullut takaa ohi. Kyllä, eroa on tullut selkeästi lisää, eli Lilian Forsgren on tehnyt virheitä. Tiissaren oli sen 2.50 kärjestä siellä edellisellä väliaikapaikalla. Eikä Simonekaan ihmeitä pysty tekemään. Ankkuriosuudella on sen verran kovia menijöitä, että Tiissaren mahdollisuudet nyt voitto. Sieltä tulee Lilian Forsgren nyt tälle rastille. Ja numero 13. Virhettä on tullut ehkä noin minuutin luokka. Kohta 4 minuuttia. Ja Halden SK on kakkosjoukkue 3.47 kärjestä. Ja Ingu Fristad vie norjalaisjoukkueen. Viesti on muuten paras kakkosjoukkue Halden SK. Halden SK taistelee tämän viestin voitosta. Joukkuehan voitti Tiumiilan tänä vuonna. Ja nyt tavoittelee sitä harvinaista ja varsin makeaa tuplaa näistä suurviesteistä. Ja Paimion Rastin ankkurista Inga Dammesta voidaan todeta, että juoksee Latvian maajoukkueessa ja on jo 35-vuotias ikänainen, mutta on parantunut tai kehittynyt iän myötä ja on tällä hetkellä ehkä maailmassa, niin jos laitetaan naisia jonoon, niin tuossa 20 paikkeilla. Ja tässä viesti etenee, on syytä ottaa selvää, minkälainen on tämä leimausjärjestelmä tai käytettävät leimausjärjestelmät, mitä nykyaikana suunnistuksessa käytetään. Suunnistuksessa on 2 kilpailevaa leimausjärjestelmää, Suomessa käytössä on yleisempi EMIT. Kilpailijan käyttämää leimauskorttia kuljetaan yleensä sormeen kiinnitettynä. Leimaustapahtumassa kilpailija vie korttinsa rastilla olevaan leimauslaitteeseen. Laite siirtää tiedon sähköisesti suunnistajan leimauskorttiin. Leimauksesta jää muistikorttiin tieto ajankohdasta sekä leimatun rastin yksilöllinen tunnuskoodi. Elektroninen leimausjärjestelmä mahdollistaa nopean rastityöskentelyn. Osa kilpailuissa käytettävistä rastileimasimista on online-leimasimia. Online-leimasimien tieto välittyy tulospalvelujärjestelmään, näin kilpailun seuraaminen helpottuu väliaikapisteiden ansiosta. Kilpailun jälkeen kortti luetaan ja tarkastetaan urheilijan suoritus. Mikäli sähköinen järjestelmä on pettänyt, on EMITin kilpailukortin alapuolella pahvinen lappu, johon jää jälki, kun leimauskortti on viety rastileimasimeen oikeaoppisesti. Johanna Silvennoinen tuli juuri avausosuudelta tähän vaihtoon. Ihan outo metsä on teidän joukkueenne nimi. Mitä se kertoo? No se kertoo, että joka vuosi on sitä aina oma seikkailunsa, että ei tiedä koskaan mihin joutuu. Ja sitten, että ei nyt ehkä kauhean vakavasti sitten oteta, vaan tultiin pitämään hauskaa.
Minkälainen porukka te olette? No, on yksi entinen työkaveri ja sitten hänen serkku ja sitten hänen kaverinsa, että vähän niin kuin kaverin kavereita. Hyvä porukka. Ja joukkueen tavoitteet? Joukkueen tavoitteet on, että kaikilla olisi hyvä mieli. Niin me tässä kuin maalissakin. Se on tärkeintä. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa takaisin studioonkin piipattamaan. Tänne on tullut lisää miesvieraita, eli Juhani Sihvonen, Kaukametsäläisten uusi puheenjohtaja. Eli korkeassa roolissa Jukolan viestiin liittyen, joten ensin Juhani, mitkä sinun kommentit tästä Tampereen Pyrinnön karttasotkusta? Harmittava tapaus, mutta säännöt on selkeät, että siinä kilpailija on vastuussa kartan ottamisesta ja myös sitten vastaanottamisesta siellä puomin toisella puolella. Vähän tässä spekuloimme myös sitä, että missä vaiheessa Saila Kinni maasto on sitten kolmannella osuudella, kun on, niin saa tiedon. Miten sinun mielestäsi tässä nyt toimitaan, missä vaiheessa Saila Kinni otetaan pois? No meillä on selkeät ohjeet siitä, että valvoja tai ratamestari yrittää saada Kinnin kiinni sieltä ja ottaa ennen vaihtoon tuloa pois, ettei aiheuta hämminkiä sitten tässä vaihtoalueella. Ja harmitus on varmaan suuri, kun hänen pitää sitten pysähtyä ja todeta, että on hylkäys tullut. Se on varmasti kyllä näin. Tämä ei ole silti mitenkään ainutkertaista. Että ei. Tähän tapahtui Joensuussa tai Liperissä ainakin silloin 2000 vuonna. Puhutaan sitten vähän kaukametsäläisistä. Olet uusi puheenjohtaja. Onnittelut siitä pestistä. Kiitos. Mutta kerro nyt, että mitä se tarkoittaa? Mitä kaukametsäläiset tekee ja mitä se on? Kaukametsäläiset on yhden asian liike ja sen tehtävänä on huolehtia siitä, että Jukolan viesti järjestetään joka vuosi laadukkaasti eri puolilla Suomea. Ja meitä on 77 jäsentä, johon niin kutsutaan jäseneksi, ja jäsenyys on elinikäinen. Eli kaukametsästä on hyvin keskiältään ikäporukkaa. Mutta pystyvät kuitenkin ajan hengessä sitten muuttamaan tapahtumaakin, koska tapahtuma on laajentunut ja ottanut paljon muun muassa harrastajasuunnistajatkin huomioon. Kyllä, kaukametsäläisissä on hyvin paljon tämmöisiä Jukolan järjestäjä ja kilpailija, veteraaneja, ja se on heille niin kuin sydämen asia, että Jukola voi hyvin ja myös iäkäs ihminen voi kehittää Jukola-viestejä hyvin siinä, missä nuorikin. Edellinen puheenjohtaja Reimo Uljas oli pitkän tovin puheenjohtajana. Minkälaisen perinnön hän sinulle jätti? Hän jätti aika hyvän perinnön, sanotaan näin, että tämä, jos puhutaan termillä, niin lapsi voi hyvin ja nyt tämä kasvukin on, sanotaan, että ollaan todella mittaluokan suuressa tapahtumassa, niin tulevaisuus tuo haasteita, tekniikka on se, mikä kehittyy joka vuosi ja tietysti kilpailukeskusten ehdoilla joudutaan tätä Jukola-viestiä järjestämään, että siinä on työtä löytää hyviä järjestäjiä, tosi niitä on tulossa. Kiitos. Juhanille jäädään jännäämään. Me tulemme Venlojen viestissä 3. kuvausrastille. Kiitos. Aivan oikein, kyllä Niina tiesi. 3. osuudella odotellaan sinne 5,5 kilometrin paikkeille kärkijoukkueita aivan hetken kuluttua. Paikkahan on tuttu jo ykkös-kakkososuudelta tuolta metsän reunasta. Pellolle siinä sitten taittavat ja sinne on tuo polku on entistä vain vahvempi koko ajan, kun siellä on suunnistajia ollut jo aikaisemmilla osuuksilla. Kyllähän tämä viesti vähän nopeutuu näiden polkujen ansiosta ja sieltä tulee kyllä Halden ensimmäisenä. Eli Mari Fasting on nostanut Haldenin kärkeen ja ankkurina Hausken jo odottelee siellä ja siinä meni hienosti Lindekvist. Eli nämä kaksi joukkuetta todennäköisesti lähtevät yhtä aikaa ankkuriosuudelle. Olivat jo edellisellä väliaikapaikalla yhdessä ja näin Fasting ja Lindekvist Haldenesko ja Paimion Rasti kimpassa. Ja Orhus mainiosti 24 sekuntia kärjestä. Vain 24 sekuntia tälle mainiolla tanskalaisjoukkueella. Iida Buupa vie viestiä ja Maija Alm, todella hyvä ankkuri siellä. Eli tämä tanskalaisjoukkue todella tulee mukaan tähän voittotaisteluun ja se on jotain uutta Venlojen viestissä. Buuba, joka on siellä taipaleella juuri nyt, niin on sellainen suunnistaja, joka nuorten sarjoissa on saanut menestystä yllin kyllin. Nuoresta suunnistajasta on kyse, ei tosin enää taida olla tänä vuonna nuorten sarjalainen. Ei, nämä on jo sitten niin kuin nuoria aikuisia, mutta nämä on tällaisen projektin tuloksia, voisi sanoa. Tanskassa on ollut tämmöinen junioriprojekti vuosikaudet ja se on tuottanut hienoa tulosta. Nämä on ihan MM-tason suunnistajia ja mahdollisia mitalisteja kesän MM-kisoissa Sveitsissä.
Ja useaan otteeseen siis ovat tanskalaiset siihen jo 10 parhaan joukkoon nousseetkin. SK Pohjantähti. Hyvin on mukana SK Pohjantähti. Marika Teini. Ja Haajanen siis ankkurina, heillä 1.26 ero kärkeen. Teini on nyt harjoitellut aika paljon sprinttiä varten, siinä menee kiinni ja eiköhän kohta ikään kuin hänet sitten liputetaan ulos tuolta. Luulen, että Saila ties jo sen, niin vähän vaikuttaa siltä. Domnarvets 1.51 kärjestä, viime vuoden voittaja. Dana Broskova siinä singahti todella nopeasti eteenpäin. Ja nyt odotellaan Leksandia, koska Leksandilla on ankkurina Helena Jansson, yksi maailman parhaista naissuunnistajista. Ja mielenkiintoista nähdä nyt sitten, milloin Helena pääsee matka. Siinä meni Maria Magnusson Sevedalens. Ja Leksandin numero on siis 47. Olisi tietysti mahdollista, että on siitä jo mennyt ohi. Mutta siinä meni. 47. 2.29. Todella mielenkiintoinen ankkuriosuus kohta edessä. Helena Jansson saa hyvän takaajoaseman. Mutta siinä välissä tosiaan siinä on kovia, kun keulilla, tai ainakin ihan kärjen tuntumassa tulee lähtemään Ann-Margret Hausten-Nordberg matkaan. Ja Bekkelaagets 8. Bekkelagetsillakin Baxtevold on oiva ankkuri. Mutta ehkä nyt on tässä vertailussa kovempia mukana kuitenkin. Mutta 10 parhaan joukossa Bekkelaagets oslolaisseura. Halden Esko ja Paimion Rasti kärkikaksikko. Van Orhus 24 sekuntia, SK Pohjantähti 1.26, Domnarvet 1.51, Sevedalens 2.08 ja siinä ruudussa näkyvät Leksands, Bekkelaagets ja UK Linné. Ja UK Linén ankkurina Annika Pilstam, viime vuoden pitkän matkan maailmanmestari, eli kyllä tulee huikea ankkuriosuus ja jos vähän ennakoidaan sitä, niin uskon, että tunnelma siellä tiivistyy. Halden ja Paimion Rasti ja Van Orhus kolmikko kasassa. Ja tässä ei ole hajontaa, vaan kaikki juoksevat nyt sitten samoille rasteille ja siinä varmasti vähän katsellaan sitten sitä selkää myöskin ja saadaan apuja etenemiseen. Tosin nämä suunnistajat eivät sitä tiedä, että tässä ei ole hajontaa, joten se oma suunnistus pitää kuitenkin mukana. Mutta todennäköisesti nämä 3 joukkuetta niin lähtee ankkuriosuudelle yhtä aikaa. Sitten on runsaan minuutin ero. Tulee SK Pohjantähti ja Domnarvets, Sevedalens ja Bekkelaget. Ja osuusaikoja katsottaessa Merja Rantanen, hän oli Jämsän retkiveikoista avausosuuden nopein. Ja toisen osuuden nopein on ollut SK Pohjantähden Heini Venman ja Leksands UK:n Petra Baljev. Ja Roni König-Salmi jäi vain sekunnin näistä. Näin osuusaikoja vertailtaessa. Ja nyt on sitten Katri Lindekvist ottanut ohjat käsiin, kun katsotaan tätä karttakuvaa. Ja siellä tällaista latupohjaa mäen päällä mennään kovaa vauhtia ja lähestytään meidän televisiorastiin, joka on tuolla pellolla. Eli todennäköisesti Katri tulee sinne tuota pikaa ensimmäisenä ja sitten Halden ja tämä tanskalaisjoukkue OK Van Orhus. Katri Lindekvist on sen tyyppinen suunnistaja, että häneltä tarvittaessa irtoaa kiri kyllä. Kyllä, ja Katri on nimenomaan loistava viesti suunnistaja. On useita kertoja ollut maajoukkueessa näissä arvokisoissakin mukana. Halden Esko ja Paimion Rasti lähestulkoon yhdessä. Van Orhus 9 sekuntia perässä. Siinä menee tuo kolmikko. Ja joku näistä joukkueista tulee kärkipaikalla 3. osuudelta. Ja sitten on tulossa iso nippu niitä kovia ruotsalaisseuroja vähitellen tänne väliaikarastille. Ja pian odotellaan sitten
SK Pohjantähteä ja siellä sitten ero on ehkä vähän kasvanut. Se on 1,5 minuutin luokkaa, kun katsoo tätä häntää, joka on tasan minuutin. No Teini ei nyt tahdo pysyä siinä samassa vauhdissa kuin kärkikolmikko menee nyt karkuun vimmatusti. Kyllä, ja siinä on pientä reitinvalintaa. Halden kiersi tuolta vasemmalta ja nyt sitten nousee mäkeen samoille poluille, missä on sitten Katri Lindekvist. Siinä on melko jyrkkä ylämäki tuossa kohdassa. Kyllä, ja sitten on toiseksi viimeinen rasti, niin se on tuolla mäen päällä takana pieni notko vihreässä, joka tarkoittaa sitä, että siellä näkyväisyys on todella huono, jolloin pitää olla tosi tarkkana, että se lippu löytyy suoraan. Tämä ero on kasvanut. Siinä on tullut pientä virhettä on tullut Marika Teinille nyt tähän vaiheeseen ja se ei tietenkään tiedä hyvää sitten tuon ankkuriosuudelle. Sieltä tulee Domnarvets. Kyllä, Broskova nostanut Domnarvetsin 4. ja SK Pohjantähti ihan siinä perässä vain sekunnin perässä painelle Teini. Broskova 1.45, Teini 1.46 kärjestä. Sieltä tuli Saila myöskin sitten leimaamaan. Halden Esko, Paimio Rasti, UK Panno, Orhus, kärkikolmikko, Domnarvets ja Pohjantähti on 1.45 kärjestä. Silloin muuten Liberissä niin olin Jukolan Viestin valvojana ja silloin otettiin Haldenin ankkuri pois aivan viimeisillä kilometreillä, koska oli saanut aivan vastaavalla tavalla väärän kartan ja se tiedettiin ja jotta ei sitten vaikuta siihen voittotaisteluun, niin liputettiin pois radalta. Se on katkera paikka kyllä urheilijalle ja varmaan ensimmäinen sellainen reaktio on se, että tämä ei voi olla totta. Että en lopeta, ei tämä voi olla totta. Ja nyt Halden on kärjessä. Halden Esko, Mari Fasting tulee ja Katri Lindekvist on tulossa taaempaa. Siinä OK Pan Orhusin Ida Bubach on toisena. Ja Lindekvist näin ollen tulossa sitten 3. Halden Esko, UK Pan Orhus ja Paimio Rasti kärkikolmikko. Ja nämä on nyt tärkeitä nämä viimeiset 100 metrit ja nämä sekunnit, koska nyt Anne-Mark Hausken pääsee pienellä kaulalla. Olisi tärkeää, että Inga Bamme nyt pääsisi tähän porukkaan mukaan. Näin leimaa viimeisen kerran siinä Mari Fasting. Viemarilla 1,5 minuuttia tästä kärkikolmikosta on sitten seuraaviin joukkueisiin. Ja missä on Katri sitten? Tulee nyt numero 18 siinä, vihreäpunainen asu, noin leimaa Paimio Rasti. 16 sekuntia kärjestä. Kärjessä on siis Halden Esko. 3 joukkuetta on leimannut tässä jo. Ja siitä lähti Halden matkaan. Sitten lähti Orhus ja Paimio Rasti. 16 sekuntia. Ei pystynyt tuossa vastaamaan sitten lopussa Lindekvist ihan Fastingin ja Bubahin vauhtiin. Ja nyt siinä odottaa Leena Eliasson viime vuoden voittaja-ankkuri. Juuri menee kuvaruudun ulkopuolelle ja Sofia Haajanen siinä vieressä. Numero 16 on Haajanen. Niin, mitä kommentteja Reetalla tähän? Rasti on jossut kyllä tosi hyvin nyt koko kisan, että Inga Damme varmaan tekee semmoisen vakaan hyvän suorituksen ja mä ehkä kommentoin jopa, että voi tulla tiukka suomalainen voitto tänään. Vai mitä mieltä siellä ollaan? No joo, totta kai sitä toivotaan ja eikä Sofia Haajanen, joka pääsee kohta matkaan, niin on ulkona näistä voittotaistelusta ja sitten sieltä tulee takaa Leksandi ja Helena Jansson, joka voisi sitten kolata tämän porukan kasaan ja sitten saataisiin todella jännittävä loppunäytelmä. Mutta tässä juuri Broskova on kuitenkin Venmanin edellä, eli Domnarvets tulee vaihtamaan hieman ennen SK Pohjantähteä. Domnarvetsilla siis Eliasson ja Pohjantähdellä Haajanen ankkuriosuudella. Halden johtaa, Pan Orhus toisena, Paimio Rasti 3., 4. Domnarvets,
5. SK Pohjantähti. Ja Tampereen Pyrinnön Innikin tänne kyllä juoksee. Ja nyt hän kyllä varmasti tietää tuon tilanteen, mikä on. Ero on tullut vähän lisää tähän aivan kärkeen sekä Pohjantähdellä että Jormarantsilla. Ja sieltä on tullut todella kova loppu. Ja kun Haldenilla keulajoukkueella on tosiaan Hausken Nordberg se ankkuri, niin kyllä kova homma on muilla tässä. Mutta mitä vain tässä periaatteessa voi vielä tapahtua. Sevedalens. Leena Eliasson on sellainen ankkuri, joka voi parhaimmillaan tehdä mitä tahansa, mutta samalla molempiin suuntiin, eli on pummannut silloin tällöin todella rajusti, mutta parhaimmillaan niin voi jopa juosta käden kiinni. Ja nyt on jännittävää nähdä sitten Leksandin ero 3:09. Eli Helena Jansson lähtee nyt sitten tässä porukassa matkaan ja edelleen mä luulen, että siinä Helena Jansson, tämä naurava, aina hymyilevä maailmanmestari ja uskon, että Helena Jansson tulee juoksemaan kärkeä kiinni ja voi olla, että saadaan todella kova letka Lähti muuten suorastaan naureskelle, oikein tuuletteli, että jes, että tällaisella erolla pääsee 3:09, oli siitä ihan selvästi tyytyväinen. Kyllä, ja Helenahan ei ole juossut näissä huippujoukkuissa aikaisemmin ja tämä on niin kuin ensimmäinen kerta, kun hän on todella tiukassa paikassa suurviestissä. Marie Fasting Halden, hur gick din etapp? Det var ganska bra. Ja, det var bra, men det var også vanskelig til tider. Det var ingen lett løype utenom snitslingen da. Så det var konsentrasjon hele veien, og jeg har noen sleiver jeg også, så det er mulig å løpe enda fortere. Har du hört att Tampereen Pyrintö är ut från tävlingen? Jeg hørte det akkurat nå, så det er jo trist at det skal skje på den måten, men sånn er det. Man må liksom levere riktig kart, så da er en del av gamet. Ni vann 10 mila. Ska ni vara också första här i målet? Jeg tror at det her blir enda vanskeligere å dra i land da. Hausken er utrolig gira og veldig klar for å kjempe hardt, men det er veldig mange bra lag veldig nære oss nå. Det var litt mer avstand på Tio, og vi skal kjempe til slutt, men det blir litt tøffere kamp nå, det gjør det helt klart. Tack så mycket. Halden SK:n Marie Fasting siinä totesi, että osuus meni hyvin, mutta vaikea oli ja sitä hän oikeastaan painotti pariin otteeseenkin. Kuuli myöskin sen, että Tampereen Pyrintö on hylätty ja ankkuriosuutta sen verran siinä kommentoi, että vaikea tulee olemaan, vaikkakin Hausken on hyvässä vedossa. Ja nyt muuten vaihtoa lähestyy Tiissaren ja Simone Nigli pääsee taka-ajoon. Alle 6 minuuttia on se ero, mutta kyllä siellä on niin kovia naisia edessä, että en ihan usko, että Simone voittoon juoksee, mutta toki tulee nostamaan Tiissaren sijoitusta varmasti. Göteborgin Majonna Vider leimasi siinä ennen UK Tiissarenin Lilian Forsgrenia, eli hetken kuluttua Majonan Liina Strand ja sen jälkeen UK Tiissarenin erinomainen ankkuri Simone Nigli pääsevät matkaan. No, on siellä kovia suunnista ja sitten kun Asikkala Raikkaallakin on Minna Kauppi ankkurina, mutta Raikas on sen verran kaukana nyt viestissä, että oli toisen osuuden jälkeen siellä 41. Mutta Tiissarenin ero kärkeen 5.38. Siihen ei ihan pieni hotkaisu riitä Niglillä. Katri Lindekvist, Paimion Rasti. Hieno juoksu kolmantena vaihtoon, 16 sekuntia Haldenin ero. Minkälaiselta meno tuntui tänään? No aluksi oikein nautin sieltä hyvältä ja lopuksi tummui. Et sitten joutui taistelemaan ihan tosissaan, että jakso lukea karttaa riittävästi. Mutta olen tyytyväinen kyllä. Viime vuonna olitte 18, joten tällä hetkellä näyttää, että huikea parannus tulisi tuohon sijoitukseen. Mitä luulet? Kyllä ilman muuta, että voitosta taistellaan. Mitä tuo vaatii ankkurilta Inga Dampelta, jotta tuo voitto tulisi?
ihan perussuoritukset. Ei varmasti mitään ihmeellistä tarvitse tehdä, että jos ei virheitä tee, niin varmasti taistelee voitosta. Jäädään jännittämään, kiitos. Kovin oli luottavainen Katrin Lindqvist ankkuriin Inga Dambeen. Inga Dampehan on erittäin taitava suunnistaja. Nyt on kysymys siitä, että mihin vauhti riittää, mutta mä uskon, että Inga juoksee virheettömästi ja Paimion rasti tulee olemaan korkealla tänään, mutta riittääkö se voittoon, niin jää nähtäväksi. Ja tässä nimiä, ketä vastaan siellä mennään, eli Hausken ja Almia, Eliasson ja Haajasta, Ekrol ja Östvild, Jansson, Wilstam, Strand, Nigli ja kumppanit. Se on aivan maailmanluokan listaa ja todellakin niin mä uskon, että Helena Jansson tulee juoksemaan kärkeä kiinni, myöskin Simone tuolta takaa ja se tulee tiivistämään tätä kilpailua loppua kohden. Ja suomalaisjoukkueet siis vaihdossa Paimion rasti 3., ASK Pohjantähti 5., Rastikarhut 14, Mira Kaskinen Rastikarhujen ankkurina 7.38 kärjestä, Kalevan rasti 8, Amelie Chatang ranskalaissuunnistaja heillä ankkurina. Ja Haldén SK on avausosuuden suunnistaja Vendula Klehova haastattelussa. Sista etappens löpare ut. Ja, jag är nervös. Det är spänt. Väldigt spänt. Det är det som är skoj med orientering. Har det gått enligt planerna så här långt? Ja, när vi är på toppen, eller med i toppen, så det är det som planlagt. Ja, det är det. Du som nu har löpt redan din etapp, så var kommer det att avgöras på den här sista, tror du? Orientering, absolut. Det är väldigt svårt i skogen och det blir bommer eller icke bommer som avgörande. Hur mycket är du spänd för den sista etappen, hur det kommer att gå? Litar du på er ankare? Ja, det må vi göra, absolut. Och Anna-Margrethe är väldigt god löpare som i tuff terräng och sånt. Ingenting är säkert, absolut, men vi har tro på. Ja. Men nu är du ganska ensam här ännu, det är ju redan sista etappen. När ska ni samlas hela högen? Ja, snart. Vi ska samlas efter vi hämtar Mariusson vid broa och så ska vi hålla upp tummarna så att då blir det. Väntar vi på Anna-Margrethe. När vågar ni dra lättnadens suck? Vad sa du? När vågar ni dra lättnadens suck att det blir seger? Aldrig för de stämplar i mål. Haldén SK:n Vendula Klehova siinä haastattelussa totesi, että mikään ei ole sitten varmaa ennen kuin ihan sitä viimeinen leimauskin on suoritettu. Ja Hauskeniin toki luottaa, mutta mikään ei tosiaan ole sitä ennen varmaa. Ja tämä oli vähän niin kuin suunniteltu kuvio Haldénilta. Ja sen verran Vendula siinä arvioi tätä ankkuriosuutta, että kummit ja kautta puhdas suoritus, varma suoritus, ne ratkaisivat tämän, miten tässä ankkuriosuudella menee ja miten käy. Ja kohta joukkue varmaan kokoontuu tuohon seuraamaan kilpailua yhdessä ja peukut ovat pystyssä ihan varmasti koko porukalla siellä. Ja kärjessä on Panorhus. Haldén aivan siinä tässä näin Hausken numero 12, 4 sekuntia vain perässä. Missä on Dambe sitten numero 18, Paimion rastin suunnistaja, sinne odotellaan. Van Orhusin Alm ja Haldénin Oscar Nordberg ovat siinä siis jo käyneet. 16 sekuntia oli ero vaihdossa. Sieltä tulee Dambe numero 18. 29 sekuntia kärjestä. Joten siinä on tuo, miten tulevat sitten Domnarvets, SK Pohjantähti, Sävedalen, Spekelagets, Leksand, Linné, Majorna ja Tiissaren. Todella mielenkiintoista nähdä jo tässä vaiheessa, että kuinka tilanne kehittyy Helena Janssonin Simone Niglin suhteen. Tässä näkyy tätä hajontaa, että näillä juoksijoillahan on vain se oma rasti kartalla ja tässä nyt näytetään nämä kaikki eri vaihtoehdot ja siellä Inga Dambe on vähän ajautunut sivuun. Muuten näyttää, että tämä takajoryhmä niin juoksee virheettömästi ja siinä Leksandin
ja Pohjantähti mukana tuossa Domnarvetsin kanssa suunnilleen samassa vauhdissa. Domnarvets käy hakemassa tämän. Ja kyllä se on niin, että Helena Jansson ottaa nyt tämän porukan kiinni jo melkein tälle Lammelle ja sen jälkeen alkaa sitten takaa jo. Erohan oli vaihdossa 3.08 ja todella mielenkiintoista nähdä mikä on ero sitten. Ja tämä TIS tänne täällä kuvan vasemmalla puolella ykkösrastia kohti juoksee Simone Nikli. Vaikea arvioida tilannetta vielä, mutta kohta se nähdään kun tullaan tälle Lammen rannalle. Asikkala Raikas vaihdossa 34. Minna Kauppi lähtee 12.15 kärjen perään matkaa ja tuossa tilanne siis vaihdossa. Ja todellakin niitä 3.08 Leksandin ero, niin se on yksi ratkaisujuttu nyt, että miten tämä Helenan homma lähtee käyntiin ja alkaako lähestymään sitten kärkiä vai onko niin, että Almi ja Hausken pystyy pitämään todella huippuvauhtia ja takaa jo ei onnistu. 3 joukkuetta käynyt ja täältä tulee sitten lisää. SK Pohjantähti hienosti 4. kisassa. Sofia Haajanen 2.27 kärjestä. Van Orhus, Halden ja Paimio Rasti. Kärkikolmikko mahtuu vajaan puolen minuutin sisään. Vieläpä niin, että tanskalaisseura ja norjalaisseura 4 sekunnin sisään ja Paimio Rastisen 29 perässä. Alm, Hausken ja Dambe ja Haajanen ovat käyneet siis tuolla väliaikarastilla. Lammenrannassa Leena sieltä Eliasson. tulee. Eliasson numero 1, Domnarvets. Viime vuonna voitti 2.52 kärjestä. Ja Sofia Haajanen on juossut aivan kärjen tahtia, eli lähes sekunnilleen sama vauhtia kuin Alm ja Hausken. Ja täältä sitten Sevedalens ja Leksand. Sevedalen on pysynyt tuossa Leksandin vauhdissa. Joo, ja ero on täsmälleen sama, eli nyt Hausken, Alm ja sitten Helena Jansson, Sofia Haajanen juoksevat aivan tasatahtia. Ja pian nähdään sitten, mikä on Simonen vauhti. Vaihdossa ero oli 5.37. Bekkelagets 8. 3.33. Ja jos olisi sadasosat käytössä, niin arvioisin, että sekin olisi 33. Saataisiin siihen hakuliset tuo. Tässä on siis toisen ja 3. osuuden suunnistajia myös kuvissa koko ajan. Siinä tullaan sen verran kovaa, että Annika Bilstam, UK Linne 9. 4 minuuttia kärjestä. Ja tässä sitten kärkikolmikko, Orhus, Halden ja Paimio yhdessä. Käytännössä yhdessä ja tässä mennään nyt sitten yhtä matkaa. Voidaan sen verran nyt paljastaa sitten tätä ankkuriosuutta jo, että tässä juostaan aina rastille 11, nyt mennään rastille 4, niin yhtä matkaa, eli ei ole hajontaa. Mutta nämä suunnistajat eivät sitä tiedä, mutta tietysti nämä on sen tason suunnistajia, että varmaan vähän tarkkailevat toisiaan ja uskon, että tämä porukka pysyy hyvin kasassa ainakin tuonne rastille 11. Dambe on siinä hieman perässä. Joo, mutta näyttää siltä, että Dambe on saanut itse asiassa vähän kiinni, että kyllä ne on siellä yhdessä. Hausken näyttää tekevän töitä ja sitten Alm ja Dambe. Tähän sopii Dambelle erittäin hyvin tämä maastotyyppi. Tämähän on tämmöistä paimiolaista avokallio. Tuossa oli muuten vähän eri rastinotto tanskalaisella. Ja tässä nähdään nyt Dom, joka on Domnarvets, ja Leena Eliasson on nyt taas vähän seikkailutuulella, eli juoksee tuolla kuvan ylälaidassa vasemmalla. Todennäköisesti on samaistanut väärin tämän kallioalueen, eli tämä Pohjantähti, joka juoksee tässä hyvin ja suoraan, niin Leena lukee, että olisi samalla kalliolla, vaikka onkin 200 metriä pohjoisemmassa. Ja sieltä Sofia laskeutuu tuonne alas ja siitä sitten on taas kavuttava tuonne 4. rastille. Ja taitaa olla näin, että Eliasson on tosiaan suunnistajana semmoinen riskinottaja. Joo, kova vauhti ja välillä menee vähän liiankin kovaa. Ja tässä nyt sitten Sofia Haajanen sukeltaa tuonne notkoon ja siellä on todella peitteistä. Nyt alkaa sitten häämöttää tämä kallio ja todella tarkka piste tuolla, tuommoinen pieni jyrkänne.
Sevedalens ja Leksand tulevat siinä sitten taaempana. Eli koko ajan Sevedalen pysyy Leksandin kanssa yhdessä tässä kisassa. Siellä on Silje Ekrol Jaaren myöskin edustanut Norjaa ihan maajoukkuetasolla, on Janssonin kanssa siinä yhdessä. Ja Reetta näkee myös tämän kuvan, mitä huomioita. Onko he näköetäisyydellä toisia, mutta ilmeisesti he oli tuossa rastilla näköetäisyydellä, että Halden vaan valikoitu aika varman tuolta oikealta, että nyt hän voi juosta ja taimikorajaa ja eikä tarvitse oikein niin tarkkaan lukea sitä, että voi lukea jo etukäteen rastipisteottoa. Ja tulee tuohon sillalle ihan pikaa ja taas on sitten ylämäki edessä. Joo, ja sitä kautta aika selkeä ottaa, kun siinä on se jyrkänne ja sitten pari mäkeä ja vähän kiveä peilata, että aika hyvä valinta. Joo, ja Hauskenilla on tommonen 10-15 sekunnin kaula nyt ja se on siinä, että näkeekö enää Dampe ja Alm Hauskenin selkää. Ja Sofia Haajanen, SK Pohjantähti on 4. Sitten tulevat ruotsalaiset siinä isolla rintamalla. Ja tämä Dom, niin siihen voisi kirjoittaa bomma, eli Leena Eliasson on tehnyt virheen. Ja tuossa tosiaan Domnarvets hävisi varsin paljon. Viime vuoden Jukola voittaja siis. Kyllä, ja nyt Leksand on leimannut myös rastilla 4, lähestyy sitten Sofia Haajasta, että sinne ero ei ole enää kuin 20 sekuntia. Eli Helena Jansson lähestyy tätä kärkeä. Ja nyt näistä kärkijoukkueista juuri, niin siellä ei ole Jukola voittoja muuta kuin Haldenilla, siis 3 kärjessä Haldenilla on 3 Venlojen voittoa aiemmin, mutta Paimion Rastilla ei ole yhtään, eikä Lioin Pan Orhusillakaan, eikä 4. olevalla SK Pohjantähdelläkään ole yhtään Venlojen voittoa aiemmilta vuosilta. Ja tässä nyt Sofialla pikkasen, jos nyt oikein tarkkoja ollaan, niin vähän toi suunta meni tuonne vasemmalle. Että nämä on sellaisia välejä, että aika lähellä tuota punaista viivaa kannattaisi pysyä, että ei ole mitään sen kummempaa reitin valintaa. Ja koko ajan nyt Leksand, Sevedalen ovat ne joukkueet, jotka ovat siinä lähestulkoon näköetäisyydellä sitten Sofia Haajaseen. Kyllä, ei ihan vielä. Ja uskon, että Dampe ja Alm näkevät nyt Hauskenin selän, että tuolla ylhäällä mäellä on avokalliota ja siellä näkyväisyys on sellainen 200 metriä. Ja nyt sitten Halden leimaa tuolla rastilla 5. Ja Paimion Rasti ja Pan Orhus lähestulkoon yhdessä. Ja usein kun lähestyt rastia, niin siinä 50 metriä ennen, niin siinä vauhti vähän hiljenee ja silloin taka-ajajat usein niin saavat vähän selkää kiinni. Nigli Tiisarinista on tulossa tuolle rastille numero 4. Koko ajan on Nigliäkin tässä seurattavaa, sen verran kovasta tekijästä on kyllä kyse. Kyllä, ja nyt sitten Sevedalen ja Leksand lähestyvät. Sofia Haajasella on pieniä vaikeuksia, on koko ajan ollut tuolla vähän tämän rastiväliviivan vasemmalla puolella ja ei ole niin suoraviivaista tehokkaan näköistä. Nyt lähti. Voi olla, että on tehnyt samaistamisvirheen nyt tämä Pohjan tähti Sofia Haajanen ja menee vähän vasemmalle. Mutta siinä on nyt sitten Helena Jansson, joka ottaa sitten Sofian mukaan ja varmaan pääsee siihen letkaan. Ja siinä on tosiaan Leksand, Sevedalen, Domnarvet niin ikään, eikä Bekkelagetkaan ei ole kuin kaukana siinä. Siinä on hyvä porukka ja sitten Linnékin on lähellä. Halden ja Paimion Rasti ja Panni on kyllä toistensa tuntumalla. Ja nyt tämä harmaa, joka on kartalla, niin se on sitä avokalliota ja siellä on näkyväisyys hyvä. Ja todellinen vauhtihan täällä on sitten niin kuin hurjaa, että siellä mennään sitten alle 4 minuutin kilometrin vauhtia, vaikka suunnistustehtäviä on. Ja tässä nyt näkee, kuinka paljon ratkaisee tuollainen pienikin virhe, minkä Haajanen tähän on tehnyt, niin näin tasaisessa kilpailussa nyt tuli heti, muut joukkueet tulivat siihen niskaan hengittämään tässä ylämäessä. Linnékään ei kovin kaukana ole ja siellä Bilstam siis erinomainen ankkuri vielä. 3,6 kilometrin kohdalta on sitten tämä seuraava väliaikapaikka. Halden, Paimion Rasti, Pan Orhus, oletettavasti siis
kolmikko meillä tässä kisassa. Ja sitten SK Pohjan tähti, Leksand, Sävedalens, Domnarvet, Bäckelaget, Linné ja Tiissaren vielä 10 parhaan joukossa. Mielenkiintoista nähdä nyt sitten Hauskenin etumatka. Se ei ole paljon. Hausken ei ole paljon, 5-6 metriä vain. Siinä leimaa Hausken hyvin keskittyneesti ja heti seuraa Inga Dambe, latvialainen Paimion Rastin suunnista ja ankkurina Japan Orhusin Maija Alm sinne muiden perässä. Ai. 3,5 kilometriä taivallettu, vielä yli puolet jäljellä tätä ankkuriosuutta. Haldenin ja Pohjantähden välinen ero tuossa vertailussa nyt 2,5 minuuttia ja sitten kun se on Pohjantähteen, niin se on näihin muihinkin suunnilleen se sama. Kyllä joo, eli Helena Jansson ja Leksand on vähän ottanut kiinni, mutta ei mitenkään ratkaisevasti. Niin ajattele se, että Linné oli edellisellä väliaikapaikalla sen 4.03 perässä, niin Linné on nyt ehkä 20 sekunnin päässä Leksandista. Ja Reeta näkee saman kuvan, mitä huomioon? Mä nyt katson huomioon seuraavaa pitkää väliä, että ne lähtee kaikki 3 tuolta oikealta kiertää. Et varmaan tässä vaiheessa ei ihan omaa reitinvalintaa sit uskalla tehdä välttämättä. Vai nyt mä en näe koko pätkää, että onko niin, ja siinähän on tuo kielletty alue muuten, niin siellähän on se julmettu huuhkajamajailu siinä, niin sieltä, sen takia se on kielossa tuo alue. Kyllä, niin, täällähän on aika paljon tällaisia kiellettyjä alueita. Tätä kilpailua järjestetään yhteistyössä niin ympäristöihmisten kanssa ja luonnonsuojelijoiden kanssa. Ja tietyt alueet niin suojataan eläimille ja siellä on muun muassa huuhkajan reviiri. Ja näin ollen se on kielletty. Se on myös maastoon merkitty. Niin, se lienee tässä nyt oikea valinta. Joo, tässä on mahdollista juosta, vai mitä Reeta, niin myös täältä vasemmalta, eli alakautta. Sitä mä ajattelin, että vasemman kautta, että jos sieltä olisi ollut, niin sieltä olisi aika selkeät ollut mennä tuossa 2 suon välistä ennen rastia, mutta ehkä tuossa vaiheessa ei itsekään kyllä lähtisi, että ehkä enemmän vähän tarkkailisi, että jos edellä olevatkin tekevät virheitä ja sitten voisi siitä hyödyntää jotenkin oman kohdankin, että jos kuitenkin kaikki juoksee samaa vauhtia, mutta myös suunnistus on välillä taktinen laji. Varsinkin Venlojen viesti ankkuriosuudella. Niin. Sulla on Reeta kokemusta siitä. Tuossa Panna Orhus oli GPS-seurannan perusteella hieman jäämässä, että voiko olla näin, että Almilla ei vaan sitten ihan lapikas liiku siihen malliin kuin Hauskenilla ja Dambella. En usko, että siinä voi olla, että ihan rastilla lähtö on ollut vähän hitaampi, koska on pitkä väli ja on tutkinut vähän tarkemmin sitä reitinvalintaa. Ja uskon nyt muuten, että Helena Jansson tulee tälle rastille. Ei tule, vaan sieltä tulee Sofia Haajanen ja Helena Jansson on siinä tuntumassa. Eli tämä porukka on nyt sitten kasaantunut. Ja koko ajan on Sävedalenin Ekrol Jarel siinä mukana myös, eli norjalainen maajoukkuesuunnistaja. On kärkikolmikko ja sitten on tämä kolmikko SK Pohjantähti, Leksand, Suuko ja Sävedalens. Reilu 2,5 minuuttia ero kärkeen. Ja Helena on ottanut kiinni kärkeä Haldenia noin puolisen minuuttia, että se kapenee, mutta ei ratkaisevasti. Et kyllä se melkein edellyttää nyt sitten virheitä tältä kärkikolmikolta, jotta tämä porukka sitten tulee ihan oikeasti voittotaisteluun mukaan. Ja tietysti harmittava oli tuo Haajasen pieni virhe, silloin tuli siinä pari joukkuetta mukaan heti kantaan. Bäckelaget ja Domnarvets tässä. Joo, siinä meni Leena Eliasson ja hänelle ei suunnistus ole ainakaan tähän mennessä sujunut aivan suunnitelmien mukaan, eli on tullut sellaista hermoiluvirhettä. Ei mitään isompaa pummia, mutta on ajautunut sivuun ja täällä. Vuosi sitten Eliasson juhli Venlojen viestin voittoa Salpajukolassa. UK Linné Bilstam 3.43. Aha, Haldén on lähtenyt tuolta pohjoisen puolelta. Joo, tässä on ihan mielenkiintoinen tietoinen reitinvalinta. Että mä en usko, että tämä on virhe, vaan siinä on Hausken päättänyt ottaa tuon kielletyn alueen reunaan ja sitten nousee tuonne mäelle, josta sitten on aika hyvä tulla rastille. Mutta aika peitteistä kyllä varmaan sieltä, koska maasto on aika peitteistä, ettei avokallio siellä suunnassa. Ei ennen kuin nousee tuonne mäen päälle ja voi muuten olla, että tämä se on kysymys vielä virheestä. Tai laskeutuu sinne polulle ja nousee sieltä sitten rastille. Ja voi olla, että tässä on virhe kyseessä, koska ei lähde Hauske vieläkään leikkaamaan kohti rastia, vaan että lähtee... Joo, nyt on virhe, joo.
Tai sitten päättää kiertää ympäri polkua. Tämä on muuten mielenkiintoinen valinta. Kiertää koko mäen ympäri polkua pitkin, eli on päättänyt tehdä tällaisen kiertoreitin valinnan. Mä uskon kuitenkin, että matkassa siitä tulee aika paljon enemmän. Tulee, Dampe lähtee nyt tuohon ylämäkeen tässä. Ja se on todella nopeata toi. Vielä 1,5 kertaa pidempi matka tuolta suunnasta. Avokallio, johon nyt Inga tulee, niin se on todella nopeata ja näkyväisyys. Toi kallio tuossa 8 rasti edessä näkyy kauas ja voi pitää kovaa vauhtia. Putoaako Halden tässä ennen 8. kärkikolmikosta? Ja kuinka ratkaiseva tämä koukku tuolta ylhäältä on. Toki hyvä kuntoista polkua saa siinä tulla, mutta joutuu sitten nousemaan tuossa loppupätkällä jyrkän ylämäen vielä. Kun nyt jo. Nyt Paimio lähtee kans nyt vähän oikealle tässä kohtaa. Ei lähdekään sitä mäen päältä, missä kannattaisi ehkä tuossa vaiheessa ottaa toi rasti. Olisiko samaistamisvirhe, eli nyt sitten leukaa ylhäällä, mutta Inga katsoo tänne kallioon, joka on tuolla oikealla ylhäällä, eikä niinkään sitä kalliota, joka on tuo rastin 8 edessä. Näin muuten nyt tulee virhe, ja tämä antaa mahdollisuuden nyt Helena Janssonille ja Sofia Haajaselle. On, ja tässä on myös varmaan sitäkin vähän, että hämääntyy siitä, että Halden lähti tonne oikealle niin paljon. Kyllä. Itse sitten herppaantuu toi suunnistusote tuossa vaiheessa. Ja tekeekö sitten takana kolmikossa Leksand Sevedalens Pohjantähti joku tämän saman liikkeen siellä? Domnareet ja Bekkelaget tulevat täältä alakautta muuten tuon Huuhkaja-alueen ohi. Ja nyt ihan pian ne näkee toisensa tuossa kohtaa taas tuossa rinteessä. Siinä olisi ollut Dampen paikka iskee Olis. karkuun, mutta kyllä tämä porukka nyt sitten edelleen on yhdessä. Kasaantuu ja Inga huomasi nyt sitten tämän virheensä, mutta kyllä siinä 30 sekkaa meni, ja sitten jos tämä Helena Janssonin letka, missä on Sofia Haajanen, niin tulee suoraan, niin ne saa ehkä eroon sitten seuraavalla väliaikarastilla, jos nyt kaikki menee suunnitelman mukaan, niin 2 minuutin luokkaan. Mutta vauhdikkaasti Hausken kyllä tuli tuolta polulta. Ja vaikka se tässä kartalla näyttää niin kuin ratkaisevalta virheeltä, niin se on ollut nopea kulkuista maastoa ja näin tavallaan kuittaa sitä vieläkin, kun Paimion Rasti ja Panorhus pienen eivät tulleet ihan optimaalista reittiä hekään siinä. Joo, ja Inga putosi myös tuonne polulle alas, että ei pystynyt korjaamaan ihan suoraan. Ja mä luulen, että toi Hauskenin valinta on ollut ihan tietoinen. Joo, se on varma valinta ja kiertää ja saanut juoksun kulkeen tuolla rennosti. Niin. Ja tässä tilanteessa nyt kun sitten Dampe teki virheen ja Alm seurasi, niin se oli hyvä valinta. Mutta kun mä luulen, että tämä takajoporukka nyt sitten pikkasen saavuttaa tällä suoralla reitin valinnalla. Halden, Paimion Rasti, Panorhus, kärkikolmikko, Leksand, Sevedalen, Pohjantähti seuraava. Eli siinä on 6 parasta. Miten käy sitten Tiissaren? Nigli lähti tuolta pohjoisen kautta myös, mutta Domnarvet ja Bekkelaget tulevat tätä alakautta. Joo, ja näyttää siltä, että Lena Eliassonilla Domnarvet on hyvä vauhti päällä ja vaikuttaa siltä, että saa vähän takaisin sitä ajanhukkaa, joka on mennyt näihin virheisiin aikaisemmin. Ja nyt palaamme tänne 3,6 kilometrin kohdalle. Täällä siis Tiissaren 10. Göteborg Majona UK ja Halden Esko kakkosjoukkue on 12. Halden Eskolla on siis paras kakkosjoukkue tässä kisassa. Johtavat myös kisaa ja nyt odotellaan sitten seuraavana tänne Kalevan Rastia 3,6 kilometrin kohdalla ja Tiissarenin eroa tuossa Pekka näyttää, että 4,45 se on liikaa tässä vaiheessa. Joo, ei Simone saa kärkeä kiinni, eli edellyttäisi todella isoja virheitä siellä. Tullinge ja Kalevan Rasti siinä. Kalevan Rasti 14, 8.36 kärjestä ja siinä ruotsalaisseuroja Tullinge, Södertälje Nykvarn ja Jeppo Lidingö ovat joensuulaisjoukkue Kalevan Rastin kanssa samassa vauhdissa siinä ja tässä tilanne siis tuolla väliaika paikalla 3,5 kilometrin kohdalla nyt ankkuriosuutta käydään. Kyllä ja kyllä Simone pitää parasta vauhtia, että noin minuutin nopeampaa juossut tälle pisteille kuin Hausken. Ja katsotaan tämä nyt sitten nopeutettuna uusintana tässä, että miten sieltä naiset ovat tätä pitkää väliä taivaltaneet. Ja katsotaan tämä porukka kun lähtee täältä Huuhkaja-alueen eteläpuolelta. Ei se paljon hitaampi ole, jos on ollenkaan. Ja aina tuli tänne polulle asti tämä Leena Eliassonin reitin valinta. Mä luulen, että se on ollut hyvä valinta. Ja siitä Eliasson menee. Kyllä, se oli hyvä valinta.
Mutta Halden on karannut nyt. Tuossa ei ole enää selkä näkyvissä ja se oli tämä polkukierto ja sitten Ingan pieni virhe siellä ja näin ollen niin Halden on karussa ja Hausken on kyllä hyvä suojaamaan tällaista etumatkaa, että se näyttää nyt aika hyvältä Haldenin suhteen tämä tilanne. Halden, joka on ilman muuta yksi suunnistuksen jättiläisistä. Heillä on sitten täällä Jukolassa suosikkijoukkue, ennakkosuosikkijoukkue jalkeilla tänäänkin, mutta se on sitten sellainen jännitysnäytelmä, jota pääsette seuraamaan ensi yönä koko yön yli. Sitten ihan aamuun asti riittää toivottavasti meille jännitettävää. Halden, Paimiorasti, Pan Århus ja kyllä näin on, että Dambekin on nyt hieman karannut Almilta. Ei Almkaan siinä Damben selkää näe. Ei. Ja kohti 10. rastia tässä Halden. Esko on ankkuri Hausken taivaltaa ja se reitinvalinta tuolle kasille ei ollut yhtään hullumpi sittenkään. No ei se tainnut olla yhtään hullumpi, että se oli tietoinen kierto ja varmaan norjalainen tietää, kun on peitteistä maastoa kotimaassakin, että kannattaa kiertää, mutta toki tuossa täytyy huomioida se, että ne, ketkä valikoi sen suoran reitin, he myös vähän missasi sitä rastia, että se ei ollut se optimaalinen reitti sille rastille. Et siinä olisi ollut kyllä paikka Paimiorastilla ottaa kärkipaikka siinä kohtaa. Ja sitten odotellaan tänne 5,1 seuraavana. Todetaan sieltä edelliseltä väliaikapaikalta se, että Asikkala Raikas on nyt 17. Minna Kauppi 10.42 kärjestä. Hauska. Norjalaissuunnistaja Ann-Margaret Hausken Nordberg tulee ja leimaa tässä 5,1. Vielä 3 kilometriä matkaa jäljellä ylikin tätä Venlojen viestiä. Tässä on todella pitkä rastiväli nyt edellä ja edessä ja siinä on totta kai taas reitivalinta vaihtoehtoja. Halden ja Paimion rastin välinen ero noin puoli minuuttia, eli aivan tuota pikaa Inga Damben sieltä pitäisi tulla pitkällä, sieltä rauhallisen näköisellä askeleella. Sieltä harppoo numero 18 Inga Dambe, Paimion rasti noin ja eteenpäin katsekarttaan ja sitten täältä tulee Maija Alm. Kyllä Alm aina välillä Damben tuolla näkee näillä avoimilla alueilla, mutta 10 sekuntia Paimion ja Århusin välinen ero. Ja tässä on sitten rastille 12 pitkä väli ja siellä on hajonta. Joo. Ja se on niin kuin mielenkiintoista sitten, jos katsotaan näitä hajontakaavioita, niin no joo, Halden juoksee samaan kuin Paimio ja ei tietysti tästä tilanteesta nyt sitten häiriinnyt, koska etenee yksin ja sama tilannehan on sitten Ingalla, eli suunnistaa omaa suoritusta, tuskin näkee Hauskenin selkeä tässä vaiheessa. Pan Århus ja tuosta listasta ei löydy. Joo, siinä ei, no se jää jännitettäväksi, koska siinä voi olla tiukka paikka, jos Inga vetää omalle lipulle ja sitten Almilla onkin tämä viereinen rasti. Eli tuolla rastilla 12 on hajonta. Ja tässä ankkuriosuudella on 20 rastia. Ingalla on hyvä vauhti päällä. On. Näytti todella hyvältä ja ihan tästäkin kepsikuvasta näyttää, että ei yhtään anna periksi kyllä nyt sitten Hauskenille. Että ja voi olla, että Almilla oli jopa vähän fyysisiä vaikeuksia, että tämä Ingan suoritus näyttää olevan erittäin hyvä. Nyt on jännittävä nähdä nyt sitten takaa jo Letka Helena Janssonin ja Sofia Haajasen meno ja pian tulevat rastille 10 ja sitten TV-rastille. Ja koko ajan Sevedalen Saikoon Silje Ekrol Jaaren on ollut siinä mukana. Jaha, nyt lähti Alm. Joo, se tekee tämän polkukierto reitin ja se on tietysti yksi vaihtoehto. Ja tänne sitten odotellaan siis 3 joukkuetta näissä maisemissa on jo siinä käynyt ja siinä menee edellisten osuuksien suunnistajia ja siellä kovasti heilutellaan. Hei vaan, kohta sieltä tulee. Helena Jansson vetää tätä porukkaa ja Sofia on mukana. Ja samoin Jaaren. Kyllä.
Tämä kolmikko 3 minuuttia. Eli se ero ei kapene. Ei se kapene kyllä. Se vaatisi nyt Kärjeltä sellaisen isomman pummin. Joo, ja se pummi, jos se nyt jossain tulee, tietysti se voi tulla millä rastilla tahansa, mutta juuri tällä rastilla 12, eli tämän pitkän välin jälkeen. Usein tämmöinen pitkä väli vähän puuduttaa suunnusajattelua ja keskittyminen ei ehkä ihan parhaimmillaan. Sitten on todella hyvät pisteet tuolla, lyhyet rastivälit ennen kuin tullaan pellon ylitykseen, niin tässä on varmasti yksi ratkaisun paikka, kun lähestytään noita rasteja. Inga ottaa kiinni Hauskeni. Tämä on todella mielenkiintoinen tilanne. Eli Inga on huippuvedossa. Eli Paimio on ottanut Haldenin kiinni ja Halden on juuttunut pikkasen tuonne puskaan ja nyt ne menee sitten yhdessä. Ja sitten tuo hajonta tietysti se tekee varmaan oman tehtävänsä tuossa seuraavassakin ryhmässä, joka tulee sieltä taaempaa. Tuossa ylitetään muuten jo juomapaikkoja tuosta. Siinä isommalla polulla on muutama juomapaikka. Se saattaa vaikuttaa 10-15 sekuntia, jos haluaa hakea juomaa. Ja siellä Domnarvet. Leena juoksee, Leena Eliasson. 4.24 on Domnarvets kärkeä perässä, Borlengeläis seura. Ja tosiaan näistä hajonnoista nyt kun tullaan tälle rastille 12 aika pian, niin Ingalla ja Hauskenilla on sama hajonta siellä. Kyllä. Ja siinä Annika Bilstam, UK Linné on tuossa 8. Bekelagets 9. Ja missä on sitten UK Tiissaren Simone Nigli. Ei ole tuolla tulossa kauempana. Halden ja Paimio rasti yhdessä. Noin 10 sekuntia tuossa tuo ero. Ja myös täällä Helena Janssonin letka niin tekee tämän saman liikkeen kuin Alm, eli lähtee kiertämään tätä polkua pitkin. Ja tosiaan hajonnoista paljastetaan nyt sen verran, että Haldenilla ja Paimion rastilla on tämä loppu on ihan sama, eli hajonnolla ei tule eroa, mutta sitähän nämä suunnistajat eivät itse tiedä. Ja Reeta näkee saman karttakuvan, minkä teki, niin miltä se näyttää? No ilmeisesti nyt näyttää siltä, että tuo kiertäminen tässä maastossa kannattaa tuota polkujen kautta. Että nyt noi kärkikolmikko oikeastaan on aika tasoissa tuossa keskenään. Vaikka oikealta taas oli aika kunnon kierron näköinen kiertämisen toi polku kautta kun otettiin, niin näyttää aika isolta kierrolta. Mutta nythän ne näkee taas varmaan toisensa tuossa ihan pian. Joo, pitää paikkansa. Varmaan toi vihreä, joka on tuossa rastiväliviivan ympärillä, niin siinä on tiheitä maastoa ja sitten on vähän tällaista soistuvaa eli märkää. Ja näyttää siltä, että Paimio on taas joutunut antaa pikkasen periksi. Ja varmaan maastossakaan ei uria tuossa kohtaa hirveästi ole, vai onko tämä nyt ainoa osuus, kun on juossut tota väliä vai? Kyllä tästä on menty aikaisemminkin, että siellä niitä uria saattaa olla. Mutta kyllä nyt Hausken on taas nykässyt sellaisen 10-15 sekuntia eroa. Ja se on se alempi rastipiste, mikä sieltä on löydyttävä. UK Tiissarenin Simone Niglia odotellaan tänne. Ja Simone ei tule kärkeä saavuttamaan, eli on tehnyt virheitä ihan selkeästi. Joukkue oli yksi ennakkosuosikeista tähän viestiin. Sieltä tulee Simone Nigli, 17 maailmanmestaruutta tällä naisella. Lähestulkoon tosiaan putsasi pöydän EM-kisossa. Voitti kaikki henkilökohtaiset matkat siellä. Viestissä sitä kultaa ei tullut, mutta henkilökohtaisilla kaikista kultainen lätkä kaulaa. Ja tässä tilanne nyt reilu 5 kilometrin kohdalla. Halden SK. Tän jälkeen tosiaan on paljon tapahtunutkin, mutta voi olla, että siellä seuraavalla 12 rastilla tilanne on aika lailla samannäköinen. Kärki kolmikon suhteen. Varsinkin kun mennään samoille hajonnoille ja sitten tosiaan nämä taka-ajat ei merkittävästi saavuta ja varsinkin Simone Nigli on tehnyt virhettä noin 2 minuuttia. Helena Jansson juoksee tällä hetkellä kovinta vauhtia, mutta erot on aika marginaalisia. Ja siinä on koko ajan SK Pohjantähti ja CVD pysyneet tuossa Leksandsin perässä. Ja Maja Alm ja Inga Dampe on jälleen yhdessä. Ja nyt on jännittävää nähdä tämä
Panin ja Maija Almin hajonta. Se tiedetään, että Halden ja Paimion Rasti juoksee samalle lipulle, mutta näyttäisi ehkä siltä, että Maija Almilla on tämä Rasti, joka on tekee vähän rajun kauempana, eli pohjoispuolella. Jos nyt sitten Halden leimaa ja Inga 10 sekunnin päästä, niin Maija Alm joutuu nyt tiukkaan paikkaan. Ja taaempana Sofia Haajanen tekee hyvän peliliikkeen. Nähdäkseni menee tuossa polkua pitkin. Toki Leksand ja Sevedalen tulevat suorempaan, mutta siinä joutuu Lapikas kovemmalle koetukselle. Halden leimannut jo 12. Samoin Paimion Rasti nähdäkseni. 25 sekuntia, 26 sekuntia on ero ja nyt on erittäin peitteistä. Ja siellä ei enää selkää sitten saa näkyviin tällä alueella, kun Halden menee Rastille 13, joka on pieni kumpare tuolla tiheässä kuusikossa. Ja siellä taaempana kamppailussa nyt ensinnäkin 4. sijasta tässä vaiheessa Pohjan tähden Haajanen tehnyt eri valinnan kuin Jansson ja Maija Almilla oli tämä toinen hajonta, eli hän joutuu nyt käymään leimaamassa ja näin ollen Inga Dambe saa pienen etumatkan. Ja ero on 20 sekuntia. Kyllä siinä tuli kärjen osalta, eli ei Paimion Rasti ole vielä menettänyt mahdollisuuksia. Sitten tullaan vielä pellon jälkeen näille koville nousuille ja siellä on paljon rasteja. 14-15 sekuntia. Se on siinä näkyykö selkeä. Nyt ehkä näkyy, koska mennään kohti rastia 14 ja taas sitten tämä avokallio avautuu eteen ja siellä sitten Hauskenin selkä väikkyy ja hajonnat on yhteiset. Damben ero Almiin on suunnilleen samaa luokkaa kuin Hauskenin ero Dambeen. Eli kyllä. Kärkikolmikko noin puolen minuutin sisään, no ehkä vähän yli. Ja Sofia Haajanen tekee omaa valintaa ja hänellä ehkä on tämä pohjoisempi hajonta ja sitten Jansson ja Jaaren Leksand Sevedalen tulee tälle alemmalle hajonnalle, joka on eteläisin hajonta. Ja sitten heidän takanaan siinä Domnarvet, Bekelaget ja Linné. Tiissaren tulee täällä kauempana oikeassa alakulmassa. 8 sekuntia ero, eli kohta tullaan tälle peltorastille ja siellä ei varmaan eroa sitten ole kuin tämä 10 sekuntia noin. Ja tässä ei enää pitkään siellä Sipon korven maastoissa olla, kun lähtevät sieltä Sotungin peltojen yli kohti tätä kilpailukeskusta. Mitä Reeta Ingan pitäisi tehdä tässä tilanteessa? Vielä vähän seurailla ja katsella, mutta ottaa tuolta kunnon vauhti alamäkeen ja vähän niin kuin riskilläkin jo, että saa edellä olevat kiinni. Pikkusen riskiä mukaan ja rohkeutta. Siinä leimasi jo Halden Eskoon ankkuri Hausken ja missä on Inga Dambe? Siinä! No niin, ja saa näköetäisyyden tuossa peltoa. Joo, pellolla näkee selän. 11 sekuntia ja tätä leikkiä ei enää tässä pitkään ole jäljellä. 5 rastia ja tiukat nousut. Tiukat nousut todellakin, mutta enää ei, kärkijoukkueet eivät siellä Sipoonkorven maastossa ole. Jaha, ja nyt siellä tekee virheen Alm. Kyllä, eli Maija Alm on nyt ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, että pudonnut kärkikamppailusta on minuutin jäljessä tätä kärkikaksikkoa tai Inga Dampea. Tää häntä on minuutin. Ja tosiaan nyt Paimion Rasti. Inga varmasti saa tiedon, että olet toisena ja kärki menee 10 sekunnin päässä. Nyt tulee mielenkiintoinen ja ihan todella jännä tästä loppuhuipennuksesta Venlojen viestissä. 35. Venlojen viesti voittokamppailussa norjalaisseura Halden Esko ja Paimion Rasti. 11 sekuntia siis joukkueiden välinen ero. Ja näin paljon Almille maksoivat nuo virheet. Pari virhettä, mitä siinä tuli. 1.15 ero kärkeen. Ja ilman kärkijoukkueiden pahaa pummaamista tuolta ei enää tanskalaisjoukkue nouse, mutta on kiinni 3. sijassa. Reeta, mitäs nyt pitäisi tehdä? Ingan nyt on muutama rastiväli jäljellä ja näkee Hauskenin seljän. Itse vähän, että
mitä tekisin tossa, että tässä vaiheessa ei enää varmaan kannata miettiä, mitä tuo edellä oleva tekee, jos näkee selän, vaan yrittää ehkä vähän, kun on kakkosena, niin mä ainakin yrittäisin vähän omaa reitin valintaa, mikä sitten on nopeampi tai sitten se olisi hitaampi, että sille ei sitten voi mitään, mutta joku ratkaisu pitää tehdä tässä. Et on tuossa ero kuitenkin varmaan sen verran, että ei se loppukirillä enää Paimion Rasti saa kärkeä kiinni. Sitten siinä on tiukka paikka Hauskenilla just näihin rastin notoissa, koska se yleensä vähän hidastaa vauhtia ja silloinhan Inga pääsee iholle. Vähän takana oleva hyötyy tässä, mutta sitten kuitenkin mun mielestä ratkaisu kannattaa tehdä itse. Tuossa on yksi vielä pitkä väli, 16-17 rastiväli. Joo, ja sitä eroa on tullut pikkasen lisää, että vaikuttaa siltä, että Hauskenin juoksuvauhti on ehkä pikkasen parempaa kuin Ingalla. Se korostaisi tämän oman suunnistamisen merkitystä nyt Ingan osalta. Niin, siellä me edetään nyt hitaasti maastossa juuri tuon jyrkän nousun takia. Kohti 16 rastia siinä. Halden SK Paimion Rasti. Vajaat 20 sekuntia, kaksikon välinen ero. Ja tuo 20 sekuntia on just sellainen, että voi ehkä selän nähdä tai sitten ei. Ja tuskin tuolla pusikossa näkee ja joutuu tekemään sitä omaa työtä sitten. Joka voi koitua myös sitten onneksi, jos Hausken tekee virheen. Elena Jansson 3.09 lähti kärjen perään 3.06, eli aika lailla samaa tahtia Hauskenin kanssa. On pystynyt pudottamaan Sevedalenin ja SK Pohjantähden. Kyllä, ja Hauskenin ja Janssonin aikaero on henkilökohtainen aika 1 sekunti. Eli täysin samaa vauhtia ovat nämä huippunaiset edenneet. Siellä Sofia. Siinä. Sofia Haajanen numero 16, SK Pohjantähti 5. 3.37 kärjestä. Paimion Rasti siis voittokamppailussa. SK Pohjantähti 5. Ja niillä edellisillä väliaikapaikoilla Asikkala Raikas 13, Kaljavan Rasti 14. Ja nyt juuri se, mitä Reeta totesi, että oma suunnistus, vai mitä Reeta? Nyt pitää tehdä, peltoa pitkin tulee. Joo. Testata, että onko se nyt nopeampi. Onko menossa nyt rastille 18, kun menee keskelle peltoa, että ei lähtenyt pellon reunaan menemään. Se, mikä tässä ei nyt kuvaruudussa näyttää kartalla, niin siellä on näitä sotilasmajoitustelttoja ja mä en tiedä sitten joutuu siellä niitä sitten väistelemään. Ei varmasti tällä kaistaleella ole. Mutta tämä on hyvä valinta mun mielestä, koska Hausken nyt joutuu menemään vähän ylös alas tuolla ja ehkä vähän ajautuu pusikkoon ja Inga voi juosta vapaasti. Tuon rastin 18 kautta kannattaa nyt juosta ympäri. Todella hyvä valinta. Niin se on ainakin tuttu. Niin, sitten pystyy vaan lähteä 17 ulkoa tuohon 18. Joo. Mutta oli tuo Haldenin GPS oli pysähtynyt tuonne. Kyllä Hauskeninkin on vetänyt hyvin tuolla noita hiihtouria pitkin. Ja Hausken on siellä ylhäällä jo. Kyllä Ingan pitää vielä nousta tuonne mäen päälle. Siitä Inga leikkaa ja todennäköisesti Inga näkee sitten Hauskenin nyt kun tulee rastille. Nyt numero 17 lähtee sitten kohti rastia 18, niin Inga näkee eron todennäköisesti. Haldén on ratkaisemassa tämän pelin. Näin sieltä tulee Ann-Margret Hausken. Hän lähestyy väliaikarastia tässä 7,7 kilometrin kohdalla. Halden SK on nyt kaksin käsin kiinni Venlojen Viestin voitossa. Se on sitä, totta vieköön, sillä on jo 3 voittoa aiemmilta vuosilta. Ne ovat toki melko kaukaa. 86, 88 ja 90 tulivat nuo Haldenin voitot. Ja kun Dambea ei tässä näy ja kun Hausken nyt ottaa tarkasti lopun, niin joukkue menee vääjäämättä kohti Venlojen Viestin voittoa. Joo, tässä on varmasti eroa myös sitten juoksuvauhdissa, että Ingan kunto ei ole ihan riittänyt. Sieltä tulee Inga Dambe, Paimion Rasti. Tulee pitkällä askeleella. Letti Hulmuten siihen leimaa ja ero on 45 sekuntia. Ja se on liikaa. Se on liikaa. Viimeinen mäki vielä jäljellä. Yksi suunnistusrasti ja sitten viimeinen rasti. Ja tuossa ei varmaan
Hauskin virhettä pääsee tietä pitkin ja sitten se on tuollainen avonainen hakkualue ja siitä rinnettä ylös ja kivi ja sitten kohti viimeistä rastia. Mutta Paimion rastin toinen sija näyttää myös hyvin varmalta, eli siinä on minuutti Maija Almiin ja Pan Århus. Ja sitten tuolla taistellaan 4. sijasta, siellä Helena Jansson nyt näyttää olevan vahvin. Toistamiseen peräjälkeen suomalaisjoukkue on tulossa Venlojen Viestissä toiselle sijalle täällä Århusin Alm 1.32 kärjestä. Mutta tämä on historiaa tämä Tanskan joukkue, ettei ikinä tanskalaiset on näin ylhäällä ollut Venlojen Viestissä. Inga Dambe tekee nyt oman valinnan, eli lähtee tälle polulle ja vähän suorempaa. Mutta kyllä toi on hyvä valinta toi Hauskeninkin, eikä siinä, se on peli selvä. Kyllä, ja näin Halden tulee ottamaan 4. Venlojen Viestin voittonsa. 4 voittojen määrässä aiemmin ovat yltäneet Tampereen Pyrintö ja Ulricehamn UK. Tällä vuosituhannella niitä ykkössijoja Haldenille ei Venloissa ole tullut. Jukolassa sitäkin enemmän. Ja Paimion rasti taasen ei ainakaan 2000-luvulla ole yltänyt kärkikolmikkoon. Siellä Ann-Margret Hausken-Nordberg ja hän vähän niin kuin hämmästyneenä levittää kätensä, että näinkö tämä nyt meni tässä. Ei tulekaan loppukirikamppailua. Ei muuta kuin vetskari kiinni vaan ja edustavan näköisenä loppusuoralle ja nyt on tänne sitten samalla jo kokoontunut tuo koko Haldenin kolmikko. Vendula Klehova, Ida-Mari Nesbjörgul ja Mari Fasting. Fasting oli erinomainen 3. osuudella. Toki kaikki muutkin selviytyivät tästä urakasta hienosti. Halden ei missään vaiheessa notkahtanut tässä Viestissä. Ja tässä on sitten tulos. Sieltä tulee riemuitseva kvartetti. Klehova, Nesbjörgul, Fasting ja Hausen-Nordberg siinä tuo nelikko voittavat 35. Venlojen Viestin ja norjalaisseuralle siis 4. Venlojen Viestin voitto. Ja siellä on nyt hymyileviä urheilijoita sitten maalissa. Klehovahan on tsekkisuunnista ja muut ovat norjalaisia. Ja riemun kiljahdukset siinä vielä maaliin tullessa koko nelikolta. Ja onnittelut vaan norjalaisjoukkueelle. Tiumilan voitto ja Jukolan voitto. Kylmää jälkeä. Kyllä, ja tää on mielenkiintoista ajatella Jukolan viestiä, että tekeekö Haldenin miehet saman tempon. Ja sitten tulee Inga Dambe seuraavana. Paimion rasti oli mainiosti koko tämän päivän ajan tässä Viestissä kärkikamppailussa hyvin mukana. Erinomainen nelikko. Salla Fagerud aloitti. Froni König-Salmi oli toisella osuudella. Katrin Lindqvist 3. ja nyt Inga Dambe. Ja Dambe teki rohkean liikkeen vielä sen 16 rastin jälkeen. Se oli ihan oikea liike, että suunnistamalla pitää tuossa vaiheessa yrittää, kun näkee, että tossa sulla jää. Ja tää on aivan loistava suoritus Paimion rastilta. Varsinaissuomalainen joukkue Paimion rasti tulee Venlojen Viestissä toiseksi. Viime vuonna sijoitus oli 18, nyt toinen sija. Ja siinä tulee sitten kannustusta ja aplodeja viereiseltä radaltakin sopivasti. Taisi olla saman seuran edustaja siinä ja näin Paimion rasti. Fagerud, König-Salmi, Lindqvist, Dambe. 2015 Jukolan järjestäjä Paimiossa. Ja lippu on siinä Katrin Lindqvistin kädessä. Näin Dambe leimaa viimeisen kerran. Saa lämpimät halaukset sieltä muilta suunnistajilta. Halden Esko voittaja. Paimion rasti jäi minuutin ja 32 sekuntia. Nyt tulee tanskalaisseura sitten. UK Pan Århus, Miri Trane Ödum avausosuudella, toisella Signe Klinting, 3. Ida Bubach, 4. Maija Alm, nuori nelikko. Ja näistä kovista tanskalaisista kuullaan vielä. Tämä ei jää tähän, mikäli tämäkin joukkue, århusilaisjoukkue, pystyy nämä kovat suunnistajat pitämään joukkueessaan, kenties siihen vielä haalimaan yhden kovan jostain vahvistuksen, niin siinä
siinä on mahdollisesti voittajajoukkue jonakin vuonna. Joo, kyllä, ja tämä ilahduttavaa nimenomaan, että se on tanskalaisjoukkue. Tämä nyt osoittaa tämän suunnistusurheilun laajuutta, että uusia maita tulee mukaan ja tanskalaiset on huipulla. Det var ganska vågade drag du gjorde där på sista etappen. Ja, det är lite min stil. Jag springer tufft och stoler på teknikken min. Så ja, man må gripa chansen. I hånda mi här så står det nå eller aldrig, now or never. Jag har sprungit Jukkola eller Venla över 10 gånger, aldrig varit på något vinnarlag. Och jag visste, nu har jag dessa 3 jäntorna och de sänder mig ut först antagligen, för jag har så tro på det. Jag vet att de sänder mig ut först. Och då må jag göra jobbet. Bra. Vad tänkte ni andra när ni såg att hon tog lite annat vägval än de övriga? Jeg fikk det faktisk ikke med meg, fordi jeg synes det er litt nervepirrende, så jeg har jogget med en god stund. Men jeg så etterpå, så fikk jeg vite det, og hun kjørte sikkert og trygge veivalg, og det er det vi har bestemt oss for i dag, så det var veldig bra. Var det någon av er andra som såg vad som hände? Nej, jag tør ikke å følge med. Jo, jag såg på det. Och så sa oj, nu blir det spännande. Men så coachen, han sa, det var som planlagt. Att hon tar varje valk när hon ser möjlighet och det blir bra. När var ni andra säkra på att det blir en seger? Aldrig sikker på det. Eller sånn, vi vet hun kan, men det er veldig mange sterke lag, så man kan ikke ta en seier før hun faktisk er i mål. Så sånn er det. När visste du att du kommer att vinna? Nej, man får lite følelsen att man kommer först på radiokontrollen och sånt. Man ser att man känner det stille i skogen før man kommer. Men jag är inte trygg før jag är på broen. Det var ju någon veivalg till och med på sista sträckorna där, så man vet aldrig. Grattis så mycket. Tusen tack. Midalens aikoo mainiosti 4. Silje Ekroll Jaaren ankkurina ja näin Leksan suukoon. Helena Jansson leimasi siinä myös ja nopeasti tuosta mitä norjalaiset siinä puhuivat, niin siinä mielenkiintoisesti oli kirjoittanut hauskin käteensä, että nyt tai ei koskaan. Ja sieltä se tuli kaikki tai ei mitään ja voitto oli kerrassaan arvokas. Nyt tulee SK Pohjantähti. SK Pohjantähti on Venlojen Viestin 6. Toisiksi parhaana suomalaisjoukkueena, kun Paimion Rasti oli 2. Näin Sofia Haajanen tuulettelee siinä, leimaa vielä kertaalleen, kas näin, ja näin on 6. sija Laura Hokka, Heini Venman, Marika Teini ja Sofia Haajanen kolmikko. Suomalaistunnelmat, Paimion Rasti tänään hienosti 2. ja aloitetaan ankkurista, joka lupasi puhua meille suomea. Inga Dampe, mitkä tunnelmat? Tuo on erinomainen hyvä fiilis. Niin hyvä sijoitus ei ole koskaan meillä ollut. Mahtavaa. Salla Fagerud, sinä avasit viestin. Minkälaiset mietteet sinulle jäi tämänkertaisesta Venlojen reitistä? Hyvät mietteet, että päivä ei ollut fyysisesti paras, mutta hallitsin touhun lähdöstä maaliin ja tyytyväinen saa olla. Roni König-Salmi, olet erittäin kokenut suunnittaja. Viime vuonna joukko oli 18 ja nyt 2. Huikea parannus. Joo, mä en ole silloin ollut mukana kyllä, mutta ihan kiva, että pääsin juoksemaan hyvän joukkueen kanssa ja sijoitus tulee niin hyvä, että tuntuu hyvältä. Oliko näin hyvä sijoitus yllätys? Tämä on vähän vaikea sanoa. Musta tuntuu, että meillä oli hyvä joukkue, mutta kyllä tämä tuntuu aina todella iloinen, että se on sitten hyvä yllätyskin. Katri, vielä minkälainen saavutus tämä on teidän joukkueelle? Kyllä varmaan kaikille tosi korkealle nousee saavutuslistassa, että tämä on niin upea tapahtuma, että hienoa päästä juokseen täällä kärkikahinoissa. Onnittelut koko joukkueelle. Paimion Rasti siis Venlojen Viestin 2. Ensimmäisessä vaihdossa Fagerud toi joukkueensa 18 vaihtoon. Ero kärkeen oli 1.51 siinä vaiheessa. Toiseen vaihtoon Roni König-Salmi 3. sekunnin kärjestä vain ja Katri Lindekvist niin ikään sijoitus 3. ja 16 sekuntia oli ero kärkeen ja maalissa.
Haldeen voittaja Paimion Rasti 1.32 kärjestä. Bekelagets, UK Tissaren ja Domnarvetskin siinä ovat tulleet maaliin. Pääsivät 10 parhaan joukkoon. Samoin UK Linné, joka oli siis 7. Tässä 10 parhaan lista. Yllättävää, Pekka. Haldeen SK, Paimion Rasti, UK Pano Århus, kovat ruotsalaisseurat eivät päässeet kärkikolmikkoon. Joo, ehkä yllättävintä oli ankkuriosuudella se, että Helena Jansson ja Simone Nigli eivät saavuttaneet kärkeä päinvastoin. Eli tämä kärki kulki tosi hyvin ja varmasti. Ja muutenkin ehkä ruotsalaisjoukkueelta odotettiin enemmän. Ja sitten tosiaan tämä tanskalaisjoukkueen niin mitallisia mun mielestä oli Paimion ohella niin mukavin yllätys. Ja niin kuin suunnistukseen kuuluu, niin tässäkin nähtiin ja koettiin sitä draamaa tässä viestissä. Toisen osuuden jälkeen kärjessä ollut Tampereen Pyrintö sai toiselle osuudelle väärän kartan ja näin ollen joukkue hylättiin ja Tampereen Pyrintö ei tällä kerralla nyt näissä lopputuloksissa oli 10 parhaan joukossa. Sieltä tulee Asikkala Raikkaan. Minna Kauppi, hän on hienosti nostanut joukkuettaan ja tulee omaan railakkaaseen tyyliinsä loppusuoraa tuuletellen. Ja voimme kohta katsella sitten myöskin näitä osuusaikoja hieman, että millä tavalla tässä mentiin. Toki Minna pääsi aika paineettomasti puhaltelemaan tänään tuolla 11 nostaa Asikkala Raikkaan joukkueen Minna Kauppi 8.34 ero kärkeen. Loistava aika. On se ylivoimaisesti paras ankkuri. On 50-55, kun Hauske juoksi 54-36, eli lähes 4 minuuttia kovempaa kuin muut. Huhhuh. OK Pan Århus tredje i Venlastafetten. Du Marianne på sista etappen. Hur var det att löpa? Ja, det var rigtig sjovt. Det var meget stressende. Jeg vidste godt, at vi løb og kæmpe om sejren, så det var bare at løbe stærkt og finde kontrollerne. Ja, det var väldigt hård kamp där om medaljerna, ända in till det sista. Ja, jeg kom lidt bag på bom, og så kom jeg i håb igen, og så tænkte jeg, nej, nu er det nok sejren igen, og så stressbommede jeg. Men generelt så er jeg rigtig tilfreds. Andra följde med i loppet. Var ni säkra på att det kommer att ordna sig det här, att det blir en medalj eller? Och det var väldigt spännande, men det var en stor afstand eller tidsmæssigt til fjerde løberne og lagene efter Maja, så vi tänkte att topp 3 skulle hålla, men det var väldigt spännande till sist. Hade ni som mål när ni kom hit att det ska bli medalj? Egentligen var vores mål var topp 15, för att vi skulle ha Emma på laget, men hon måste melde fra på grund av skador. Så fick vi Miri på laget, men hon gjorde det väldigt fint, så kom vi ju i topp 3. Så vi är väldigt nöjda. Det har mycket snackats om att ni är framtidens lag, att nästa år eller sedan följande år. Vad tror ni själva? Ja, vi kommer att vara i toppen de nästa många år. Bra, tack. Olipa hauska kuulla siinä tanskalaisten haastattelussa tarinointia. Tosin noista tanskan kielen kursseista on vähän kulunut aikaa, mutta joka tapauksessa loppuun totesivat, että tulevaisuudessa tulevat monta vuotta olemaan kärkikamppailussa, voittokamppailussa mukana. Ja Maja Alm totesi tuosta ankkuriosuudesta sen, että ne pari pummia, mitkä hän siellä tekivät, niin ne ratkaisivat ja pudottivat joukkueen tuosta kärkikolmikosta. Mutta koko joukkue oli oikeastaan sitä mieltä, että tulevat kamppailemaan tänään 3 parhaan joukossa. Näin kävi. Paimion Rasti parhaana suomalaisjoukkueena siis toinen, kun voiton vei Haldeen SK. SK Pohjantähti oli kisassa 6, reilu 5 minuuttia kärjestä. Ja sitten tuolla seuraavalla sivulla siis sijoitukset päälle 10. Ei ole vielä montaa joukkuetta tullut kyllä maaliinkaan. 13 joukkuetta on tullut maaliin, niin Asikkala Raikas oli 11. Ja niin kuin tuossa tuli todettua se, että Minna Kauppi oli tämän ankkuriosuuden ylivoimaisesti nopein 50-55 osuusaika. Asikkala Raikas nousi siis 11. Göteborgin Majona UK 12 ja Haldeen SK kakkosjoukkue 13. Ja nyt tulee Kalevan Rasti. On siis 4. paras suomalaisjoukkue. Tässä sijoittuu 14. Amelie Chutang on heillä ankkurina tässä. Onko Pekka sulla vielä jotain lisättävää muuten näihin Haldeen SK:n voittajahaastatteluja tuohon orhusilaisten kolmosia haastatteluun? No joo, ei siinä sen kummempaa. Ne oli
molemmat oli tosi tyytyväisiä tähän kilpailuun, siis tämä maasto ja kartta ja radat, niin sai kiitosta. Eli tämä on ollut taas kerran niin upea kilpailu ja todellakin tämä tanskalaisten nuorten tyttöjen esimarssi niin ei jää viimeiseksi. Lähivuosina niin meidän pitää opetella tätä tanskan kieltä, Jussi. Joo. Eli kurssille takaisin. Uudelleen. Taisi jäädä tanskan kielen kurssilla luokalle. Niin. Ja seuraava joukkue. Tullinge. Joo, hyvin suunnistanut. 15 yltää. Ihan kunnon vauhtia tulee vielä tuossa loppuviitoituksella. Ja Minna Kauppi oli siis ankkuriosuuden nopein. Ylivoimaisesti. Täällä Minna Kauppi hengittelee, hieno ankkuriosuus. Minkälainen kilpailu oli tänään? No se oli kunnon sellainen taka-ajo. Et tietysti taka-ajossa on aina vähän helpompi juosta kuin tuolla kärjessä, mutta ei muuta kuin täysin alusta lähes loppuun asti. Että hyvin meni ja kyllä mä olen nyt ollut tässä vajaa viikko sitten Lapista ja sieltä on kyllä selvästi tullut fyysistä ja henkistä kapasiteettia taas lisää, että tunturit tekee hyvää. Minkälainen etappi tämä Venlojen viesti on aina kesäisin sinulle? No kyllä tämä niinku tapahtumana on ihan sairaan hieno ja sitten ihan vaan täällä on kaikki maailman parhaat paikalla. Ja nyt kuulemma toi tulos oli aika murskaava tänään, että se kyllä tuo itseluottamusta sitten MM-kisoihin, että kunto on nousussa ja se mitä pitikin olla. Entäs oma joukkueen panos? Miten Asikkalan Raikas suoriutui tänään? No meillä oli tavoite 10 joukkoon, että ihan ei olla enää siinä parhaassa kunnossa mitä joskus oltiin tai ehkä muut tytöt ei ole. Että siis tyytyväisiä meidän pitää olla, että ihan optimisuoritukselle, että jos muutamat puumit olisi jäänyt tuossa toisilla osuuksilla tekemättä, niin oltaisiin varmaan siihen 10 joukkoon päästy, mutta kyllä tietysti tuolla kärkisijoilla, niin siellä on sitten jo ammattilaisia vähän enemmän. Jatko seuraamaan Jukolan yötä? No mulla on tässä kaikkea vähän ohjelmaa vielä tässä vähän aikaa, että voi olla, että lähden kiltisti nukkumaan tonne majoitukseen ja katsomaan, tai en mä nuku, vaan katselen sieltä telkkarissa sitten, että voi olla, että lähdön katon, mutta yön jätän hillumatta täällä kyllä nyt. TVkin on hyvä vaihtoehto, kiitos. TV on hyvä. Niin, mitä sanot Reetta Kolkala, tuossa kuultiin ankkuriosuuden nopeimman Minna Kaupin mietteitä. Onko se niin, että sitten kun on taka-ajomatkaa niin paljon, niin voi jo vähän rennommin juostakin? Onko se sellainen, joka helpottaa ehkä sitä Minnakin tapauksessa vauhdin lisäämistä? No kyllä se on ihan eri juosta siellä kärjessä, kun sitten lähtee taka-ajona, niin kuin Minna sanoi, että ihan eri paineet siinä sitten tietenkin, mutta ja sitten kun saa sen, että kun Minna lähtee taka-ajossa, niin haluaa sen hyvän suorituksen ja silti menee täysillä ja haluaa ehkä olla se osuuden nopein. Niin siinä on sitten oma tavoite ja sitten myös se sija tulee hyvin. Mutta kyllä siellä kärjen juoksemisessa on omanlaiset paineet kyllä ihan erilaiset. Että kuten tuossa huomattiin, tuossa kärkikin teki vähän virheitä ankkuriosuudella ja se kärki vaihtui siinä koko ajan. Niin. Kyllä, mutta hyvin piti SK Haldenin ankkurin Ann-Margret Hausken-Nordbergin hervot sitten, koska hän hoiti homman kotiin. Ja ilo oli ylimmillään, muistan kun häntä on jututtanut tuossa muutamia vuosia aikaisemmin, niin hänelle oli suuri unelma se, että hän pääsee voittamaan Venlojen viesti, eli Jukolassa Suomessa. Se näkyy ja tuntui. Kuinka hienoa se Reeta on tuoda joukkueen voittajana maaliin? Se on ihan mieletöntä ja sitten kun se on ollut tavoitteena koko joukkueella, niin kuin ennenkin on sanonut, että tuossa sillallakin nyt varmaan niin tuli semmoinen vähän kyynel silmään siinä varmaan ankkuriosuuden juoksijalla, kun tulee kärjessä ja näkee ne aikaisemman osuuksien juoksijat, niin ihan mielettömän fiilis. Ja siitä on viimeksi norjalainen joukkue voittanut vuonna 1997, eli eikö se ole vähän yllättävää loppuviimeksi, että Venlat on... Joo, en olisi tiennyt muuta kuin nyt sanoit, että yllättävän kauan siitä on ollut aikaa. Haldenkin on pitkään ollut yksi vahvimmista joukkueista kuitenkin. Joo. Mutta ilmeisesti kun oli niin ihana nähdä, kun norjalaiset tuli voittajana maaliin, niin ehkä se sitten niin voi olla jatkossa sitten helpompi voittaa. Ja Paimio Rasti hienosti tänään toisena. Vroni König-Salmi, hänen suoritustaan jo toisen osuuden jälkeen ihasteltiin ja nautit siitä, kun näit, miten Vroni hienosti taisteli tuolla maastossa. Oliko Vronin
rooli, kuinka merkittävä mielestäsi Paimio Rastin joukkueeseen hyvässä sijoituksessa? No kyllä varmaan hänen tulonsa seuraa on tehnyt aika paljon ja tuonut tytöille kanssa lisää tsemppiä tähän kisaan. Ja Vroni on vahva juokseja ja tarkka suunnistaja, että oli kyllä hieno katsoa, kun hyvä kaveri tulee maaliin noin hienosti. Oliko tässä maastossa jotakin sellaista, mikä sopii ehkä jollain tavalla länsi-suomalaisillekin joukkueille? Varmaan sillä, että suomalaisille suunnistajille ylipäätään että oli tarkkaa suunnistusta ja peitteistä, mutta toki myös norjalaisille ja ruotsalaisille, että ehkä oli kaukana sitä keski-eurooppalaisesta maastosta. Että mitä nyt on kuullut kommentteja, ne on ollut vaativat ja hyvät radat, että kiitos ratamestarille. Ilman draamaa ei tämänvuotisesta Venlojeviesistäkään vältytty ja jälleen kerran sitten draaman tarjosi meille Tampereen Pyrintö. Mitä uskot, että kuinka joukkue nyt käsittelee tuon karttasekaannuksen ja sitä kautta hylkäyksen? No kyllä he varmaan sitä on puinut ja miettinyt, mitä tapahtuu, mutta ehkä nyt kannattaa laittaa sit, jos et menneisiin ja katsoa sitä eteenpäin sitten. Että ei ehkä liikaa kannata jäädä murehtimaan, että se on tapahtunut, mikä on tapahtunut. Ja ottaa opiksi sitten. Näin on. Kuinka nautinnollinen kisa, Reeta, tämä sinulle oli? Ihan mielettömän kiva oli olla ja seurata kisaa ja oli tosi jännä just, kun oli sekä iloa että surua tuossa kisan varrella. Eli hieno päivä koettu. Kiitokset Reetalle kommenteista. Kiitos. Ja kisan seuraamisesta. Ja me tässä hiljalleen palataan vielä toki vähän Venlojen viestiin, mutta tällä studion puolella niin alamme sitten valmistautua hieman tuohon tulevaan yöhön ja Jukolan viestiin. Niin, siitä tulee varmasti pitkä ja mielenkiintoinen yö, niin kuin kesäyöllä on tapana olla. Halen Esko, voittoaika 2.57.29. Paimio Rasti jäi 1.32 ja Århus 2.09. Sitten ruotsalaisjoukkueet Sevedan Saiko ja Leksan Suko ja SK Pohjantähti 6.502 kärjestä. Toisiksi parhaina suomalaisjoukkueena UK Linee, Bekkelaget, Suko Tissarein ja Domnarvets. Kovia joukkueita länsinaapureista siinä seuraavilla sijoilla. Asikkala Raikas siis. Minna Kaupin loistavan ankkuriosuuden myötä nousi 11. Kauppi oli 3.41 nopeampi kuin Hausken ankkuriosuudella. Halen Esko paras kakkosjoukkue, Kalev Rasti 14. Rastikarhut 19. Lynx 20. Siinä siis parhaita suomalaisjoukkueita. 2 mahtui sinne 10 parhaan joukkoon ja 24 joukkuetta on tässä tullut maaliin. Joo, tämä on Pohjoismaiden mittelyä, mutta nyt saatiin uusi maa mukaan, eli Tanska. Tanskalainen joukkue ja aika näyttää, milloin saadaan sitten näitä Keski-Euroopan joukkueita tänne kärkikaihinoihin mukaan. Ja sitten on syytä siirtää täältä studioon, siellä lienee jo tavallaan jonkinlainen Jukola-miehitys vähitellen jälkeen.